Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Helppo oikein minun tuppu. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan. No niin. Se olisi pitkän tauon jälkeen aika pitää kolmas RPR-podcast-jakso. Tervetuloa kaikille ja pahoittelet tauosta, mutta on ollut vaikeuksia aikatauluttaa vieraiden kanssa näin kesäisin näitä hommia. Uskon, että väli tämän ja seuraavan jakson välillä ei tule olemaan niin pitkä, mitä edellisen jakson ja tämän jakson välillä. Ja itse olen ollut nyt flunssassa ja pahoittelut siitäkin, jos joudun köhimään tässä ja etsiskelemään ääntäni. Mutta pahoittelut oli siinä ja sitten mennään tämän päivän teeman pariin. Eli tänään me, minä, Janne ja Onni. No terve. Terve. Onko Janne? Niin me listataan tänään meidän omat RPR:n top 5 sorapätkät. Henkilökohtainen top 5 lista kuullaan meiltä kaikilta. Ja ihan mistä tahansa syystä ne nyt ovatkaan meidän mielestä sitten ansainneet paikkaansa top 5:ssa. Ja me ollaan pätkät listattu ja niistä puhuttu ja kenties vähän muisteltukin, mitä kaikkea kyseisillä pätkillä on aikojen saatossa kilpailutilanteessa tapahtunut, niin käydään loppuun tuttuun tapaan ajankohtaisia rallituloksia läpi ja ajankohtaisia RPR-modeja läpi. Mutta me kuullaan vielä neljäskin listaus, sillä meillä on tänään vieras, tai periaatteessa vieras, joka tulevissa jaksoissa ei ehkä olekaan enää niin vieras. Nimittäin Ville Pynski Pilsner-Pynnönen. Hän on täällä tänään ja hän on itse asiassa ollut taustalla jo koko podcastin ajan tämän muutaman kuukauden, mitä me ollaan nyt tätä pidetty yllä. Sillä Pynski on ollut meillä varamiehen roolissa ja antanut omia mielipiteitään, mitä tuossa nyt on ollut, kaikkia päätettäviä asioita. Ja hän myös jatkaa tulevaisuudessa varamiehenä, joka tulee satunnaisesti myös jaksoihin, vaikka me ei varamiestä tarvittaisikaan. Tämän hämyisen esittelyn kautta johdotuksen kautta päästetään itse Pynski ääneen ja kerrotaan tai kysellään aluksi ihan perustietoja itsestäsi, mitä haluat kertoa, ikää, asuinpaikkaa ja niin edelleen. Vaikka henkilötunnus ja pankkitili myös, kiitos. Esimerkiksi ja myös tunnukset sinne tilille. Nyt kaikki naiset sitten valmiina, eikö? Meinasin kyllä itsekin ottaa ne tunnukset. Kiitoksia kutsusta tähän podcastiin. Ja tosiaan tässä vähän taustajehuna on ollut oltua. Ja ei mitään. Oma elämänsä Jack Power, eli 24-vuotias. Ja Jyväskylästä kotoisia edelleen Jyväskylässä asuin, eli tästä on no, Tampereella käynyt opiskelemassa lyhyen aikaa, muuten Jyväskylässä koko ajan. Sitäkin kautta ralli on ollut tosi lähellä sydäntä. Mitäs muuta? Ei, mitä henkilötunnuksia, niitä mä nyt en kerro. No niin, rallista pääsee jonkunlaisella sillalla aika helposti puhumaan omasta historiasta moottoriurheilun suhteen. Rallia oot ajellut nytten ja lähivuosina, mutta mites kaikki alkoi aikanaan silloin, kun kaikki alkoi? 18-vuotiaana alkoi sitä ennen pelkästään penkalla tuli käytyä. Ei edes isommin muuta kuin nesterallit enää, mutta tosi innokkaasti joka vuosi tuli käytyä ne kiertämässä. Ja sitten 18-vuotiaana isän yhden hyvän ystävän kautta vapautui pari autoa tämän
henkilön valitettavan sairauden johdosta, ja hän sitten rupesi opettaa mua ajaamaan siinä samalla, ja sitten oikeastaan puoli vuotta reiniteellä, ja sitten saman vuoden syksynä lähdin ajaamaan ensimmäisiä rallisprinttejä, niitä sitten kiersin puolisentoista kaksi vuotta, ja sitten päädyin vähitellen rallien pariin, ja yllättävän nopeasti sitten löysinkin itteni jo Nesterallin lähtöviivalta 2018, olisiko ollut 8. vai 9. ralli yliin koskaan siinä vaiheessa, että silleen aika nopsasti päädyttiin semmoiseen tilanteeseen, olihan siinä muutama SM toki alla, mutta aika kylmiltä tultu ja sitten välillä ollaan vähän tyylikkästi poistuttukin. Tie on ollut hyvin erilainen, mitä ehkä tämmöinen stereotypinen tie tohonkin asti uralla, että ajetaan R5:llä MM-ralleja. Kyllä, ja sitä ennen ja ylipäätään en ole tähänkään päivään mennessä ajanut millään muulla kuin 4-5:llä. Että kukaan se nyt aloittaa missä iässä tahansa, niin semmoinen tyypillisin keino ja tapa on aloittaa, että V-tonni 600 tai joku 2-vetoinen auto ja sillä sitten reenataan. Ja päädytään ajaa myös ne ensimmäiset kisat 2-vetoisella, mutta nyt on ollut tämmöinen tie, että pelkästään 4-vetoisella, on siis Mitsulla ja Evo 6:lla, Evo 9:llä ja nyt sitten Skodalla tullut ajeltua. Ja kerran käynyt asumaan Teemun Kia N5:sta kokeilemassa. En tiedä, onko testistä jäänyt joku kultainen kosketus autoon, kun sen jälkeen se on 3 kaadettu se auto. Että muita johtopäätöksiä voi oikein vetää. Miten kaikki meistä nyt, ketä ollaan esitelty tähän mennessä podcastissa, niin ei ole kukaan tuolla tasolla ainakaan kilpailu, niin ollaan puhuttu myös paljon, miten kaikki niin kuin tämä moottoriurheilu fanittaminen ja innostus moottoriurheilu kohtaa alkoi silloin ihan nuorena, niin muistatko jotain sieltä ihan niin kuin lapsuudesta, että veikö se isä sua penkalle katsomaan vai mistä kaikki lähti? No, isä ja hänen kaverit on seurannut tyyli 90-luvun puolesta välistä alkaen joka ikinen vuosi, niin sitä kautta varmaan päädyin sinne penkalle ihan heidän mukana. Ja ensimmäinen muistikuva, mitä mä muistan, että ralli olisi mut sytyttänyt, niin se oli joku 2000 vuoden VRC-kisa. Että mä näin jonkun koosteen tai jonkun, en mä tiedä oliko silloin mitään live-lähetyksiä tai vastaavia, mutta semmoinen muistikuva 4-vuotiaana on, vajaa 4 vuotta täyttänyt silloin, niin siitä joku muistikuva on jäänyt, että heitä on kovaa lajia. Sitten on melkein vuosi, joka vuosi enemmän ja vähemmän tullut seurattua ja nyt viimeisen 10 vuotta varsin aktiivisesti. Se on hyvin samantapainen kuin itsellä, että ihan siitä muistan just tosi hämyisesti ihan todella pienestä rallikoosta, tai olisiko ollut ruutulipu joku ralli. Sieltä asti sitten ollut kova mielenkiinto ralliin kohtaan sillä erotuksella, että en ole itse päässyt R5:een kuin kerran kyytiin. Kenenköhän kyytiin? Niin, hän saattaa olla täällä tänään puhumassa. Eli joo, nyt kun se tuli esille, niin... Ei olla täällä. Sain tosiaan ilokseni toteuttaa yhden pitkäaikaisen haaveen päästä modernin ralliauton kyytiin tuossa. Mitä siitä nyt, joko siitä kuukausi tulee, niin... Pynskin testeihin. Joo, päälle kuukausi. No, siitä voisi puhua koko podcastin ajan. Ei puhuta siitä nyt sen enempää, koska se ei ole tämän päivän aihe, vaan Mitä vielä vähän sun moottoriurheilusta, niin tulevaisuutta. Minkä sulla on suunnitelmat tulevaisuuteen? Nyt on tilannut se, että olet ajanut SM-ralleja, Nesteralli on käyty ajamassa. Ja erittäin surullisen kuuluisa yksi EM-rallikin tullut ajettua. Niin, hei, totta, siitähän voisi mainita muutaman sanan. Se on kuitenkin ollut aika käänteentekevä reissu sunkin uralla. Joo, siinä tapahtuu hiroutus-hiroumomentti, että rikos on jo vanhentunut, niin voisi jo kertoa, että ekana päivänä taktikoin viimeisellä pätkällä minuutin, että mä tipahin 12, että sain hyvän lähtöpaikan viimeiselle päivälle, mutta ilman sitä mä olisin lähtenyt 8. kokonaiskilpailussa EM-rallissa
viimeiselle päivälle, mutta kun 10 ensimmäistä käännettiin ja siellä on semmoinen kuulalaakeri sora, niin ei halunnut lähteä siihen leikkiin. Niin aluksi tulee jättää tosi hyvää kisaa, mutta sitten, ja myös viimeisenäkin päivänä, mutta sitten toiset viimeisellä pätkällä, niin, tai oikeastaan sitä edeltävää pätkällä oli vähän lopun alkua jo tulossa, kun yhdessä siltavasuurissa niin parkkeerasi nelosvaihteelta kaasupohjassa siihen kaiteiden väliin auto, mutta ei sen ihmeempää siinä tapahtunut, mutta sitten ajan kyllä ehkä elämäni parhaimman pätkän kyllä siitä maaliin asti. Hävisin Lindholmin Emilille loppupätkän aikana 3 sekuntia, mutta siinä meni kyllä renkaatkin samalla ihan totaalisen paskaksi. Sitten seuraavalla pätkällä niin yhdessä oikeassa niin ylikovaa siihen ja vähän ehkä huono nuottikin, niin 5,5 kertaa katon kautta ympäri 130 vauhista ja kaulavaltimo seinämään repeämään ja 6 kuukautta saikkua ja lopulta oli 10 kuukautta ajotaukoakin kisojen osalta. Taisi tulla myös pikku lovi budjettiin. No joo, ei nyt tarvitse ehkä niistä summista puhua, mutta sanotaan nyt niin, että vakuutusta ei ollut siinä kisassa. voitte käydä kattoon, löytyy kyllä YouTubesta. Myskin kaato sieltä. Kyllä. Kun sä sanoit, että sä oot kuitenkin jonkun verran jo pienenä myös seurannut ralliin, niin oliko sulla joku semmoinen selkeä suosikki, kuski tai semmoinen esikuva? Niin kuin esimerkiksi Latvalla tuo tosi paljon esiin sitä, että Henri Toivonen oli sille se esikuva. Niin onko sulla, Ville, joku tämmöinen vastaavallainen ihan niin kuin selkeä ykkössuosikki, kuski, vai onko se silleen, että kaikki on helvetin kovia sun mielestä? No kyllä mun mielestä kaikki on helvetin kovia just sen takia mä osaan sen arvostuksen antaa, kun itse on nähnyt sen lajien puolen, niin varsinkin testeissä, kun siellä on testeissä välillä Asumaan Teemua, Heikkilän Mikkoa, Lindholmin Emil, niin, ja pystyy datasta katsoa sen eron, ja sitten ymmärtää, miten pieniä asioita se loppupelissä on, että se voi kuulostaa tavalliselle katsojalle, että joku 10 jossain mutkassa se on tosi vähän, mutta sitten jos se tekee joka mutkassa, niin se onkin 10 sekuntia maalissa. Pikku aasinsilta tuli heti samaan tien, että alkoi helvetin hyvin, mutta heti alku oli varmaan Busse mulle se idoli. Ja sitten kun ehkä tuli vähän ikää ja ymmärrystä niin, ja päädyin jopa YouTuben maailmaan, niin sieltä tuli tosi paljon B-ryhmää hehkutettua. Ja sieltä kautta Kankkunen, Aleen, just niin kuin näiden luonteiden ja Salonen, just niin kuin näiden luonteiden puolesta, että silloin oli kyllä ralli hyvin erilaista, mutta mun mielestä siinä on joku taika siinä ajasta, että silloin ei välitetty kaikesta turhamaisesta. Nykyään monet kuskit tahtovat olla vähän semmoisia muottiin asetettuja ja ne ei taho oikein näyttää tunteita ja mietitään, mitä mediassa sanotaan. Itse yritän välttää semmoista, että aina kun tehdään joku tiedotetta vastaava, niin vähän tiedostettu perseily siihen heti, että se on jotenkin aidompaa se touhu, että silleen niin kuin vähän toivoisi enemmän skenee semmoista vanhaa aikaisuutta. Että on varmasti ainoa, joka toivoisi tätä. Joo, ennen oli miehet rautaa ja naiset mantelimassasta. Itse tulevaisuutta? Onko minkäännäköisiä suunnitelmia vai mennäänkö ralli kerrallaan, jos näin voi sanoa tässä yhteydessä? Kyllä se on ralli kerrallaan. Esim. Nyt Lahteen loppuun ilmoittautuminen tasan 2 päivän päästä, että esim. Sen osalta niin ei ole hirveän miettinyt pohtia. Auto edelleen 1000 paskana sitä Latviasta, että se olisi maksimissa jollain vuokra-autolla lähettävä ajaamaan, mutta SM:n ajaminen R5:llä ja vuokralla, niin se on tosi kallista touhua, että näillä näkymin jäänee välistä ja sitten toivottavasti Nesterallissa oltaisiin ajaamassa tai mikä se nyt sitten jatkossa tulee olemaankaan nimeltään. Mulla se on aina Nesteralli, mutta vähän sama täällä, mutta se olisikin ollut seuraavana muutos kysymyksen, että mites Nesteralli, mutta sieltä jo vastasitkin. Oli noita, niin kuin, jos miettii tämän vuoden ja varmaan ensi vuodenkin kilpailuja, mutta onko sitten, jos ajattelee vaikka 5 vuoden päästä tai 7 vuoden päästä, onko mitään tavoitteita rallin suhteen? Tai minkälaisena sä näet sun ralliharrastuksen silloin? No siis todennäköisesti vaan harrastus. Kyllä mä sen verran realisti oon, että vaikka mä jossain testissä ehkä pystyn ajamaan
samoille sekuntiluvuille. Ehkä joskus jopa jossain vaiheessa ollut nopeampikin kuin vaikka Heikkilä tai vastaavat, mutta sitten ne jostain vielä repääsee sen ekstra vauhin siihen, kun itse taas tulee aika maksimia, niin pitää olla silleen realisti, okei, kilsoja on vähän ja nyt oli pitkä ajotauko ja ilman kilsoja sä et ole kovin nopea, sä et saa sitä maksimia irti, mutta kyllä mä veikkaan, että se on puhdas harrastus, toivottavasti mahdollisimman iso harrastus, että on silleen taloudelliset mahdollisuudet siihen ja pääsit nauttimaan, mutta se on hyvin vaikea sanoa ylipäätään, mikä rallin tilanne 5 tai 7 vuoden päästä. Mitä nyt tapahtuu R5:lle ja kaikkea vastaavaa. Että tuntuu, että nyt yritetään väkisin saa se hybridiratkaisu voimaan, mutta mitä se tekee kustannuksille ja sitten tuleeko erilaisia maan sisäisiä ympäristölakeja ynnä muuta semmoisia, mitkä vaikuttaa rallin harrastamiseen. Varmasti tulee jotakin niissä sarossa tapahtumaan lähivuosina, että se ei ole pelkästään minun päätettävissä, mitä tapahtuu 5 tai 7 vuoden päästä. Jos ottaa kuitenkin tälleen niin kuin, tosi niin kuin karkeasti tämän asian, niin tavoite on harrastaa rallia sen sijaan, että pyrittäisiin enää huipulle. Kyllä se on niin, että kuitenkin jo 24 ikää ja eihän nykyään, jos on 30 rallikuski tai joku lukijani, joka ajaa mikäkin roketti, mutta se on 41, niin eihän kukaan harkitse häntä enää niin kuin ammattilaskuskin johonkin tiimiin. Että onhan ne realiteetit tiedostettava ja plus on tullut ja ajettu kuitenkin se 6 vuotta, eikä niin kuin ton kovempaa pääse toki top 10 sijoituksia SM:ssä, mutta pitäisi olla paljon nopeampi vielä, jos siinä näkisi jotain ammattimaista mahdollisuutta. Toki eihän se ole ikinä poissuljettu, että rallissa saisi ammatin olemalla tai muuta kuin huippukuljettaja. Se on totta, mutta toisaalta samaan aikaan tällä hetkellä Suomessa ehkä 2 kuskia, jotka ajaa ikään kuin muiden rahoilla, puhtaasti sponssirahoilla, että muuten se on enemmän tai vähemmän, pitää omaa lompakkoa ottaa. Niin mä olen käyssä Suomen kokoisissa markkinoissa, niin hyvin epätodennäköistä olla ammattilaiskuski. Sitten meillä on tullut yksi kysymys tänne ainakin ei selaamaan sulle, niin otetaan se tähän väliin, että ootko kokeillut tai testannut muita R5 kuin Fabia? En ole, mutta on istunut Evo Fabian kyyissä 2 otteeseen. Ensimmäisellä kerralla Gardenmeisterin kyyissä ja silloin oli ihan just tullut TGS:lle. Se oli ensimmäinen asiakas myyty R5 Evo, joka tuli TGS:lle, jonka sitten Pietarinen tosin kaato 19 vuoden Nesterallissa Oittilassa. Sen historia loppui aika lyhkäiseen, mutta ja sitten toistamisen on istunut Heikkilän kyyissä. Mutta en ole muita, enkä päässyt kyyissä istumaan. Että Kallen kyyissä pari kertaa, mutta silloin se on jo ihan normi Evolla, eikö siis normi R5:lla. Eikö siinä Pietari se Evo Fabiassakin tapahtunut? En tiedä. Olen siinä 2 viikkoa välissä, vaan viikko välissä, että voihan se olla, että se on vähän erilainen auto, että en tiedä ulosajon taustoja, mutta se on tosi herkkä auto, että sitten jos niin kuin vähän rupeaa jännittää ajamista ja semmoinen kovaa puristus, niin siinä rupeaa helposti menee hermostuneeksi ajaminen auton käyttäytymisen osalta. Täällä tulee jonkun verran kommentteja meille siitä, kuinka on esimerkiksi Grönholm ollut 30, kun voitti mestaruutensa ja kuitenkin esimerkkejä NS-vanhoista kuljettajista, mutta oli sitä maailman aikaa ja pitää muistaa, että hän on ollut jo ajanut. On mennyt ensimmäistä kertaa tehdastalliin paljon ennen kuin hän voittanut sitten sen mestaruuden. Mutta se taas ei lähdetä siitä ehkä sen enempää keskustelemaan tässä podcastissa. Tuli vielä jatkokysymys liittyen tuohon Fabiaan, eli millä perusteella Fabia valikoitui sulla autoksi? Ihan ainoastaan siksi, että Peurunkaralli 2017, niin mun selän takana järkyttiin kyseinen yllätys, että mä ajasin kodalla siellä. Eli hommattiin vaan auto minun tietämättä. Ja se tuntui niin helvetin hyvältä ja siihen aikaan Fabia oli käytännössä ylivoimainen auto. Et sen jälkeen hän vasta tullut näitä kilpailevia merkkejä ja malleja, mutta se tuntui niin hyvältä käteen, että
ja siihen sai heti alkuun hyvät säädöt, ne oli Kallen jokut vanhat säädöt. Kalle on aikana ajanut sillä autolla, niin siinä oli vanhat säädöt Kallelta. Niin nuo on melkein nyt varmaan 80% ne samat säädöt edelleen. Et siinä on tehty tosi vähän hieno säätö siihen. Pääsen minäkin sanomaan, että olen istunut rovan perään säätämän auton kyydissä. Kyllä. Joku mulla nyt tässä oli vielä kysymyksenä, mutta nyt se vähän niin kuin unohti. Niin, että jos saisit nyt, sulla olisi mahdollisuus ja budjetti valita R5, millä sä lähtisit vaikka sitten niin Jyväskylään ajamaan syksyllä, niin olisiko se Fabia vai olisiko se joku muu? Ihan tälleen mutulla, että sä niitä oot testannut, niin vaikeahan se on periaatteessa sama, mutta tälleen niin kuin, miltä susta tuntuu nyt, jos sais valita ja tuossa olisi autot rivissä ja sais tehdä päätöksen? No mä oon käsittänyt, että Polo on ehkä parhain käsitykseni mukaan, mutta Evo taas on liian herkkä mulle, että mulla on vähän rauhaton ajotyyli, niin mä veikkaan, että Evolla tulisi vaan huonompaa tulosta kuin tommosella vanhemmalla versiolla, ja no, Sivikasta just tuli uusi malli, uusi kehitysversio, että tosi vaikea sanoa. Todennäköisesti vanha Skoda tai Polo, siinä ehkä ne vaihtoehdot, mitä harkitsisi. Ja se Lappi taisi jossain kommentissa muristakin, että tämähän on parempi kuin Skoda. Joo, kyllä se, mäkin olen kuullut ihan vastaavia kommentteja. Meidän pitää ehkä joskus ottaa sunkaan joku RPR-podcastin IRL-ralli-lähetys ja jutellaan kaikkea, koska sen lisäksi mulla on RPR-ystäviä, mulla on myös IRL-rallin ystäviä. Oli vielä kysymys sulle, että millä eväillä autokuntoon Jyskelään, mutta onko niin, että sinne mennään vaikka vuokra-autolla, jos ei sitten sitä EM-rallissa kaadettua autoa saiskaan kuntoon? No siis saa sen kuntoon, mutta se on mennyt niin pahasti kuntoon, että sen joko myy tollasenaan tai sen pistää kuntoon itseä varten. Mutta silleen, että sen pistää kuntoon ja myy sitten, semmoinen on järkevää, että tuho oli aika iso. Että vaikea sanoa. Tuskin pistetään kuntoon, että todennäköisemmin se on vuokra-auto tai sitten jotain vastaavaa. Sitten. Tässä nyt tuli IRL-rallia käsiteltyä jonkun aikaa, mutta nyt kun meillä on vieressä, joka on IRL-rallia ajanut, niin mikäpä siinä. Siirrytään RPR-historiaan ja muihin simu- ja ajopelitaustoihin, mitä sulla on. Aloitetaan vaikka ihan kronologisesti. Muistatko, mikä oli ensimmäinen ralli tai rata tai autopeli, mitä ikinä ajoit? Joko Gran Turismo tai ainakin itselle on sitten hankkinut ensimmäisenä tuon VRC3 pleikalle. Että mua on melkein joka ikinen pleikka kakkosen ajalta julkaistu VRC ja sitten pleikka kolmosen ajalta ja nelosen ajalta. Jokainen dirtti, ehkä showroomia lukuun ottamatta. Ja sitten vasta olen päätynyt RPR:ään tuossa viime vuoden puolella kunnolla, kun tuli hommattua parempi tietokone. Oikeastaan sitä ennen ei ollut mitään muuta kuin joku tosi tehoton läppäri. Ja ei ollut oikeastaan mahdollisuutta pelata RPR:ään, niin siihen vasta päädyttiin. Oliko niin, viime vuoden puolella. Että aloit ajamaan RPR osittain sen takia, että tuli tämä ajotauko? Ajoimme sitä ennen. Okay. Ajoimme sitä ennen jo. Ja sitten ehkä viimeisen sysäyksen RPR:ään sain erittäin kuuluisasta runkirallista, vuosittain järjestettävästä autourheilun spektaakkelitapahtumasta. Niin siellä oli 19 vuonna syksyllä ajamassa. Niin silloin mä kyllä ajattelin, että tämä on kyllä. Olen joskus aina kaverin luona ajanut aikaisemmin, mutta se oli niin kuin semmoinen, päät vähän pidemmän aikaa ajamaan RPR sen viikonlopun aikana. Niin tykkäsin kyllä, miten fysiikka käyttäytyi siinä autossa ja totesi, että on paljon parempi kuin joku dirtti tai VRC. Tuli semmoinen motivaatio sitten jossain vaiheessa hommata kunnon tietokoneen ja kunnon rattipolin yhdistelmät ja ruveta pelastaa RPR. Viime vuonna sitten sai sen hoidettu. Se oli 2019 syksy about tuo runkiralli ilmeisesti, innostus alkoi ja sitten taisi olla 2020 kesää, sanotaan tälleen pyöreästi kesää,
kun liityit Visuralli-tiimiin, josta taas päästään loistavalla sillalla seuraavaan katsojakysymykseen, eli rehellinen mielipide Visuralli-tiimistä. Olisit nyt Sami tehnyt jonkun toisen accountin kysymyksen. Kyllä se on ihan rehellinen mielipide, että helvetin hyvä porukka ja semmoinen avoin porukka, että välillä jopa kaikki henkiset murhetkin avautetaan RPR:stä ja ulkomaailmasta, mutta myös setupit tosi paljon autetaan ja just jos pelissä tulee joku ongelma tai vastaava, niin tosi paljon on saanut apua ilman visua, niin varmasti jos RPL:llä ajaminen jäänyt paljon pienemmäksi, että se olisi ollut vaan semmoista vielä enemmän hupiajelua, mutta nyt on ollut hyvä jengi siinä, tosi nopeita kuskeja ja siitä tulee semmoinen hyvä kilpailuvietti, että haluaa olla mahdollisimman nopea, mutta jotkut on vaan niin helvetin nopeita, että ei kyllä ole välillä mitään mahdollisuutta edes sinnekään tasolla. Silloin sä liityit Visuus, ajoit myös ensimmäisiä NS-isoja kilpailuita varmaan siihen aikaan RPR:ssä. Minkälaisia muistoja näistä ensimmäisistä kilpailuista olin sitten silloin Visu-aikaan tai jo aiemmin, mitä olet RPR:ssä ajanut? Ylipäätään RPR:n kilpailutoiminnasta. Kun ensimmäiset kisat ollut tyyliin VRC 20 kaudesta, olisiko ollut Saksa. Faktoralli ensimmäinen kisa ja sitten jotain Unkaria ja siinä on ollut Saksa, Tsekki, Britannia. Joo, jotain semmoista. Ajanko mennyt parhaimmassa kisassa jonnekin kympin jommalle kummalle puolelle luokan osalta. Että muistaakseni ihan muutamia hyviä aikoja. Ja silloin mä olin vielä pikkusen hukassa auton fysiikan kanssa ja myös setupien osalta, kunnes eräs nimeltä mainitsematon Joonas tuli pelastavalla enkelinä paikalla ja sanoi, että tuossa on setupikoita. Ja sitten se tuntui jo huomattavasti helpommalta se ajaminen, mutta varmaan VRC:tä ajoin ensimmäisenä. Ja en muista, mitähän, olikohan ihan tavallinen rallissani jo viime vuoden puolella. No FJ:tä myös ajoin. Mutta kuitenkin on otettu jo osaa kilpailuihin ihan kunnolla. Joo. Ja miten sitten, kun sä oot lähtenyt näihin kilpailuihin, niin oot sä lähtenyt niin sanotusti ihan biitsiltä vai onko niihin myös valmistauduttu? Et kuinka tosissaan sä oot ajanut RPR:ssä? Kyllä alkuun johonkin tämän vuoden lopputalveen asti, niin kyllä aika kovalla valmistautumisella. Tuli ajeltua myös siksi, että tosi paljon varsinkin tämän tsekkiputin aikana, kun ei ollut uusia pätkiä niin kuin teille, kokeneemmille pelaajille, ja kaikki oli taas uutta minulle. Ja sitten kun ei välillä jaksa tehdä omia nuotteja, ja vaikka varastaisikin jonkun nuotin, anteeksi Anne, niin sitten sekä ei välttämättä heti istu ihan puhtaasti siihen omaan skaalaan, sitten menee vähän ulko-opetteluksi, ja sitten menee yliyrittämiseksi, ja sitten kun haluaisi olla vielä mahdollisimman nopea, niin ei se varmaan se onnistumissuhde kovin loistelijas on koskaan ollut, että nyt ehkä tämän vuoden puolella on ollut kiireitä ja tälleen niin enemmän biitsiltä, mutta ehkä myös senkin takia on pystynyt lähteä biitsiltä, että tosiaan jonkinlainen rutiinivauhti edes tullut, että pystyy edes jotain vauhtia tulemaan biitsiltäkin nykyään. Sitten onko muita Simu tai ajopelejä tullut tässä lähivuosina? Nyt RPR on selkeästi tultu ja ajettu ihan valmistautumisen kanssa jopa kilpailuuta, mutta mites esimerkiksi iRacingkin, mitä moni tuommoinen NS-IRL-kuskikin ajelee paljon sitten simulaattorimielessä, niin ootko ajanut iRacingia tai jotain muuta viime vuosina? Joo, siinä vaiheessa kun sain tämän tietokoneen ja tämän rikin hommattua silloin viime vuonna kesän kieppeillä, niin silloin tuli iRacingikin hommattua ja sitä joo, ei ole nyt kyllä tullut vähän aikaa ajettua, että nyt siirtynyt enimmäkseen RPR:nsä satunnainen pelaaminen, mutta iRacingia ei oikeastaan mitään muuta. Ja itse asiassa joo, leikka-aikana formulaa tuli pelattu pari vuotta ihan liikatasosta. Okei.
otetaan vielä viimeinen RPR-aiheinen kysymys Pynskin esittelyosioon, eli aiotko syksyllä panostaa ihan tavallisen rallisarjan? Tämä on nyt jo kolmas kausi, mikä alkaa syksyllä. Tähänkö sinne on Pynski takas panostamassa RPR-kilpailuiden loppuun, se satunnainen ajelu, vaan tullaan taas yrittämään tosissaan? En mä tiedä, mun mielestä mä taisin loppupelissä ihan paremmin, kun mä tulin Piitsiltä ja Turukka lakosi sitä edestä. Että... Siis mua alkoi tuo kakkoskausi liiankin hyvin ja sitten sieltä tuli sellainen ajatus, että hei, mä oonkin kova äijä. Ja sitten tultiinkin itse tuntui romahtaan alas erilaisten tyhmien virheiden johdosta, mutta todennäköisesti kyllä olen ajamassa ja jos vaan aika on, niin totta kai panostan aina jokaiseen kisaan, minkä koen itselleni tärkeäksi, se, jos on siellä mahdollisuus, niin panostan. Mm. Pitää ruveta priorisoimaan muista kisoista, että jää enemmän aikaa, että jossain vaiheessa vuodenvaihteen jommalakummalla puolella, niin oliko viikossa joku 5-6 kisaa. Siinä oli hermorumahuksen partaalla, että kun ei osaa tätä pätkää ollenkaan, ja tota on ajanut vaan kerran ja tälleen. Sitten vielä kun tulee niitä ulosajoja, sitten kun tulee vielä niitä ulosajoja, niin se on niin kuin omaa vielä ruokkimaan sitä kiinnostusta lähteä niin kuin ajamaan, kun tietää, että voi tulla niitä ulosajoja ja tulee niitä pettymyksiä sitten, kun on kauheasti muistettava. Jep, jostain VRC:stä hinkkaat 4 päivää putkeen joitain pätkiä ja tsekissä, kun pystyy katsomaan suht hyvin, että mitä vauhtia pitäisi mennä, kun siellä on laaja otanta monien vuosien takaa, niin sitten kun huomaat, että okei, nyt aletaan olla siellä iskuetä, sitten lähdet jonkin avaus EKC ja 3 kilsen kohdalla kaiteeseen auto, ja se olikin siinä. Niin se on niitä hetkiä, kun on saattanut mennä joita rattejakin mutkalle, ja joskus priima tästä on varmasti tapahtunut hienoja asioita. Se on mun mielestä, en nyt voi sanoa, että vaan hyvä asia, vaikka tietenkin millä sanottiin, mutta se vaan kertoo siitä, että se peli herättää tunteita ja se, että sen voi ottaa niin tosissaan siihen uppoutuu, niin sen täytyy olla silloin aika hyvä. Kyllä. Hyvä ja mieleinen harrastus. Onko vielä jotain, mitä haluaisi yleisö tai Onni tai Janne kysyä Pynskiltä tai Pynski itse kertoa itsestään? Semmoisen knoppitiedon voin sanoa, että mikäli en ole Lahdessa ajamassa, niin minut voidaan mahdollisesti nähdä maalipään kommentaattorina jälleen. Ja kuulla ennen kaikkea. Niin, ehkä mieluummin kuulla. Ei siis, tuossa ei ollut mitään niin kuin sen pidemmälle ajatella tuossa mun kommentissa. Mutta annetaan yleisölle vielä hetki aikaa kirjoittaa mahdollisia kyssäreitä, ja nyt kun sä tavallaan oot meillä tässä vieraana, pitää sultakin nyt nämä meidän pikakyssärit tässä vaiheessa. Eli vastaat yhdellä sanalla ja sen pidempien miettimistään. Oletko valmis? Mä oon aina valmis. Eli etu, taka vai neliveto? Neli. Sora vai asfaltti? Sora. Pieni vai iso tie? Iso. Aliohjaus vai yliohjaus? Yliohjaus. H-kaavio vai sekventaali? Sekventaali. Numeronuotti vai kuvaileva nuotti? Kuvaileva. No niin, tää oli sinällä aika tylsää, koska mä osasin arvata, kun samassa tiimissä asutaan, kun ollaan. ei sentään asuta vielä. Oho. Ollaan samassa tiimissä ja... Missä sängyvalla sä oot? Mun pitää nyt tarkkaan kuunnella, kun mä oon täällä äänessä, että mistä kuuluu. Joo, ei yllätyksiä sieltä. Pari kyssäriä tänne saatiin. Otetaan nyt tästä ensimmäisenä näinkin filosofinen ja aika laaja, ehkä jopa abstrakti kysymys kuin miltä tuntuu olla pynnönen? Kaatulevalta. No niin, siihenkin. Eihän se nimimiestä pahena sanoa. Ei.
Mä luulen, että tässä tapauksessa ei ehkä tarkoitettu nimeä, vaan nimenomaan tätä kyseistä persoonaa. Sitten, minkälainen auto oli Evo 9 ajaa verrattuna esimerkiksi Evo 6 Mitsu? Ysissä on aktiivilukko. Se vaikuttaa alustan käyttäytymiseen. Teho oli pikkusen enemmän, eli molemmat oli sprinttiviritteisiä. Eli noin 420 hoppaa olisiko ollut ysissä. Kutosella ei niinkään hirveän ajettu sprinttiä. Siinä oli huolta 400 heppaa, mutta pikkuisen ketterämpi ajaa ja laatikko myös oli vähän nopeampi ja alusta ehkä pikkuisen herkempi, mutta loppupelissä ei hirveän iso ollut. No niin. Sitten päästään siirtymään itse pääaiheeseen tämänpäiväisessä podcast-jaksossa, eli RPR:n top 5 sorapätkiin, ja tosiaan tämä oli vain ja ainoastaan RPR:n top 5 sorapätkät, eli ei esimerkiksi, että parhaiten tehdyt tai parhaimmat muistot tai mitä tahansa, vaan ihan yleiskattava top 5, mikä mistäkin syystä on kelläkin top 5 päätynyt, ja varmaan sen pidemmittä puheitta voidaan lähteä käymään pätkiä läpi. Listan esittäjä saa perustella tai olla vaikka perustelemattakin. Tässä ei ollut meillä mitään säätöjä, että miksi kyseinen pätkä on milläkin kohdalla. Ja pätkät saa esittää paremmuusjärjestyksestä tai jos se ei ollut mahdollista laittaa niitä paremmuusjärjestykseen, niin ei tarvitse esittää paremmuusjärjestyksessä. Ja ei kai siinä. Aloitetaan Onnista ja Onnin RPR Top 5 sorapätkistä. Olehan hyvä. Jees, mä haluan tehdä sillä tavalla, että mä kerron vitosesta alaspäin, eli käännetyssä järjestyksessä, niin ihmiset kuuntelee tätä jälkeenpäin sitten paljon pitempään, niillä säilyy mielenkiinto. Okei. Niin, ja vielä vitosesta alaspäin, niin tähän meni nyt jo heti, eikö se vähän niin kuin ylöspäin, että parempi. Niin, no pienempi numero, en mä nyt oikein. Jos kerrot vaikka vaan. Joo. Valinta oli melko hankala. Ja näköjään Aleksi. Ei nyt ihan kuitenkaan. Lista siellä 5 on Hakke Pokalen. Mulla on tässä 3 kohan muistiinpanot joka pätkästä, ja mä oon ekana laittanut tänne, että ensimmäinen mutka. Eli ruotsalainen 5,6 kilsan sorapätkä, joka ensimmäinen mutka taittaa oikealle alamäkeen, ja siinä on kiva kaide ulkopuolella, siihen on mukava aina töräyttää kivalla linjalla. Ja niin kuin mun mielestä hirveän monipuolinen pätkä, on risteyksiä, takavinoa ja sitten on mutkan jälkeen kääntyvää risteystä ja on niin kuin sen puolesta monipuolista, on nyppyjä ja hyppyjä ja tässä oli ennen lähetystä oli puhetta, että se on niin kuin graafisesti myöskin oikeinkin näyttävä ruotsalainen pätkä ja on siellä muutama semmoinen poistumisen paikkakin se ensimmäisen mutkan lisäksi. Tai ainakin itse on tullut kokeiltua ne paikat. Eikö se ole kyseisellä pätkällä tämä semmoinen loiva vase, joka kirraa yli nypyjä sen jälkeen melkein 90? Joo, näitä tuon tyylisiä siellä on, että semmoinen vasuri yli nypyjä oikeassa alhaalla on kivi, niin sen kiveen on mukava osua, kun se on optimin linjalla. Mitä meidän Joonas on tästä paikasta? Miten? Mitä mieltä oli tästä paikasta erässä SRM:ssä, missä hypättiin eskortilla pohjaa eellä sille? Nyt en ole varma, mikä pohjaa eellä hyppi tämä on ollut, puhutaanko me samasta, mutta meinasin just tähän sanoa, että muistan kyllä siitä South Swedish rallista kanssa, että oli vähän tilanteen poikasta tuollakin pätkällä. Sä hyppäsit suoraan öljypohja eellä siihen kiveen, mikä oli siinä nypyn jälkeen sumputtava, heti se sumputtava oikea, niin siihen sä hyppäsit. Se oikea sumputtaa yllättävänkin paljon, niin kuin paikkana tosi siisti, mutta on se vähän inhottava ajakki. Jotta nyt vastuuta ei täysin sysätä minulle, niin Pynski, joka toi tämän asian esille, hänhän oli minun kartanlukijan, mutta se taas ei ollut tässä se pääaihe, joten jatketaan vaan, oliko Onnilla jotain vielä hakkepokkaa, niin sitä kerrottavaa.
Ei ole, käykää ajamassa, löytyy tuota Rallysinfanssi online puolelta, käykää tykittämässä sinne. Ehdottomasti. Kun ajatte ykkösmutkaa, niin ottakaa saatana se vauhti pois. Siinä vasta, kun te näette sen alikessumerkki oikein, niin se on myöhäistä. Ja olkaa jo poikittain ennen sitä mutkaa, niin saattaa onnistua. Myöhäistä kääntää vasta siinä vaiheessa, kun näkee ne kaiteet ja muut. Kyllä vaan. No mennään sitten siellä 4, niin päästään poiskin joskus. Komokorikki Hill Road, 4,9 kilometriä Uudesta-Seelannista, eli tuota, vanha Uuden-Seelannin rallin shakedown-pätkä. Mä tätä muistaakseni edellisessä jaksossa taisin kehuakin kovin, että tuota, tämä on melko lyhyt pätkä, vajaa 5 kilsaa, mutta on niin kuin paljon vaihtelua. Et alkuun mennään huomattavasti isompaa tietä ja sitten tuota, ei ole kuitenkaan risteistä, mutta tulee huomattavasti mutkittelevammalle tielle ja tuota, on vähän semmoinen suomalaistyyppinen, että mennään nyppyjen yli ja tuota, on kaikki puolin maukas ja erityisesti, jos nyt joku auto pitää mainita, millä sitä kannattaa käydä ajamassa, niin Subaru Impreza 555, niin sillä kun ottaa siitä Komokorikin Hill Roadin lähöstä niin paljon kuin siitä autosta lähtee, sitten vaan heitätte siihen ensimmäiseen oikeaan sen, niin on se on aika makea fiilis ja sama paikka toimii myös toiseenkin suuntaan. Ai että olisi pitänyt itsekin miettiä vielä autosuositukset näille pätkille. Ehkä me voidaan ottaa joskus jakso semmoinen autopätkäkombo. Se voisi olla ihan hyvä idea. Janne laittaa varmaan pelkkiä assukomboja ja kaikkia vanhoja autoja, kun ei se uusilla autolla ajele nykyään. Sen näkee sitten, jos semmoiseen jaksoon päästään. 1-6 joka pätkälle. On kaikki on hyvä. Komokoriki itselleni on kyllä hyvin, mä oon kerran se ajanut, mutta muuta hyvin. Hyvin tuntematon se on siis näitä. En tiedä itse asiassa milloin pätkä on tehty tuskin, eikö se ole 2021? Oo. Niin, eli uusi pätkä joka tapauksessa, kuten kaikki oikeastaan nämä PTP-pätkät, niin kun ei ole ennen kuin Hunkari-pluginilla ruvettiin kunnolla ajamaan, niin sille ei ollut kovassa käytössä, niin ihan mukava, että niitäkin on tullut tänne tota niin, top-listoille nyt pyörimään jo nyt, vaikka Hunkari on suht tuore tuttavuus isommalle osalle. Kyllä vaan, muistaakseni Joonas viime jaksossa haukkui tämän pätkän, kun se näytti kauhean valjun näköiseltä. Joo, se oli se, tota niin, niin profiili on hyvä, mutta tämä tota niin, niin ulkonäkö sitten, ympäristö ei niin hivelly meikäläisen silmään. Mä voin katsoa Joonas antaa vinkin, kun ajaa tarpeeksi kovaa, niin ei maisemia katsella. Niin se. Ja sitten ne sanoi, että ei RPR:n grafiikatkaan, ei ne haittaa, kun ei sitä grafiikoiden takia ajeta, niin varmaan vähän sama asia sitten näissä, että ei pitäisi eikä liikaa keskittyä siihen, miltä se pätkä näyttää, kunhan se vaan toimii. Kyllä vaan. No mennään sitten sijalle 3. Aleksi siellä kommenteissa jo sanoi, että Sherwood Forest on listan siellä 1, mutta tuota, tai no, se laittoi 4 muuten kohtaan. Sherwood Forest ja sitten viimeksi erään toisen pätkän, mutta tuota, Sherwood Forest on nyt siellä 3 ja tämä ykkösversio nimenomaan 13,5 kilometriä Martinezin tekemä pätkä. Eli tässä yhdistetään 2 pelin orkkispätkää, eli Harwood Forest ja Falstone, mutta ne ajetaan sitten peilattuna ja reversenä ja pyöritellään ihan miten sattuu, niin se on niin kuin sitten tavallaan tuttu, mutta sitten ei niin kuin kuitenkaan. Ja sitten se on niin kuin saatu graafisesti näyttämään erittäin huonolta, erittäin hienolta. Ja tuota, on kaiken maailman kiviä ja tukkipinoja laitettu, mihin on tosi kiva ajaa, kokemusta on. Ja tuota, tämän on varmaan laittanut tähän listaan sen takia, että tämä pystyy ajamaan aivan älyttömän lujaa, että tuota, taisi olla joku SRM-osakilpailu tuossa aikaisemmin keväällä, niin taisi olla kyseisellä pätkällä etuveto Clio Williamsilla 3. yleiskilpailussa. Tyrkkäsin niin kovaa, mitä sitä laitteesta sillä pätkällä lähti. En olisi paljon kovempaa pystynyt ajamaan. Ja tuota, pieninä knoppitietona, niin Tsekissä on tuota, A-ryhmän VR-listauksena toisen 200 kuatrolla. Tykit ja kaadoinkin vielä sillä pätkällä ja jäin 5 sekuntia Tomek Vahin maailmanennätyksestä, niin vähän harmitti kieltämättä. Se on Tsekin VR-listalla, jos pääsee korkealle, niin se on
melkein autolla kuin autolla ja pätkällä kuin pätkällä, niin aina aika kova juttu. Niin, tossa, ja sitten jos mietitään, että autona on 200 quattro, mikä painaa jonkun 3 omakotitalon verran, ja ei se ehkä kaikista, niin kuin, kaikista tehokkainkaan ole. Niin. Ei todellakaan. Tai muutenkaan mutta ylipäätään paras tuommoiselle kapealle, aika pomppuselle tielle, tekniselle tielle. Kyllä, ja Joonas nyt varmaan repii kyntensä irti, kun mä sanon, mutta mähän vedin default setupilla se, en mä ruvennut säätelemään mitään. Taisi olla joku online ralli, no olihan se, ja sitten pari kuukautta myöhemmin piti mennä hotläppäämään sitä, niin olisinko mä 3 tuntia sitä vetänyt, mutta ei onnistunut se ennätyksen tekeminen. Mutta joo, ei siitä se enempää. Itse asiassa on siitä se enempi, pakko sanoa on vielä tuossa, kun niin sanoit, että siitä on yhdistetty pätki, tai niin kuin 2 eri pätkää, ja niitä on sitten peilailtu ja pistetty reversinä ja mirrored reversinä ja miten päin onkaan, niin tämä on monesti myös haaste servoporestia, kun ajatetaan ralleissa, se on osana tiekirjaa, missä on myös nämä molemmat pätkät, mistä se on tehty, niin on joskus tosi hämärä fiilis ajaa sitten servoodia sen jälkeen, kun sä oot vaikka eka ajanut hardwood forestin. Onkin se sama mutka siellä, mutta siihen tullaankin jostain ihan eri mutkasta, niin se on ainakin itteni joskus sekoittaa aika paljon. Ja on kyllä ehdottomasti näissä niin kuin kovissakin sarjoissa, esim. VRC:ssä aina, kun ajetaan vaikka Britannian osakilpailuun, niin tämä on yksi ratkaisupätkä ehdottomasti. On pitkä ja sillä on niin monta mutkaa ja niin monta paikkaa, missä sä voit tehdä eroa, niin siinä isotkin erot on mahdollisesti. Joo, itselle tämä jotenkin, mä mielen tämä jotenkin niin yliarvostetuksi pätkäksi, mä en ymmärrä tämän hienoutta. Se on toisaalta vaan yhdistelmä hardwoodia ja falstoneen, josta kumpikaan ei ole myöskään niin itsellä mun mielestä mikään ihan hirveän best ever pätkä. Niin itselle tämä ei ole mistään kotoisin tämä pätkä. Mä varmaan niin top 5 inhokkipätkiä. Plus, että on niin pitkä, niin kerkeä häviämään todella paljon, mitä mä yleensä teen siellä. Niin todella hankala tykätä tästä. Tavallaan ymmärrän, että se on tehty vähän niin kuin köyhästi, että on vaan leikkaan liimailtu jo vanhoja olemassa olevia pätkiä, mutta toisaalta kun se on sitten nyt graafisesti päivitettykin silleen, niin kuin, että se näyttääkin vähän freshimmältä ehkä. Niin, ja sitten oli itse sanomassa, niin kuin kerro vaan. Niin, että niin kuin joku sanoi, että sit, kun tarpeeksi lujaa ajaa, niin niitä graafikoita ei huomaa, että mitenköhän sä oot onnistut ajanut tässä näin. Mutta tämä oli itse sanomassa vielä sitä, että toisaalta, vaikka se on tehty tolleen vähän köyhästi, niin sillä tapaa on saatu aika hieno pitkä pätkä, joka on ollut niin kuin voisi sanoa tarpeellinen, koska sitä ajatetaan niin paljon, niin on ollut mun mielestä ihan hyödyllinen köyhän miehen pätkäntekotapa kuitenkin. No miettikääpäs nyt joku tämmöinen ajatusleikki, että ne 2 muuta Britannian orkispätkää, Shepherdshell ja Girdohead yhdistettäisiin, pistettäisiin yhteen pätkän ja reversenä ja mirrored reversenä ja mirroredina, niin varmasti tykkäisitte siitä, kun ne on niinku 2 hyvää pätkää, ei voi mennä niinku pilalle, mutta sitten se falstone on vähän, se on niinku tossa, se ei toimi. Mm. Paitsi siellä on se siisti yksi, no siellä on se hyppypaikka falstonesta, se toimii, ja sitten siellä on se yksi serpo sen paali ympäri, siitä mä tykkään. Mutta jotkut kohdat kyllä, niinku, etenkin ne röykkysimmät kohdat servuudissa, niin ne voi mennä kyllä ihan kotiansa samaan tien. Tämä on kyllä hyvä, siis mä just sanoin, että mä tykkään servuudista, mutta siellä on pari paikkaa, mistä mä en tykkää, niin niistä toisen mainitsee Janne, että siitä hän kyllä tykkää, vaikka hän ei sitten koko muusta pätkästä tykkää. Janne tykkää varsin hyvin myös sitä yhdestä veden ylityksestä. Joo, se voi mennä kotiin saman tien kanssa. Joo, no ehkä se oli Sherwoodista lisää. Meidän pitää jossain jaksossa tehdä joku Sherwood-spesiaali sitten ja perehtyä oikein mutkalta. No, mä oon silloin kipeä. No niin, pynski tuuraa, ei hätää. Tuuraa. Joo, sitten listan sijalle 2 Savulampi, 9,6 kilometriä. Nyt ollaan ihan Suomessa sitten. No, tämä nyt on vähän semmoista kotiseuturakkautta. Kuten edellisessä jaksossa kovaa ääneen mainosti, niin tämän pätkän tielinja on täältä, missä minä nykyään asun ja mistä minä kotosi on. Olisiko mulla 20 kilsaa tällä hetkellä matkaa siihen pätkälle? Ja se on yhtä huima se iso tie oikeastikin, mitä se pelissä on. On se niin kuin makeata tyrkätä ja niin kuin loistava tie, iso tie korkeuseroineen ja sitten se pikkutielenkikin on niin kuin oikein oivaltava ja pitkä tietysti, vajaa 10 kilsainen, metsi tykkää niin kuin pitkistä pätkistä. Ja
hienoja hyppyjä ja nyppyjä. Ehkä jotkut hypyt vähän liiankin teräviä ehkä meikän makuun. Tai ainakin jos tuota Golf MK2 vetää, niin se vetää tuota kickflipiin, kun tulee hypystä alas, mutta joo. Ja tuota, no Roni kun kysyy, niin se Savulammen ison tien osuus, olisiko johonkin 7 kilsaa asti, niin se tie on täältä Joensuun seudulta yksi. Tämä on käytetty ihan Itärallissakin. Mutta tietysti tekstuurit ja kaikki muut on tehty tuota eri tavalla, että ei se niinku vastaa muuten kuin tiepohja osalta ehkä sitä oikeaa, mutta kaikki muu maasto ja tämmöistä on niinku itse tehty. Nyt ehkä pitää paljastaa, että kyseinen pätkä on jollain sijalla myös omassa listauksessa, niin en ala tässä kertoa omia mielipiteitäni sen enempää, jotta jää jotain sanottavaa sitten omankin listaan kyseisestä erikoiskokeesta. No Janne voi haukkua tämän sitten varmaan. Ei mulla kyllä sille ole haukuttava. Me taidettiin Joonaksen kanssa testata just tätä EK:ta. Tuossa kun oltiin sille, että joo, mennään säätään autoa, niin totuudessa tämä meidän testi meni silleen, 5 tunnista noin 3.5 tai 4 meni siitä, mä testasin Team Sumppu noita nuotteja, niin sitten Savulammessa testasin aika paljon niitä kanssa. Siitäkin niin, nuotin kyllä testaamisesta noin 90% puhuttiin kyllä melkeinpä jotain ihan muuta, mutta ei siitä niin taas sen enempää. Joo, mutta siis sille, kyllä mä tykkään tästä näin, että mä en nyt ihan hirveät mielipidettä tästä ole vielä muodostanut, kun mä oon ajanut ehkä joku 4 kertaa vasta. Että se vaatii kyllä vähän enemmän toista, että pystyy oikeasti niin kuin tykkäämään jostain pätkästä. Tosi harvasta pätkästä on tullut silleen saman tien kuin ekaa kertaa ajoit. Voi vitsi, tämä on mun suosikkipätkä saman tien. No, pois, lukien, pois lukien Torsby. No siis alkuun sekin oli hyvä. Sitten tuli BRC 2020 Ruotsi. Ja sen jälkeen Torsbykin on voinut niin kuin mennä kotiinsa. Tuo pätee niin moneen, että alkuun sekin oli hyvä, mutta... Ei, siis mutta ehkä sä nyt, Janne, sä oot nyt saanut vähän rakkautta takaisin, sä oot muutaman kerran päässyt jo maaliinkin. Siis on se oikeasti ihan helvetin hieno pätkä, et ei muuta kuin rakkautta sille pätkälle, mutta jotenkin mulla vaan aina siellä kusee rallit. Mutta takaisin aiheeseen, niin kyllä tämä niin Savulampi on kuitenkin silleen, niin kuin hieno pätkä, hienosti toteutettu. Tykkään siitä, että on vähän semmoista, pitää pystyä just rytmittämään omaa ajoa siellä, että on vähän nopeampaa osuutta ja sitten on selkeästi hitaampaa osuutta. Kun kuitenkin loppujen lopuksi aika moni pätkä mun mielestä RBRS on semmoista vaan sitä yhtä samanlaista osuutta läpi pätkän, kun ne pätkät ei ole hirmu pitkiä, niin siinä on ehkä vähän hölmöäkin lähteä niin kuin 4-5 kilsan pätkälle väkisi äänkeen nopeita ja hidasta osuutta. Joo, tästä mä oon ihan samaa mieltä. Mä en tiedä, onko muistelisin nähneeni Joonaksen listassa yhden pätkän, missä tuo efekti tulee, että on niinku, se on jotenkin semmoista monotonista ehkä se pätkä, että ei ole semmoista selkeää vaihtelua, mutta joo, siinä on niinku vaihtelua sen pienen tien osuuden kannalta, ja tietysti mitä enemmän korkeuseroja, niin tietysti sen vaihtelevampaa se on itsessään toisin kuin, että ajaisit jotain flätimpää pätkää. Sitten, mä luulen, että saat olla hyvä ja hehkuttaa ensimmäisellä siellä listassa se on. No, Aleksi tämä arvasi oikein, mutta Harwood Forest, siis voitteko kuvitella, siis se pelin alkuperäinen brittipätkä, mikä on auki, kun et syötä sitä mullikatamny koodia, 6.1 kilsaa, tästä se kaikki on mulla niin kuin alkanut, tätä pätkää mä oon siis lukemattomia kertoja, siis ei mulla sormet riittäisi laskemaan sitä, niin kuin kuinka monta kertaa mä oon ajanut, se on niin kuin peli orkkispätkäksi hirveän monipuolinen, että on risteyksiä, nyppyjä, hyppyjä, rytkyjä, oikeastaan kaikkea, mitä sorapätkä vaatii silleen, niin kuin suurin piirtein. Ja sitten kuitenkin suhteellisen lyhyt, niin sitä on mukava käydä ajelemassa uudestaan, ja sitten siltä kuitenkin pystyy oivaltamaan kaikkea kivaa, että muistan joskus pienempänä, että se oli mun suosikkipätkä siihen, että yritettiin autoa saada tahallaan nuriin, siellä oli kivat ojat, mistä sitä pystyy aina tekemään, mutta joo, tällä nyt myöhemmällä iällä, kun on ruvennut ajamaan vähän niin kuin tosissaan, niin mä oon jopa huomannut, että vaikka se on mun suosikkipätkä, niin mä en ole mikään hyvä siinä, tai siis se on niin kuin yllättävänkin hankala, että ihan liian usein tulee törmättyä siihen, että oi vittu, nyt tuli taas joku virhe tällä pätkällä, että se ei niin kuin, siellä on niin kuin tosi kinkkisiä paikkoja, vaikka se on
olevinaan muistaa niin kuin ihan ulkoa, niin se jotenkin aina pääsee yllättämään, mikä on tietysti ihan positiivista toisaalta. Jos miettii ajoteknillisesti kyseistä pätkää, niin siinähän on, mä en tiedä mikä tämän niin kuin asian oikea termi on, mutta se, sen tien keskellä on tavallaan harju, vähän niin kuin korkeampi harju, ja molemmille puolille siitä tien keskilinnasta se tie ikään kuin laskee. Se on senkin takia vaikea ajaa ihan limitillä, koska sä haet linjaa vaikka oikealle kääntyvään mutkaan, sä oot tien vasemmalla laidalla, tavallaan off-kamperilla, negatiivisilla tien kallistuksella suhteessa siihen tulevaan oikeaan mutkaan, niin jos sä haet liikaa ja ootat liian pitkään, yrität mahdollisimman pitkään pitää autoa suorana keräämässä vauhtia, sä et välttämättä enää ehikään kääntää sisälle, ja se on niin kapea, niin ei siellä juuri ole tilaa virheille, ja niin kuin sanoit, se on siis ollut RPRn tässä NS-demo-versiossakin jo, sitä on kaikki varmasti, paitsi ihan uudet kuljettajat, kaikki vanhat kuljettajat ajanut todella paljon, niin siellä on pakko ajaa kovaa, siellä on pakko yrittää. Vaikka tosi moni osaa tämän pätkän ulkoa, niin tosi moni keskeyttää sinne, tai tekee ainakin jonkun ison virheen. Joo, siellä on semmoisia pieniä nyansseja, mitkä tekee. Esimerkiksi siinä jossain, vähän ennen loppupuolta, ennen viimeistä siltaa, siinä on semmoinen oikein, tullaan semmoisen pienen mettäsaarekkeen läpi, siinä on semmoinen oikea, siinä sisällä on pieni penkka, niin se auto heittää kivasti siitä penkasta aina kahdelle renkaalle. Joo, ja ihan kaataakin kyllä kokemusta on. Kyllä, kyllä. Ja sitten kyllä esimerkiksi ison tien, tai no ison tien, nopeamman osuuden jälkeinen risteys vasen, niin se on semmoinen, että ehkä kerran elämässäni on semmoinen hyvän linjan siihen saanut. Aina se on jotenkin valuu leveäksi tai menee jotenkin turhan sisältä. Se on jotenkin itselle ollut tosi hankalaa kehitellä siihen se vaikea jarrutus. Spotti. Vaikea on, jarrutus tullaan siinä. Tullaan vähän alamäkeen ja sitten se vielä sit pitää niinku kuitenkin saada se ulostulo maksimoitua siitä mutkasta, mutta ei se olisi liian aikaisenkaan jarrutti. Ei, se on just vaikea jarrutus. Tullaan se vähän puottava oikea. Siis se tie jo periaatteessa on suorana. Siinä ihan semmoinen pieni droppi. Sen jälkeen on jonkun aikaa tasasta ja sitten onkin risteyspi, jossa voit vähän leikata toki, mutta ei mahdottomia, koska sitten tulee jo sarjasäännöt vastaan. Ja muuten, mikä nyt tuli mieleen, kun olen muistellut kyseistä pätkää, niin heti seuraava kunnon mutka, lähes 90 vasen, niin todella vaikea. Siinä on tavallaan pieni pluskamperi jo sisällä, mutta se on niin kapea, että sinne ei saa koko autoa mahtua. Niin helposti tulee siinä semmoinen kompressio, josta tähän juuri mainitsemasi kiveen sitten aika monesti on tullut kimmottua. En muista, onko kisassa koskaan, mutta testeissä ja kun on kyseistä pätkää reenannut, niin toimii kyllä kyseinen paikka. Samoin kuin tuosta paikasta parisataa metriä eteenpäin oleva pomppu suora ja sen jälkeen oikein. On pikkasen vaikea jarruttaa niistä pompuista siihen. Se oikein, sen mä oon kans kokenut hirvittävän hankalaksi paikaksi. Että se auto jotenkin, se just kun saat stabiiliksi se hypyn jälkeen siitä, niin sit se onkin jo, että no niin, kokeillaan kääntää tähän. No ei on, käänny. Siis Harwood Forest on pätkä, jonka voisi mennä mutka mutkalta, ja jokaisesta mutkasta olisi kerrottava niin ajolinjallisesti säätöjen osalta, kuin varmaan jotain muistoja, niin kuin mitä siinä on ralli aikana sattunut ja tapahtunut. Kyllä. Paitsi että on sun top-listassa, niin on ehdottomasti myös legendaarinen pätkä. Kyllä, niin kuin jos niin kuin puhutaan, että joku pätkä on legendaarinen, niin kyllähän tämä niin kuin on sellainen, ja en mä tiedä, vaikka tämä ei ollut ilmeisesti niin kuin monihan valihtee niin kuin Chirdohedi ennen tätä, mutta jotenkin itse on niin kuin aina ollut Harwood Forest miehen. Ehkä se on peruja siitä, että Chirdonia on tullut vähän vähemmän ehkä tykitettyä. Joka tapauksessa ilon, että Harwood Forest mainittiin nyt ainakin kerran näissä tämän jakson listauksessa. Ansaitsee ehdottomasti paikkansa yhtenä RPRn klassikopätkänä. Kyllä, mutta eiköhän se ollut siinä. Kenes vuoro oli seuraava? Jannehan me ollaan tuonne kaavailtu, eli ole ihan hyvä. Saat kertoa ihan missä järjestyksessä haluat. No siis, miksi se Monster Hill-klimppi on listalla? Mä ajattelin, että ei aiheuteta suurta vihaa meidän podcastia kohtaan, niin pidetään vaan oikeasti hyviä pätkiä tässä näin. Mutta se täytyy vielä Harwoodista sanoa, että sä sanoit onni, että sulle ei riitä käsissä sormet lasket, kuinka monta kertaa sä oot ajanut sitä. Ja sitten kun mä en tykkää oikein Sherwoodista, niin en mä tykkää Harwoodistakaan, niin mulle ei tässä riitä kädet, että kuinka monta kertaa mä oon niin kuin vältellyt ajamasta sitä. Jotenkin ei, etenkin ne pomppuosuudet ei natsaa, ei yhtään.
Koska se on, se on hirveätä arpomista, että kuinka lujaa siihen voi mennä. Sitten se pitää niin kuin hot läpätä ulkoa, että siitä voi mennä niin kuin edes kohtuulujaa omilla ranteilla kisoissa. Niin, niin se, se ei taas itselle näitä saa yhtä. Enempi tykkää ajaa rallit kuitenkin silleen, että se ei ole ihan hot läpätty puhki se pätkä. Mut se on vaan mun mielipide ja toki jotkut taas tykkää hot läpätä ihan täysiä. Et kukin tyylillä. Mutta ajattelin, että lytätään nyt onnin lista tässä oikein täysin. Hyvää yhteishengen saavuttamiseksi. Mutta hyvä pohjustus omaa listaa. No mä tiedän, että onni vihaa mun listasta about puolia pätkiä kuitenkin. Se on ihan sama. Se tulee kuitenkin takaisin, niin mä ajattelin, että mä nyt vähän otan, niin kompensoin sitä tällä omalla. Etupeltoon vähän. Se on just näin. Mutta mä menen samalla tavoin niin kuin onnikin, että järjestyksessä viitosesta ykköseen, se on ihan sama mennäkö ylöspäin vaan alaspäin, mutta viitosesta ykköseen, niin ei tarvitse lähteä pätemään siitä. Ja tiedät, ei tullut ujopienin röyhtäisi, vaan ujopien tuhaus. Taidettiin tunnistaa kuitenkin, kenelle ehkä vähän puhuttiin. Ujosti ja pienesti, hän esitti. Mut mä tiedän, että etenkin tämä pätkä tulee aiheuttamaan närää joidenkin keskuudessa. Mun viitospätkänä on hyppyjulma ja tosiaan justi oikeinpäin ja soraversio, kun nyt soraversioita listaillaan. Pääosin tosi hyviä muistoja tältä pätkältä. Mä tykkään tästä erikoiskokeesta todella paljon, koska tässä on semmoinen hyvä flow. Että ei ole ihan hirveän pitkiä suoria kuitenkaan. Katsojat järkyttyy. Juu, unsubscribe tulee ihan täysin. Sori Joonas, kun sun tilaajamäärät nyt loppuu tai pienenee ihan puolella. Twitch-tiliisi suljetaan. Tuli. Mut siis, en mä tiedä mikä tässä on. Mutta jotenkin vaan hyppyjulma natsaa itselleen ihan maksimit, kun siellä on tosi paljon niitä mutkia, missä pystyt leikkaamaan, kun sä tiedät sen paikan. Et siinä on vaan puska, mutta siinä ei olekaan mitään kiinteätä tai jotain tämmöistä. Ja sitten siellä on niitä teiden reunassa on semmoisia pieniä ojia, mistä sä pystyt vähän just ottaa pitoa. Mm. Mä tykkään siitä ihan niinku hullun paljon. Ja just se, että flowta on niinku on vaikka muille, joka et koko aika on tekemistä. Ei tule semmoisia ikuisuussuoria niin kuin jossain Undvassa, missä hitaammalla autolla niin kuin nukahtaa siihen suoralle. Tämä vaan jotenkin natsaa ihan täysin. Ja sitten se pitkä, semmoinen vähän kahdeapeeksi, pitkä vasen alamäkeä, niin sen kun saa osua kohdalla, niin vitsi, siitä tulee niin kuin ammattikuskiolo. Se on ihan paras fiilis, mitä voi, niin kuin top 5 mutkat, mitä mä tiedän RPR:stä varmaan. On pakko sanoa tuosta flowsta, että itsellä on aina ollut semmoinen, että se pätkä ei todellakaan aiheuta flowta, mutta siellä on pakko olla flowssa, jos se meinaa ajaa hyvin. No, sitä ei voi ajaa, jos ei pysty keskittymään. Jatkuvasti tulee nuottia, ja sun pitää tietää, että missä mutkassa sä pysyt sisällä ja mitkä et, tai missä et, koska sillä on ihan hirveä ero sit siihen, kuinka kovaa sä pystyt menemään ne mutkayhdistelmät läpi. Eli käytännössä koko pätkän läpi, koska se on vaan mutkayhdistelmää. Joo, ja se on myös niin kuin nuutittamisen näkökulmasta ihan perseestä tuo pätkä, koska jotenkin pitäisi saada linkitettyä ne mutkat yhteen, mutta sitten kuitenkin pitäisi saada niin kuin nuotin tavara pysyä niin vähäisenä, että se karttori pysyy edes jonkun verran eellä, ilman että se aloittaa jo niin kuin siinä latausruudussa puhumaan sitä nuottia. Siinä on semmoinen omalainen haasteensa. Ja sitten toki niin kuin puhuttiin tuossa jo ennen lähetystäkin, että tästä EK:lta on tosi hyviä muistoja just sieltä viime vuoden Ruotsin VRC:stä. Että ajoin R5:sella, kun ajettiin, simuloitiin silloista Ruotsin VRC-ralliin, mikä ajettiin pääosin sora-olosuhteissa lumirenkailla, niin mä vedin tänne hyppyjulmaan yleiskilpailun kovimman ajan R5:sella ja voitin Tomek Vahin, joka ajoi VRC-autolla silloin. Mä voitin sen tuolle, Adrian Klimaks ja kaikki nämä kovat jätket. Ja sen takia niin hyppyjulmalla on mulle sellainen oma spesiaalipaikka sydämessä, vaikka sinne on myös sattunut niin kuin pettymyksiä aika paljon. 2019 E-Larkissa podiumihaasto jäi hyppyjulmaan ja 2020 VRC Suomen rallissa jäi hyppyjulmaan Fabia ja mitä kaikkea. Mut pääosin se on kyllä mulle aivan loistava pätkä. Mä tykkäsin ihan mielettömän paljon. Tämä on hyvin ton, 2020 VRC Suomen, kun katoin sitä livenä. Ja se oli samaan aikaan semmoinen, niin kuin oli se fiilis, jos sä katsot vaikka oman suosikkikuljettajan ihan Irlannissakin ajoissa keskeyttä, semmoinen tyhjä olo, että tohonko se nyt kaikki loppu. Niin samaan aikaan tulee se,
Mutta samaan aikaan tulee semmoinen syvä huokaus, että okei, että nyt mä saan vähän tilaa hengittää, koska ajettiin Jannen kanssa. Oltiin siinä mestaruustaistossa mukana yhdessä kolmannen suomikuskin Sami Peltolan kanssa oltu koko kausi, niin se oli tosi semmoinen outo ja ristiriitainen hetki. Joo, ja siis en mä edes muista koko hommaa ennen kun sä siitä muistutit, että ei ole jäänyt traumaa. Sanotaan, että tietysti aika paljon paskaa muuten siihen aikaan elämässä, niin se oli jäänyt ihan pimeentä. Mutta niitä on onneksi kaikki hyvin. Kotiasiat on kunnossa ja virtuaaliralli on hienollakin, niin kelpaa mennä. Pynnönen ilmaisi muuten kuin puheenkeinon meidän chattiin, että on sen takia vain tässä hiljaa, että hän on niin järkyttynyt, että ei hätää tai sitten on hätää, miten päin se nyt haluaa tässä ilmaista. Ihan yksi inhokkipätkeä, ihan paifaa. Jos mä tiedän, tämä alkaa mielipiteitä niin paljon. Siis ei ole mun suosikki. Se niinku talvella niinku, joo, menee niinku jotenkin, mutta sitten se kesällä ei niinku toimi oikein. Että varmaan se joku alamäki vasemmista sä sanoit, niin muutaman kerran on sinne laitettu erilaista autoa sinne pajukkoon tai kuusikkoon, mutta sitten on myöskin ne kivat reunukset niissä teissä, niin niistä on kiva leikkailla ja kaataa niitä autoja. Että No joo, se on kyllä. Setupin vika, jos siitä leikkauksesta kaataa. On siellä muutama default-nuottikin aika päin helvettiä. Mutta joo, se pätkä tarvii nuotin kyllä. Joo, mutta siis, niin, en mä tiedä, joku siinä vaan natsaa. Ja sitten just sen takia sen natsaa ehkä vielä enemmän kuin sitten se autiovaara, kun ei tarvii miettiä, että mistä penkasta uskaltaa leikata ilman, että menee niin kuin joositus paskaksi. Mutta sitten taas siinä on se haaste, että jos sä lipeet vähän linjalta, niin sitten se on ulkona ja sitten se on puussa saman tien, koska se on käytännössä yksi pitkä puutunneli, vaan se koko EK. Niin se on sen takia jotenkin ihan mielettömän hieno haaste itselle. Vaan nyt vielä. Ei voi kuin arvostaa. Sitten kun pääsee läpi ja saa hyvää ajaa, niin se on ihan mieletön fiilis siinä. Se on kyllä antaa jo fiilis. Tykkäät sitä pätkästä, mutta sun onnistumisprosentti on niin kuin alle 50. Että mä muistan, että sä olet toiseenkin suuntaan sillä pätkällä runkin. Se oli ladalla kylläkin, mutta. Mutta se nyt ei olisi lähelläkään, mä pääsen sen rallin maaliin. Mainitaan nyt vielä sekin, että jos jollekin on epäselvää, niin eikä sitä tässä tullut jo tarpeeksi selkeästi ilmastua. Eli kyseinen pätkä on Autiovaara, pelin originaalipätkästä, Mato 22, eikö näin ollut, tämän niminen henkilö, kääntänyt sorapätkäksi, käytännössä ottanut tieprofiilin, ottanut sen soraksi ja kaiken muun korvannut todella tiheellä ja yksinkertaisen tyhmän näköisellä mäntymetsällä. Penkat ja kaikki koko maaston. Joo, Autiovaara plus 3000 puuta, se on aika hyvä niin referenssi siinä. Ekassa kahdessa mutkassa ne puut. Puut jo menee 3 tonnia rikki. Varmaan. Mutta mennään eteenpäin. No siis, tässä nyt tuli katsoja kysymyksiä, hyppyjulma nuotit käykö ne täysin samat Autiovaaraan, niin siinä voi olla myös sekin, että niin, vähän niin kuin pätkän koordinaatit on eri. Mm. Että mä oon huomannut ihan samaa, että se ei ihan yksi yhteen mene. Että se voi olla, että joku suoraan vähän pidennetty tai joku mutka on pikkasen kiristetty eri tavalla. Että ei se ihan yksi yhteen mene kyllä. Joo, ja sama on kyllä itsekin havainnut, etenkin siinä alamäkiosuudella, niin jotenkin tuntuu, että siinä ne mutkat on jotenkin jyrkempiä verrattuna ehkä siihen normaaliin. Joo, ja jos sä oot nuotittanut Autiovaaren ja kopipasteet, ne nuotit hyppyjulmaan, niin ne tulee väärään aikaan. Ja myös sitten mä ymmärsin, että tällä kysymyksellä tarkoitettiin, että onko täysin samat nuotit kuin Autiovaarassa, niin sanoisin, että ei. Eli Mato 22 on henkilönä tunnettu siitä, että hänen tekemien erikoiskokeen nuotit on ihan hirveitä. Ja uskoakseni, en ole varma, kun nuotit aina itse, mutta uskoakseni näin on myös asianlaita hyppyjulmassa, eli ei ole edes kopioitu niitä Autiovaaran alkuperäisiä nuotteja, jotka kenties vaikka itse Richard Burns on tehnyt, vaan on tehnyt sitten omat hirvitykset sinne. Uskoisin joo, näin, varma en ole. Joo, ne vähän tippuu nuotilta, että siinä huomaa, vaikka alkuun ekaat pari mutkaa voi tullakin silleen suht ok ajatuksella, mutta sitten se alkaa pikkuhiljaa tippua nuotilta, mitä pitemmälle se pätkä menee. Lopussa se alkaa olla melkein 100 metriä niin kuin siinä, kun PaceNote plugini avaa, ja siinä näkyy niitä numeroita, että mikä on sun etäisyys ja mikä on sun sijainti ja näin. Ja sitten loppuun kohden se alkaa melkein 100 jo heittää. En mä tiedä, mikä sen tekee, mutta joku siellä on tosiaan, että ihan oikeassa otti, että sen takia
Ihan hyvä, nuotittaa itse kyllä tuo pätkä. Otetaan nyt ennen kuin mennään seuraavaan, ihan pikakysymys tässä vaiheessa, ettei pääse unohtumaan. Eli kummalla huonommat default-nuotit pätkillään, mato vai kurek? Kyllä, no siis, mä vastaan kanssa. Mikähän se on se yksi asfalttipätkä, sanokaas nyt. Foron. Semmoinen lyhyt, ei kun lyhyt. Eikö matoon? Niin, no niin, sieltähän se oli liian lähellä löytääkseni sen kieleni päälle. Eli se on kyllä jättänyt sellaiset traumat, että ei kukaan pysty menemään ohitte. Meidän pitää tehdä joskus semmoinen top 5 paskat pätkät listaukset, niin mä veikkaan, että tämä henkilö on neljällä niistä viidestä pätkästä. Tai ainakin huonot nuotit, mutta hei, olisiko se Jannen listauksessa kohti nelossia pikkuhiljaa. Hyppyjulma aiheutti selkeästi keskustelua ainakin. Vähän parempi pätkä seuraavaksi, kiitti. No mennäänkö sitten jonkun muun lista? Mennään nyt tässä, kun aloitettiin. Mutta tuohon katseen kysymykseen vielä täytyy sanoa, että Miro Kurekin pätkissä on niin paljon muuta kaikkea pientä virhettä ja vikaa, mitkä alkaa vituttaa niin paljon, että ei edes pysty kuuntelemaan nuotteja. Tämä on epäreilu vertailu. Näkyy maan läpi ja on niitä semmoisia ihme pidomenetyspaikkoja vaikka mitä, mitkä eikä niin yhtään järkeä. Sanon tähän kuuluu, että ken leikin aloittaa se leikin kestäköön, tai ken leikkiin ryhtyy se leikin kestäköön, niin kyllä me nyt tämä Janne lista mennään tästä kulkaa loppuun asti. No joo, on perkele. No mutta joo, nyt siellä on 4, sanotaan tälle ihan suomalaista, en todellakaan lähde yrittämään ruotsalaista lausumista, Gastaputstrofen. Ihan hyvä oli elänä. Siis mä nauran sille, miten täydellisen suomalaiset tuli suomalaisemmin lausuttu, kun minä suomalaisena henkilönä sen edes lausuisin. Niin, koska mä en ole suomalainen, jep. Mutta siis 4,6 kilometriä semmoista idyllistä ruotsalaista maalaismaisemaa. Ihan mielettömän hieno pätkä, vaikka vähän alkoi vituttaa, kun hotlappasin vähän aikaa sitten Maximum Attack Mondaysiin. Mä en ole syntynyt täällä, mä oon Jyväskylästä kotoisin, elää huuas siellä. Mutta siis tässä vaiheessa stuntti seis ja mainita, että tuli siis kommentti, että Janne asuu Turussa. Otetaan huomioon me podcastin tekijät, että he, jotka kuuntelevat tämän jakson myöhemmin, eivät näe näitä kommentteja, niin jos vastataan kommenteihin, niin tuodaan se myös esille. Joo. Tuo ei ollut kysymys, tuo oli vaan silkkaa faktaa. Niin, mutta kohta minä asun Kuopiossa ja sitten minä saan sanoa kaiken ihan päin helvettiä. Lupaan jatketaan! Miten sanotaan savoksi Kostaputstrofe? Sinun pitää sekin opetella. Kerrot se meille sitten vaikka jouluspesiaalissa, mutta nyt kerro siitä pätkästä. Siis joo, mä hotlappasin tämän Maximum Attack Mondays videosarjan, jota minä tuotan, hävytön mainos. Mutta siis todella hieno EK, mä tykkään, että siinä on semmoinen ihan järkyttävän hyvä flow. Pääosin siellä on pari paikkaa, mitkä rikkoo sen flow aika hyvin. Sitten mä tykkään, että vähän pitää heille varpaillaan. Ja sitten siellä on muutamia tosi hienoja semmoisia nypyylityksiä. Ja sitten on joku semmoinen hyvin kamppeerattu mutka sen jälkeen, mihin voikin syöttää yllättävän lujaa kyytiä verrattuna siihen, miltä se mutka näyttää. Niistä tulee aina ihan järkky hyvä fiilis. Ja sitten siellä on kaksi semmoista paikkaa, vähän erilaisia, että on niin kuin nypyyli oikein, ja sitten sen jälkeen on ehkä 30-40 metriä suoraan, ja sitten on toinen oikein sen jälkeen perää, niin ne kun saa linkitettyä yhteen, ne kaksi oikeaa se nypy yli, vitsi, siitä tulee aivan loistava fiilis. Se on ihan niin kuin top 5 fiilikset, mitä RBRstä tulee ihan viimeisen päälle. Tykkään siitä. Ja sitten siellä on se yksi semmoinen vasen oikea, missä on ne kiviä vähän sisällä kummassakin. Se pitää sille siististi hakea se eka vasuurilinja ja sitten oikealle saa sitä kautta hyvän linjan, niin se tuntuu myös aivan loistavalta. Et pätkä näyttää myös hyvältä, että ei mulla oikein ole mitään valitettavaa siihen pois lukien se, kuinka usein mä rungin siellä. Mutta siis ihan viimeisen päälle hieno eko. Mä tykkään tästä ihan mielettömän paljon. Olisi ainakin omalla niin kuin top 10 listalla, etenkin siinä se alkupuolella, missä on niitä muutamia taloja, tullaan semmoinen ässähtävä paikka ja sitten kääntyy lopussa vähän enemmän, niin se on jotenkin itsestä makea paikka. Ja sitten tietysti se pitkän suora ja nypyn jälkeinen oikein, missä on porukka kahtamassa runkeja, niin se on sitten niin kuin äärettömän hankalaa paikka. Niin se, niin kuin missä on nyppy ja sitten ehkä kun kans 30 metriä, sitten on semmoinen melkein 90 oikein. Joo, jep. Se on kans pirun hieno paikka. Siinä pitää heittää, tai mun mielestä ainakin pitää heittää auto poikittaa jo ennen nyppyä. Ja se on just semmoinen
Toki sekin on vähän semmoinen hot läpättävä paikka, että tietää milloin pitää jarruttaa ja miten pitää heittää auto, mutta se kun saa onnistua, niin se tuntuu ihan mielettömän hienolta. Ja siinä tehdään isoja eroja mun mielestä, kyllä sitten etenkin ralleissa. En itse ole ihan mahdottomista jäänyt kyseistä pätkää, mutta sen verran kuitenkin tiedän erikoiskokeen ja tykkään kyllä siitä kanssa, niin kuin miten se on tehty. Ei ole ikinä pistänyt silleen kerralla, mitä on ajanut. Ainoa, mistä itse en tykkää, mikä liittyy pätkän tekemiseen itsessään, vaan henkilökohtaisiin mietymyksiin. Tämä on vähän epätasainen, ei missään nimessä röykkysora, mutta se ei ole ihan niin ultimaattinen smooth gravel kuin jotkut tämmöiset periaatteessa samannäköiset pätkät voisi olla. No mutta Joonas, ne on kato ajanut Volvolla pitkään sladia, niin kyllähän se nyt kuuluu vähän sen sitten. Niin, ja sitten kun Volvo on niin painava auto, niin sitten se tie vaan antautuu ja niille se tuntuu ihan smoothilta. Ja mun mielestä tiettyjen niin vertauksien jälkeen, niin mun mielestä se on tasainen kuin asfalttipinta. On, ja siis pitää huomioida, että RPR:ssä on just helposti tottunut vaikka johonkin, no esimerkiksi hyppyjulmaan, mikähän siinä ei ole niin kuin röyky. No ei ole kyllä. Mutta sitten tuossa on just parit semmoiset röykyt, mitkä tavallaan vähän pitää hereillä, ne pitää olla nuotis hyvin. Esimerkiksi just siinä on Onnin mainitsemassa S-paikassa, niin siinä on yksi semmoinen jommaskummassa oikeassa. Ei ole puuttava vasuri siinä, mutta siinä on semmoinen ryppy siinä sisällä, mikä niin vähän heittää linjalta. Se pitää huomioida siinä lähestymisessä kanssa. Sen jälkeen on sitten semmoinen niin pudottava. Niin, siinä on se risteys vasemmalle, ja sitten sen jälkeen on semmoinen vasuri, missä on kanssa sisällä aika paha röykky, mikä sitten kanssa heittää sen linjan ulos siitä. Että se ainoa röykky, minkä minä just on nimenomaan se vasuri, joka vähän pudottaa. Siellä sitten siinä ekan sektoriin, tai niin kuin siinä ekassa splitissä. Se on suurempa. Okay. Joo, semmoinen pelto on siinä keskellä. Ei minulla ole splitit näkyvissä. En tiedä. Sä et tuota hotlappaista osu. Splitit pitää aina olla näkyvissä. No. Voi dirt pojat. Mutta ihan yhtä lailla itsekin sitä pelannut. Mutta siis joo, viimeisen päälle kyllä hyvää aikaa, tykkään kyllä. Ja, no Joonas muistaa siitä, että siinä talojen kohdalla, tai mikä pien kylä onkaan, minkä läpi mennään, niin siinähän mulla valuu meidän testeissäkin vähän leveäksi, just niin, kun se röykystä heitti pois linjalta. Niin jo. Et silleen, on kyllä hieno EK, tykkään siitä, vaikka en olekaan vielä ainakaan kaikista nopeaa, enkä kyllä varmaan tule koskaan olemaankaan, koska on fisussa kovempi kikkuskee kuin itse. Tähän väliin mutta semmoinen maininta, että mä juttelin yhden ruotsalaisen RPR-pelaajan kanssa, ja hän oli ollut kyseisellä pätkällä katsomassa niin kuin sinä vuonna, mistä se on tehty, oliko se nyt 2012 vuodesta tehty se pätkä, ja siinä on joku semmoinen oikein, missä on puurivi ja pelto takana, niin se oli kuulemma ollut joku ihan oikea runkipaikka, siinä on joku autokin siinä mutkan jätössä mutta se oli kuulemma joku runkipaikka oikeasti, mutta se ei siinä pelissä ihan niin hyvin toimi. Semmoinen melkein 90 oikein pyyntäko. Joo, on toiminut RPR:ssä. Ei sille, että se on omakohtaisia kokemuksia, mutta... Niin. Kaverin puolesta ilmoittelen, että toimii. Olisiko sitten? No niin, siellä kolme. Kohti. Mä lämmitelkää jo hei nyt tähän vaiheeseen kaikki chattiin katso, että lämmitelkää sormet ja ranteet, ettei tuu nyrjähyksiä, koska mä veikkaan, että vihaatte tätäkin valintaa. Mutta siellä kolme on Shurdin yksi, lähes 22 kilometrin erikoiskes, sijoittuu Ukrainaa, mutta siis tässä on monta syytä, minkä takia mä tykkään tästä. Mä toivon, että ne on hyviä syitä. Totta kai, mutta siis niin kuin, yksi syy on semmoinen, että siinä on semmoinen jonkinasteinen RAC-viba mun mielestä, semmoinen brittiralli-viba, kun mennään kuitenkin aika lailla puiden reunustamaan soraa tietä, on välillä aika tiukkoikin mutkia, ja sitten on semmoista nopeaa osuutta, mistä päästäänkin taas pointtiin kaksi. Et siellä on tosi paljon, jos tämä rytmi vaihtelee, että on tosi hitaita serpopaikkoja, mistä tulee joku noin 28 serpoa putkeen, mutta sitten on myös niitä, missä mennään niinku ihan kaasu auki varmaan puolesta minuutista minuuttiin. Ja mä tykkään siitä, että on just noita rytminvaihtelua, että se pitää just silleen hereillä, kun ajaa, että se ei ole vaan semmoista satunnaista roiskimista koko ajan kaasu pohjassa. Okei, no nyt tää laittaa mun loput valinnat huonoa valoa, mutta
Siis joku siinä vaan on, että se vaan natsaa. Mut sit toki olisi muuten korkeammalla, mutta kyllä se kuitenkin on jossain määrin ongelmallinen. Pätkät on aiheuttanut ongelmia joillekin kuskeille VR-kuljettajat. No, mutta ulosajo ei ole ongelma tässä yhteydessä. Ei, mutta mulla oikeasti kaatui takavuosina se pätkä ihan ilman mitään syytä, että siinä oli jotain ongelmaa. Joo, siis se just. Ja sit tota noin, niin VR-kuljettajilla ja muillakin kuljettajilla saattaa tulla harmaita lasseja helpommin tuolla. Ja sitten mulla kävi silleen, kun mä nuotitin tätä pätkää johonkin Jukon Pueblaa, niin sitten yhtäkkiä ei vaan nuottien tallennus niin ei vaan yhtäkkiä enää toiminut. Se oli todella mukavaa siinä, kun oli 3 tuntia nuotittanut ja sitten huomannut, että ei muuten tallennut ollenkaan. Mulla oli niin muistan Jukon Puebla aikana, kun ajeli läppärille, niin kans ei sitten tullut mitään. Varsinkin aina, kun mentiin sinne metsään, niin siis se pyöri tosi hitaasti, mutta mä en ole ihan varma, voiko tuollaista sanoa pätkän ongelmaksi, vai onko se enempi sen henkilön, joka ajaa tietokoneella, jolla ei pitäisi ajaa. Niin, jep. Siitä on se viimeinen niin kuin 7 kilsaa, kunhan päästään niistä serpoista pois, niin sehän on niin kuin oikeasti melkein niin kuin Chirdoheadin verosta tietää, että on niin kuin korkeusvaihtelu ja niin kuin luukutetaan tosi kivasti, mutta jotenkin ne serpot ei niin kuin mua nappaa henkilökohtaisesti, ei niin kuin yhtä. Se riippuu tosi paljon autosta, millä ajaa. Et toki kun tein myös Jukon Puebla niitä replatarkistuksia jälkeenpäin, koska on hyvä järjestäjä ja vastuullinen, niin ei ollut mikään vitsi. Niin, vähän tuli semmoinen sympatiasääli niille ihmisille, jotka ei ole niille A-ryhmäläisille tai B-ryhmäläisille, missä ei ole käsijarru ollut. Älä yksi. Ne piti jollain 28 pisteen käännöksillä ne serpot läpi. Silleen joo, mä ymmärrän, että heille se ei ole välttämättä kiva pätkä, mutta jollain takavetoisella tai modernilla autolla, niin serpothan parasta melkein, mitä voi RBRS ajaa. Ja sitten just kun niitä on niin monta, niin se on kuitenkin jossain määrin linkitettyä yhteen vielä, kun ne on silleen sen verta läheisesti. Ja sitten just niin kuin Onni puhui tuosta lopussa olevasta nopeasta osuudesta, niin mä mietin silleen, että se on vähän niin kuin palkinto siitä, että on selvinnyt sinne asti. Sitten pääsee ajaa vielä isoa kovaa, on nypyylityksiä, linjat on tärkeitä. Sitten siellä on kuitenkin semmoisia paikkoja, että sä oot jossain jorpakossa, jos et sä niinku kahtele. Jep, ja siitä on just niitä paikkoja, missä pitää olla vähän hereillä, että kuulee sen nuotin, että nyt tuleekin joku vasen 4 tai mikä helvetti se onkaan noille, jotka käyttää kuvailevia nuotteja. Että silleen pitää vähän enempi ottaa kyytiä pois ja jarruttaa oikeasti sinne. Ja sitten taas se pitää naulata aika hyvin se mutka, että sä et liikaa häviä jarrutuksissa ja että saat hyvät ulostulot sun muut. Että sen takia se on tosi hieno pätkä mun mielestä. Mä tykkään kyllä valtavasti. Ilman niitä ongelmia olisi kyllä ehkä pykälän korkeammalla vielä tässä. Sä mainitit, että ei varmasti ollut mitään herkkua ajaa niillä B-ryhmäläisillä ja A-ryhmäläisillä, niin ei se sillä 126 Fiatillakaan ihan mitään herkkua ollut se pätkä. Että se otti oma aikansa sillä autolla. No se otti oma aikansa kyllä kieltämättä, joo. Se on vähän, että no en mä voi kyllä sanoa sulle ikävästi, koska 126 on niin hieno auto, että se on kyllä vaan hyvä valinta. Mutta sillähän ei pääse ehkä puitten välistä, kun siellä on kuitenkin. Se on ihan omaa mukaan, että mennyt. Olisi pitänyt testata. Koska Bruchhall Unterwiesheimissa pystyy ajaa shikaanit suoraan 126, on testattu. Mä en pystyisi varmaan, muut pystyisi. Siis pystyy, ihan suoraan, se mahtuu siitä läpi. Tuoraan. Mä oon niin huono niin shikaaneista, mä en mahtuisi silläkään auton. Tässä mainitaan se, että ennen Jukon Pueblaa mä olin testaamassa sääolosuhteita kyseiseen ralliin, niin mua ei niinku yhtään kiinnostanut ruveta jotain Surdin kakkosta ajamaan 22 kilsaa sitä typerää rallia varten, niin mähän teleporttasin suoraan maaliin sitten. Se toimi. Tämä oli nimenomaan henkilökohtaiset top 5, millä tahansa perusteella. Niin ei. Niin saa laittaa mitä haluaa. Ja sitten vielä viimeinen juttu, että tosiaan kun on noin pitkä pätkä, mä sanoin aiemmin, että mä en tykkää siitä, että pitää hotlapata rallia varten. Mä tykkään siitä, että se on pitkä kyllä, mutta se tien luonne ei vaan istu. Joo, siis mulle natsaa ihan hullusti, että se on niin pitkä, pitää oikeasti pystyä ajaa jonkun verran nuotista, että sä kohtuu ok ajaa edes tonne noin. Se mulle natsaa tosi hullusti, että se on niin enemmän, ainakin itse mieleen, että se on lähempänä oikeata rallia, että pitää vähän ajaa nuotista. Sä et voi opetella tuota ulkoa tai voit, mutta sitten sä et muista 20 muuta pätkää siitä rallista. Siinä tulee semmoista aidon rallin tuntoa ja se on myös sille, että pitää vaan pystyä ajaa 22 kilsaa lujaa putkeen. Se
vaatii myös keskittymistä eri tavalla, kun siinä menee se 10 minuuttia vähän päällekin. Ja mainitaan nyt, että tämähän on siis joku ihan oikea pätkä käsittääkseni jostain tuolta Ukrainan perukoilta, että tämä, mä en muistaisi kyseisen kaverin nimeä kukaan näitä on tehnyt, mutta muistaakseni joskus googlailin ja kahtelin, niin siellä oli joku semmoinen maanmerkki, mikä oli Google Mapsissakin nähtävillä. Joo. Hieno EK kyllä. Paljon parempi kuin kyseisen tekijän toinen sora EK, joka on surullisen kuuluisa Asova. Paljon ei mennä siihen nyt. Muut pätkät yhteensä. En voi sanoa iPetrit ja Utsansut, ne on hienoja, mä tykkään. Mutta mennäänkö eteenpäin, kun Joonasta tuntuu tässä vähän harmittava. Mennään eteenpäin. Ei mua harmittaa, koska mä tiedän, että sua harmittaa, jos me mennään yliajalle. Ei mua harmita, että naapureita harmittaa. Mutta siellä kaksi, nyt laittakaa sydänsilmäemojit valmiiksi, löytyy brittipätkien klassikko Lockhart. 8,4 kilometriä pelkkää nautintoa. Tässäkin on vähän sitä, mitä mä oon sanonut aiemmin. On pääsy jo iso tietä, hienoja nypyylityksiä, paljon semmoisia tosi tärkeitä linjoja. Mutta sitten siellä on ne parit paikat, missä vetää vauhti melkein nollaa. Että on semmoista rytmin muutosta, pitää olla hereille kuskina, kun ajaa näitä erikoiskokeita. Siitä mä kyllä tykkään niin tosi paljon. Toki Lockhartissa on tullut testattua enemmän varmaan kuin missään muulla pätkällä. Senkin takia se on yksi omia suosikkeja. Ja hienon näköinen myös, hyvä ottaa kuvia, kun mä tykkään ottaa kuvia. Ja näin. Ei, ja sellainen ja pätkä, missä itsekin tullut ajettua aivan törkeästi. Muistan, se oli, olisiko ollut vuosi 2016-2017, 2016 varmaan. Ajoin varmaan koko vuoden testaukset, tein pelkästään sillä pätkällä. Ja osaisin sen ekan splitin varmaan, olisi oikeasti pystynyt ajaa jopa aika kovan ajan silmät kiinni. Joo. Tuli niin kova rutiini. Ja silloin siitä sitten muodostui myös sellainen pätkä, millä pystyy olemaan tosi nopea. Ja pystyy hotläpännyt sitä jossain vaiheessa sitten. Tsekin puolella jossakin vaiheessa? Siis varmaan todella monessakin vaiheessa. Sillä tuo kysymys vähän sekaannutti. On sitä tullut niin hotläpätty ja sen on tullut testattua. Ja sitten yksi lämmin muisto, tässä tuore muisto, vaikka vanha pätkä onkin, niin 2020 oli vuosi ITR:n ensimmäisen kauden mestaruus. Ratkesi periaatteessa siellä. Riku Martikainen viime jaksossa vieraana ollut Suomi RPR-legenda ajoi ulos ihan viimeisissä mutkissa, tiukoissa ahtaissa mutkissa, missä sormenkin paksunen mänty voi tappaa. Niin on muuten ajanut itse siellä pihalla. Ajoi siellä ulos ja sen jälkeen käytännössä mun piti voittaa se ralli ja mä voitin sen rallin ja mestaruus putosi sitten mun taskuun. Joo, se on kyllä niin kuin hieno pätkä ja mulle natsaa myös se, että siellä on niin paljon niitä ojia. Kaikista ei kannata leikata, mutta joistain kannattaa leikata. Siihenkin on oma haasteensa ja viehätyksensä, kun pitää tietää. Yleensä pitäisi olla niin kuin nuotissakin, jos ei ole sitä pätkää ajanut niin monta kertaa kuin eräs herra Lönn. Niin, pitää tietää, että mistä ojista saa voit leikata ja mistä ojista ei ehkä kannata leikata. Se heittää taas sitten niin paljon pois linjalta tai jotain. Yksi härskein tulee, mikä on sekä että kannattaako vai eikö, niin mieleen on se tiukka 90 oikee. Ja nyt kun ollaan noustu mäen päälle, ensimmäisen sektorin jälkeen noustaan mäen päälle, sitten sit mäen päältä ruvetaan tulemaan takaisin alas. Siinä on pari vauhikkaampaa mutkaa, sitten tulee se lähes 90 oikee. Niin se kapenee vähän, niin sä voit hyödyntää sen ojan, että ihan koko autolla, jos sä menet koko autolla sinne ja samaan aikaan luisut ulkokurvin päin, niin se heittää ympäri. Mutta lähes koko autolla, mutta sun täytyy olla poikittain, sun on täytynyt jo tappaa se luisun tavallaan ulkokurviin vievä energia lähes kokonaan, sille, että sitä enää ihan vähän jäljellä, jolloin sä viimeisen siitä jäljellä olevasta luisuenergiasta stoppaat sillä ojalla. Siihen pystyy ajan niin paljon kovempaa kuin mitä vaikka joku kuvittelisi, kuka ensimmäistä kertaa näkee tai nuotittaa sen. Mutta se täytyy todella osata, koska jos sä oot vähänkin liikaa siellä ojassa, niin se heittää ympäri. Ja oikeastaan ihan sama minkä virheessä siinä teet, niin se rankaisee, koska siellä on taas niitä sormenpaksuisia pikkumäntyjä heti, mitkä nappaa kiinni. Siinä pystyy ojaa käyttämällä voittaa niin kuin varmaan, en mä tiedä, en ole ikinä laskenut, varmaan niin kuin, varmasti yli sekunnin, eli jopa 2 sekuntia yhdessä mutkassa. Joo, se on kyllä hieno just, ja siinä tavallaan myös näkyy sitten jengin kokemus, että osaa hyödyntää niitä ojia, että sitten just niin kuin ensimmäistä kertaa ajan, niin siellä tulee tukkaan rumaasti.
ja varmaan ekaan sadankin kerran aikana verrattuna niihin, ketkä on siihen pätkään perehtynyt. Joo, voin myöntää esimerkiksi, että ei riitä peissi kyseisellä pätkällä. Ja on myös kanttipaikka, se ensimmäinen hyppy. Oh. Se on ihan, siis se on semmoinen paikka, minkä sä voit ottaa testissä vaikka 2000 kertaa nostamatta, mutta sitten kun tulee kisa, niin se on taas ihan eri asia. Se on niin ahas se linja sen vasemmalla puolella olevan männyn ja sitten taas sen oikealla puolella olevan ojan ja patin yhdistelmän kanssa, koska sä et voi osua kumpaakaan. Se ojapatti yhdistelmäkin, jos sä meet sinne liian aikaiseen, liian poikittain, niin se heittää auto ympäri. Se on todella tarkka paikka ajaa. Tai että se on siisti paikka ajaa, kun se onnistuu kisassa, kun tulee se fiilis, että mä otin riskin ja mä onnistuin. En mä tiedä, voittaako siinä edes paljon verrattuna siihen tyyppiin, kuka vähän sitoo siihen, mutta antaa kyllä fiilistä. Jep. Tulee ihan voittamata olo. Mä fiilaan itse sitten, sen jälkeen tulee se vähän hitaampi paikka, mistä lähdetään kiihyttää. Kiihyttää ajetaan suht pitkään nopeita. Sitten tulee semmoinen vasuri, missä on kallio ulkolaajassa. Se on jotenkin itselle jäänyt mieleen semmoisena hienona spottina. Joo, ekaan splitin lopussa. Joo, semmoinen pitkä se. Oikea, sitten semmoinen melkein 90 vase. Toi on kans... Siinä kivi taitaa olla vielä sisällä tai joku semmoinen. Että... Mulla olisi niin monta muistoa tuostakin mutkasta kerrottavana, niin ajollisesti kuin myös setupien osana, mitä sä oot oivaltunut siinä oikeassa ennen sitä. Ja myös sen ekan kerran, kun oivaltit, että kun hotlappasi kyseistä pätkää, että hei, eihän mun tarvi jarruttaa tähän oikeaan ollenkaan. Että mä roiskasen tänne, alkaa sen roiskasun tappaa sen vauhin, mitä se tappaa. Sitten vaan pikkasen hipasee jarruun, roiskasee siihen vasuriin. Jos sulla on setappi, joka siirtää painoa hyvin taakse, niin sä voit hipasta niitä sisämutkan kiviä siinä vasuurissa, se ei nappaa niihin kiinni. Ja pikkasen meet ylikovaa, niin se nätisti taklaa siihen kallioon ilman ongelmia. Että siinä on tavallaan aina pieni semmoinen niin kuin marginaali rallissakin, että sun ei tarvi ottaa sitä varman päälle, koska siellä on se kallio, joka pelastaa, kunhan siihen ei mene liian kovaa. Jep. Se on todella hieno kahden mutkan tämmöinen niin kuin osuus. Jep. Mutta sitten vielä siirrytään Lockhartista eteenpäin sijoitukselle numero 1. Ja sieltähän löytyy... Ei löy Undva, eikä löy Larokkaa, eikä löy Perikaa. Voitte mennä harjoittamaan itsetyydytystä, vaan sieltä löytyy semmoinen klassikkopätkä, orkkispätkä, kuten Onnillakin löytyy Girdonhead. 7 kilometriä lähestulkoon puhasta vauhti-ilottelua. Tosi hieno se alkupuoliskolla, en tiedä splittejä, koska en aja splitit näkyville. Mutta se, kun tulee niitä lähes täysin mentäviä oikein vasempia, vasen oikeita nyppiä yli. Siinä kun saat linjat kohdalle, se vähän nostaa se yhden oikean sisäpenkka. Nostaa kahdelle renkälle sen kun saat alas ja haltuun. Ja kaasupohjaisen vitsi, se tuntuu hienolta. Ihan viimeisen päälle, hyvä. Ei mitään niin hienoa. Sitten se on hyvä kanssa se mutka, se pitkä oikea, mikä vähän kerran sit risteykseltä, mikä menee alamäkeen. Se on hyvä testaa myös settiä. Hienot no, rytkyt monessakin siinä. Mielessä. Mukava siihen tukkipinoon ajaa, kun se karkaa siitä rytkystä. Jep. Siinä on hyvä testaa setupia, miten se kääntyy off-camperilta, jos hakee linjaa. Siinä on hyvä testaa setupia, miten se kääntyy täyskaadulla. Siinä on hyvä testaa setupia, miten se kääntyy rytkyssä ja ottaa sen rytkyn siinä. Sitten jos ajetaan uusilla VRC:llä, siinä on hyvä testaa, miten se setupi toimii downforcen alla, kun mennään rytkyyn ja auto jo valmiiksi matala. Se on kyllä on tärkeä mutka, yksittäinen mutka myös heille, ketkä tekee setupeja. Jep. Ja sitten siellä on myös hieno sen, missä kohin pätkää, mutta semmoinen haetaan nypy yli linjaa oikealle. Se on ehkä... Onko se pomppusuoran jälkeinen siitä? Pomppusuoran jälkeen tulee se vassuuri ja sen jälkeen muistaakseni se nypy yli oikein, mihin se voi melkein, tai jos saa linjan kuntoon tarpeeksi lumu auto, niin se voi mennä täysin. Se menee millä tahansa autolla kaasupohjassa. Ei mun ranteilla. Mutta menee. Paiskaset vaan kato poikittaa ennen sitä nyppyä, niin se ehtii taas tappaa sen nypyn silleen, että se auto vetää sut suoraan apeksiin, puotat sinne sekä etu- että takaa sisäpuolen renkaat, niin sieltä se imee sut nätisti sinne, heittää sit ulos mutkasta. Mutta se on pirun hieno, ja sit ne risteykset kans vähän tappaa sitä vauhtia, ja sit sen ensimmäisen oikean risteyksen jälkeen, kun on se nopea aukea osuus, siitä mä tykkään kanssa, kun saa sen vasurin, siihen saa sen linja. Se on vähän sokea mutka kuitenkin. Sieltäkin vähän toiseen suuntaan. Jep, siihen kun saa linjan kohdalla, niin oi että, voi veilit, se tuntuu hyvältä. Mä oon joskus fantasioinut, että Girdonhead ilman risteyksiä.
Ei, kyllä ne pitää olla, etenkin se oikea risteys siinä, se ensimmäinen oikea, mistä lähdetään sille aukealle, niin siis siihen, kun sä saat sen vastaheiton osuman, niin onhan se... Itse siitä risteyksestä jopa mäkin tykkää, se on niin kuin, jos siitä ottaisiin se kyltin pois. No, se ei ole semmoinen ärsyttävä tosin kuin esimerkiksi se alamäkijarrutus tai sitten se ensimmäinen risteys, ne ei jotenkin niin kuin, se toiseenkin suuntaan toimi. Alamäkijarru on kanssa tosi hyvä paikka testata setupin jarrutuksen osalta, on nimittäin. Ja sitten vielä yksi suosikki paikkoja siellä lopussa on se semmoinen alkuun pudottava oikein, mikä sitten on se lopussa vielä niin kuin nypyn päälle. Vähän menee niin kuin notkon läpi. Se on pirun maakas mutka, kun sen pääsee yhdessä pitkässä sladissa läpi, niin siitä tulee kyllä viimeisen päälle fiilis. Ja jälleen kerran loistava mutka testata setupia. A, siinä on NS-irtosoraa, se on vähän liukkaampi, ja B, pohjaako sun setappi silleen, että se haittaa? Menettääkö se liikaa pitoa, jos on liian matala ja pohjaa siinä notkossa? Jep, mutta on kyllä huomautettava, että ei Jordan Hendikaan ole vielä täydellinen EK. Että no okei, yksi se ei ole laajivuori, ja kaksi, siellä on ne yhdet helvetin urat, mitkä on aina ihan täyttä lottoa. Se on ihan ennen sitä toista risteistä. Just se ennen sitä toista risteistä, siitä en tykkää kanssa. Onni onnettomuudessa on se, että niiden jälkeen taas tulee hävytön mainos, mutta mä tein kyseistä pätkästä Lessonin tonne mun YouTubeen. Voitte käydä katsoa, kuinka pitkä video siitäkin tuli, kun kerron kaiken siirronheidistä. Niin siinä on pieni tila siellä ulkona. Siinä on jo isoja kuusia, mutta sinne tavallaan kuusen alle voi vähän valua, niin se onneksi pelastaa, jos siitä lähtee kirjoittamaan siitä urasta, niin mitä mä sanoisin, 70-80% tilanteista. Pitää vaan ajaa se mieluummin silleen, että mieluummin sä lähet siitä leveäksi, kun sä spinnaat siitä, koska sitten ei enää kyllä oikein, jos siitä lähtee spinnaan. Joo, ja sitten se on myös ihan lottoa, mitenpä se lähtee spinnaan ja miten sä saat sen haltuun. Tai saatko haltuun. Niin, jep. Mutta siinä on minun lista. Olkaa hyvät, mennään eteenpäin. Mä oon hetken hiljaa, kun mä käyn vessassa. Ei mitään. Sitten päästetään meidän ujohiljainen Pynski. Oho. Ääneen. Pynskin top 5. Tämä nyt on varmasti vähän erilainen top 5 siltä osin, miten tämä on muodostettu, koska niin kuin tuossa tuli Pynskin esittelyssä ilmi, 2019 ollut ensikosketus tai ainakin se niin kuin syttyminen RPR:ään ja sitten 2020 vuoden aikana tullut pääasiallisesti kaikki kilometrit, niin ei ole silleen tämmöisiä muistia kuin meillä, eikä ole niin paljon tuttuja pätkiä. Lähdetään kuuntelemaan, minkälaista listaa Pynski on tehnyt. Oottakaa hetki. Päti jännittää niin paljon, että tarvitsi ilolientä. Ei se mitään. Sami tuonne kommentoi, että Villellä on pakko olla aittalistalla, mutta se ei ollut kuulemassa, että nämä on sorapätkiä eikä lumipätkiä. Muutenhan se olisi ollut ykkösenä. mä oon ollut päätestaaja kuitenkin tässä pätkässä. Kaikki, mitä siinä on tapahtunut, on minun ansiota. Niin. Joo, tosiaan kuten Joonas pohjusti, niin ei ole hirveästi noista orkkispätkistä kokemusta kuin yksittäisistä kisoista ja niihin treenatessa. Joo, rehellinen ollakseen, oliko näissä kahdessa äsken luotellussa listassa, niin kolme pätkää, mitä en ole edes tiedostanut, että semmoisen olemassa. Että ainakin yksi varmuudella tämä, mikä oli Jannella. Kakkos vai kolmas siellä tai yli 20 kilometriä. En mä tiennyt koko pätkä olemassaolosta. Äsken tuossa nopeasti YouTubesta katoi ilman ääniä, että minkälainen perkelemoinen on ja ihan hirveä tähän se näytti. Mutta asiaan. Joo, ja heti vitos siellä oleva pätkä, niin tässähän kävi heti klassiset, eli nimesin viides parhaassa pätkäksi Loh Arni yhtä lailla. Kunnes mä tajusin, että kun mä kuuntelin teidän puhetta, että mä tykkään sitä toiseen suuntaan ajetusta. Eli se onkin Loh Arc 2, mistä mä tykkään. Eli ei ole erityisen tullut reenattua moiseen pätkään, mutta mä tykkään siitä tien luonteesta, miten se käyttäytyy. Ja joskus kun on hyvällä setupillakin liikenteessä, niin se tuntuu tosi hyvältä pätkältä, mutta ei ole kyllä vielä silleen tullut hinkattu, että osaisi hyödyntää siitä edes lähimaillakaan maksimia, mutta tykkään pätkästä. Ei oikeastaan hirveämmin lisättävää, ettei spekuloitte jo sen
pätkän toiseen suuntaan ajettuna jo aika täydellisesti, että nyt kaikki sammo svenska niin sanotusti. Ei ihan sammo svenska, koska sen kuitenkin, siinä on pitkä ylämäkiosuus toiseen suuntaan, joka on luonnollisesti toiseen suuntaan pitkä alamäkiosuus, ja tässä tapauksessa tähän kakkossuuntaan ajettuna alamäkiosuus, mikä on todella, todella paljon vaikeampi, kun tullaan tähän kakkossuuntaan. Siinä on nämä tiukat mutkat siellä tiheessä metässä, tavallaan ennen kuin toinen sektori saadaan päätökseen. Niin se on tähän suuntaan, se on todella paljon vaikeampi, mitä ensimmäiseen suuntaan. Se hirveästi ei ole itsellä tässä tarinaa, koska on tosiaan tultu siinä ykkösessä testattu aikana niin paljon, että ei ole sitten enää ihan hirveästi hoksittanut lähteä toiseen suuntaan ajeleen, mutta samaa tiehän se on, niin luonnollisesti tykkään kyllä itsekin tosi paljon profiilista, ja ehkä voisi olla, että saisi useammin käyttää myös tähän suuntaan. Siinä ei tavallaan ole mitään vikaa tähän suuntaan, niin aika usein siellä tiekirjoissa Lohard ykkössuuntaan, niin ehkä toivoisi, että olisi tähän suuntaan myös useammin. Mulla on melkein muutamakin tarina tästä. Se on niin kuin, kuten Joonas sanoi, niin se on niin kuin vähän vähemmän käytetty. Siellä on esimerkiksi se aiemmin mainittu kalliopaikka, niin siitä kun lähdetään toiseen suuntaan, niin tulee se hitaampi, tai se missä pudotetaan vauhti ihan nollaan, niin se on niin kuitenkin tosi yllättävä, vaikka sen tiedostaa, niin se tulee vähän yllättäen sen nopeamman osuen jälkeen. Ja sitten muistan, että Joonaskin liittyy tähän tarinaan jotenkin, olisiko ollut 2018 Jyskälä spesiaali, tykitettiin R5-sillä kilpaa, ja olisiko ollut 4 pätkää ajettu, ja taisin olla Joonasta 10 perässä 4 pätkän jälkeen. Sitten tulee Lockhart 2, että nyt palkutetaan sitten niin kovaa kuin lähtee. Ja ykkösplitti 3 sekunnin pohjat Joonakseen verrattuna oli siis aika hyvä alku, mutta sitten tulee se ykkösplitin jälkeen, niin noustaan siihen mäelle, missä on toiseen suuntaan hienoja hyppyjä, sitten siinä on semmoinen kiva oikea, ja sitten siinä on sisällä puita, niin eikö se siihen mennyt suoraan niihin sisäpuihin Hyundai R5, leikkasin liikaa ja se loppui siihen se ralli käytännössä kärkipaikalta siis, mutta joo. Legendaarinen vauhtimuro ja Jyskelä special. Kyllä. Tai muuten nähdä, minkälainen on tänä vuonna, jos tulee, kun on syksykisä. Juho Hännistä lainatakseni suoraan niihin vitun puihin. Niin. Mutta ehkä osa syynä oli se, että minä ajoin näppäimistöllä silloin. Että No, mahdollisesti. Mutta joo, ei siitä se enempää. Jatka vaan pynnynne ihmeessä. Joo. Tätä välikommentti tähän väliin vielä. Että se on todella hieno pätkä. Ja sitten hotläpättynä ihan eri pätkä kuitenkin kuin rallissa ajettuna, koska se maali on niin helvetin vaikea, että sinne pitää ottaa vauhtia pois. Totta, hyvä nosto. Siihen tolppaan kyllä jäät joku henkilöt. Oh. Jep. Siitä mä taas tykkään, että se on niin just enemmän IRL-rallin mukaista, kun pitää oikeasti miettiä myös maalin jälkeistä elämää. Ja ei voi vaan surutta singota sinne ihan täysin, niin kuin sain dirteissä voi. Tähän kakkossuuntaan ajettuna ihan niitä viimeisiä maalimutkia, niin siellä on tähän suuntaan yksi oikea, missä on myös semmoinen jonkinlainen tolppa sisällä, niin muistan yhden, mitä siihen on sattunut ihan kisatilanteessakin, oli kaikkien aikojen rallisarja, mikä kausi nyt olikaan, 18-19, en minä muista, niin Kim Eriksson, kuka sen paketoi autonsa siihen tolppaan ihan 200 metriä ennen maalia. Joo, siihen on jäänyt muutamat siihen tolppaan kyllä. Se on muuten niin aukea kutsuva se, mutta niin sitä haluaa leikata. Sitten siellä se yksi tolppa oli terve. Ja sä muistat sen tolpan sinne silleen, kun sä meet silleen. Oho. Niin sä muistat sen viimeistään, kun kolahtaa. Tai se vaan jos silleen, sä muistat sen ennen mutkaa ja sitten sä vaan tavallaan katot, kun tuo tapahtuu. Että sä vaan ajat sinne, sä tiedostat, että ei enää pitäisi tehdä, mutta silti sä vaan teet niin. Jep, se on niin kutsuva sen mutkan avoin tila sinne. Joo, ole hyvä Ville ja eteenpäin. Siellä 4. Virkamies Ruotsin siivittämänä kestä Buxtrofen. Ei pitää jo mennä sinne päin. Se oli hyvä. Haluulit, mun lausuminen oli huono. Paitsi hei, Ruotsissahan voidaan G-lausua myös siinä, niin ties vaikka niin, se alkaa siitä. Gesta Buxtrofen. No, ei siitä nyt. Tai siitä vähän enemmän, mutta ei siitä nimestä. Ei.
yllättävän vähän tullut ajettua oikeastaan moista pätkää. Muistaakseni ajoin viikko kaksi sitten Joonaksen kanssa sitä viime striimissä sitä, että kaksi vetoa per pätkä. Mm. Ja kuka voittaa, tai se joka ajaa nopeamman ajan, mistä kahdesta vedosta voittaa. Ja tämä pätkä oli siinä. Oli muutaman kerran ajanut sitä ennen, että jotenkin muisteli paikkoja, mutta sitten kun siinä VRC:llä pariin paikkaan semmoisen aivan yli yrkällä käänti niihin paikkoihin, niin tuntui, että tämä on helvetin komea pätkä. Niin sitten mä asiasta innostuin ja otin Hyundain R5 alle ja taisi olla samaisella viikolla Janne ajanut ton aiemmin mainitu Maximum Attack Mondayn vedon siinä ja ajanko mä sekunnin päähän toisella vedolla. Puolentoista sekunnin päähän toisella vedolla, että tykkään kyllä pätkästä, että siinä on jotenkin semmoinen hyvä luonne. Ja vähän semmoinen suomimainen pätkä, vaikka siinä on semmoinen tietynlainen ruotsalainen efekti. Ja Aleksen kommenttiin, että Skotsby ja Dylanda on paljon parempia. Mä mietin itse asiassa molempia pätkiä, että mä laittaisin listauksen. Tämä on ihan rehellinen lapsen tehty 5 minuutissa tämä listaus. Vähän tuli töissä, meni pitkäksi. Mutta se, miksi mä lopulta päädyin tähän pätkään, on tosiaan se, että ne mutkat vähän haastaa enemmän ja siinä on enemmän semmoinen ajamisen luonne ja rytmi. Sitten kuitenkin on tietynlainen haaste siinä ajamisesta. Sen takia päädyin moiseen valintaan. Ihan niin kuin kaikki muutkin, ne ei ole tässä oikeaa tai väärää tapaa valita pätkää. Jästä plus Trofenistakin puhuttiin jo jonkun verran, niin ei varmaan tästä ole hirveästi muuta siihen lisättävää, mutta sitten. Sijalla kolme. Oliko Sami, joka tästä chatissa äsken mainitsi? Tätä on kaipaa. Samoin myös kun tämän tekijän pätkiä on kyselty, että missä on. Roni kyseli, että... Ja niin nyt on maton kravele. Korjaan ei ollut tämän pätkän tekijän pätkiä, mitä kaipailtiin, mutta kuitenkin. Roni siellä kyseli, että eikö Ouni olemassaoloa huomioida, niin kyllä, nyt se huomioidaan. Eli sijalla kolme, Ounin pohja, 33 jotain kilsaa, olisiko pitkä tässä RPR:ssä. Ja tässä on semmoinen hauska historia tosiaan, ehkä yleisimmin meikäläisestä kerrottu tarina sitten Latvian ulosajon ohella, että katoin just äsken rollimapsista, niin 29,87 kilsaa lähdöstä. On semmoinen eräs oikein pikkutiellä kokariston risteyksen jälkeen. Niin minä olen 19 vuoden näistä rallissa heittänyt Skodan nupulleen yleisessä mutkassa. Oliko kyseiset kilometrit sen vuoden Ouninpohjan lähdöstä vai RPR-version Ouninpohjan lähdöstä? Mä etsin Irli-version, mikä täsmää RPR. No niin, eli jos joku haluaa mennä RPR:ssä mittaamaan ja tekemään Ville Pynnönen simulaation, niin Fabia Alles ja vanhempi ei Evo. Ja siellä sitten... 30 kilsen kohdalla niin heitä auton mutulla ja olen voittaja. Näin. Tämä on Ville Pynnönen simulaattori. Joo, ja no, totta kai siinä on tämmöinen niin kuin tarina taustalla, minkä takia aikanaan kun tämä tuli tuohon Unkari-tukiin, niin tuli paljon reenattua pätkää. Myös sen takia, että siinä oli semmoinen hyvä ihmiskoe, että on tullut reenattua aika paljon noita irvipätkiä, sille että tullut siviiliautolla ajettua Ounin pohja yksi niistä. Ja sitten kun on tullut ajettu ison tien osuutta ennen Ounia, se no, 18-19 vuonna on ollut eri kokoiset pituudet. Sanotaan, että semmoinen vajaa 10 kilsaa molempina vuosina, mitä on ajanut näistä rallissa. Niin se ison tien osuus sitten Kakariston risteyksestä aina siihen Liisan mutkan risteykseen asti, sitä pikkutietä. Ja sitten se kääntyy Irlissä sinne Hassiin päin. Mutta anyway, tullut aikana reenattua sitä pätkää ja sitten lähti niin kuin sen perusteella ajamaan RPR:stä. Ja se tuntuu ihan huimalta, että tunnistaa niin kuin ulkomuistista, että joo, tämä on tämä mutka. Ja
sitten sitä tulikin hotläpättöä yhtäkkiä 4 päivää putkeen. Mulla oli kanssa tämä, mä oon testannut paljon siinä Auni ekalla sektorilla, niin jostain syystä mä sitten joskus menin katsoa onboardia Ounin pohjasta. Niin jos se, kun mä katsoin onboardia sen jälkeen, kun mä olin RPR:ssä ajanut sitä joku, no, 10 tunteja, niin minkälainen fiilis siitä tuli, että mä oon oppinut tämän tien ulkoa käyttämällä RPR:ää. Niin kuin kaikki oli niin jotenkin tuttua, ja mulla on yhä tekemättä, mä tavallaan varjelin ja säästin sitä ns. Hyvän hetkeen, että milloin mä menen siinä eka kertaa autolla ajamaan sen läpi. Mä odotan, että siitä tulee tosi siisti olo, että kuin niin kuin taas semmonen merkki RPR:n realistisuudesta, ja sitten miltä se tuntuu ajassa, kun sä osaat sen ulkoa. En mä kuitenkaan siviiliautolla ajanut sen kuin ehkä joku, no 10 kertaa. Enkä ole moneen vuoteen käynyt siellä ajamassa, niin mä ootan mielenkiinnolla, että miltä se sitten tuntuu, kun sitä RPR:ssä ajanut. Ja kyseisestä pätkästähän on tulossa ilmeisesti päivityskin jossain vaiheessa. Niin on kyllä tosi kiva nähdä sitten, että miltä se näyttää sen päivityksen jälkeen. Sähän me varmaan hinkkaa siviiliauton se tuppia siihen ekalle sektorille. ei ole hirveästi... Mielestäni talon hyttyyn nostava. Siviiliautossa voi laittaa traction controlli on off ja sitten tuo tota, niin, niin sporttimuri tai ei. Siinä on setupit, mitä mä voin... Rengaspainiita totta kai. Kolme asiaa. Ja sitten Oudin pohjasta myös mainittava, että toisin kuin eräs ajovalmentaja, niin Kristian Suulper, minä olen päässyt sen maaliin RPR:ssä useaan otteeseen. Hyvällä ajallakin vielä, ainakin silloin alkuaikoina. Joo, se oli R5:llä ihan hyvä aika. Sitten mä ajoin VRC:llä nopeamman ajan luonnollisesti, ja nyt se R5-aika on jossain bitti-avaruudessa, eikä minulla ole mitään muistikuvaa, mikä se on. Mutta muistaakseni oli ihan ok aika, kunnes Patrick käynnistää peliin ja ajaa 5 vetoa, ja hän minuutin nopeampi. Mutta tykkään kuitenkin pätkästä, vaikka hotläpä tässä aika periaatteessa oleva pätkä. Että varsinkin kun nyt huomaa, että siellä mennään tosi kovaa kärjessä. Jos mä nyt rupesin pyrkiä, että mä ajan samaa vauhtia niiden kanssa, niin jokainen mutka ratkaisee, ja kun sitä tehdään 34 kilsaa, niin sitä viimeistä sektoria nähdään todella harvoin. Ja sitten kun sä pääsit siellä kokariston risteykseen, sitten se alkaa jännittää jo niin paljon, että ei sitä viimeistä sektorista enää yhtään. Jos sä oot ajanut hyvin siihen vikaan sektoriin asti, sä haluat sen hyvän ajamisen pankkiin, ja sitten sinne vikaan sektoriin jää aikaa, jonka sitten joku käy ajamassa pois ja menee sun eteen, ja on se. Mutta joka tapauksessa, siis kuinka legendaarinen pätkä Ounin pohja on, niin on todella, todella hienoa, että se on myös RPR:ssä koko komeudessaan pitkässä mitassa. Ja tosiaan se vielä, että jos päivitystä pukkaa, tiedä sitten mitä kaikkea se sisältääkään, se käy varmasti sitten aikanaan ajankohtaisessa modessa läpi, niin se on kyllä... Silloin saataisiin se Volvo-hyppykin kohilleen, kun nykyään se ei ole niin kuin hyppyä edes oikeastaan. No esimerkiksi, siis joo, onhan siinä niin kuin korkeuseroja... Korkeuseroja tota, niin on silleen, mitkä on eriäviä selkeästi Irliin verrattuna, ja kaikennäköistä sanoisiko, että pientä fiksattavaa, jos haluaa siitä niin kuin täydellisen Irlissä, mutta jo, niin kuin, jo siinä, mitä se on nytten, niin se on todella, todella hieno asia, että se on RPR:ssä. Joo, ja sitten hyvä niin kuin vertauskuva on Dirttiin. Dirtissähän se on se Suomen koko ralli, niin sehän on Ounin pohja pätkästy 2 osaan, ja sitten ne 2 osaa on pätkästy 2 osaan, ja kaikki 2 suuntaan, niin. Irlis, tuossa Dirtissä mallinnettu pikkutie, niin... Sehän on niin kuin isontien levyys. Se on isontien levyys, ja siinä hypitään tämän 60 metrin loikkeen. Se meikällä se runkipaikkaan tullaan 5-vaihtajalla kaasupohjassa, ja minä rungin siitä ehkä 80 vauhdista ulos. Että sillä on niin kuin realistisuuden kannalta mitään merkitystä. Ja varsinkin just se pikkutie, niin se on yllättävän lähellä realistista versiota. Tuossa RPR:ssä isossa tiessä ehkä jokunen paikka ei ole ihan siellä päinkään, mutta se luonne kyllä koko ajan tulee ilmi, että tämä on Ounin pohja. Samaa mieltä siitä pikkutiestä, just kun katsoi noita onboardeja sitten VRC:stä, niin kaikkein parhaiten RPR:ssä oppinut ulkoa nimenomaan sen pikkutien, ja se mätsää niin hyvin. Ja vielä Ounin pohjassa näin oppitieto, että silloin äsken mainitussa SRM:ssä, mitä Joonas ajoi ja minä kartturoin, niin... No niin.
Niin. Takaristoristuksen jälkeinen Bertellin mutka toiseen suuntaan tosin siinä ulosajossa, mutta kuitenkin nyt tähän niin sanottuun alkuperäiseen suuntaan. Niin... Taisi joku nimeltä mainitsematon kartturi Pynnönä sanoo kännipäissään Joonaselle, että kyllä se siihen kovempaa menee, vaan Joonas on tottelilla. Täräytti sen sitten ulos siinä. Kisan viimeinen pätkä, ja oliko se 330 kilsanen se eventti, ajettiin ilman nuoppia kyseinen, et siis silmällä tai ulkomuistilla. Niin. Toki kyllä, kuten Sami nyt muistuttaa, niin Joonas kyllä leikki on hengellä kyllä jokaisesta risteyksestä siinä Oonista, mutta sinänsä se ulos ajoi jo kyllä kutsuja kyllä koko ajan. Mutta joo, itsellekin sinällään, no tietysti online-hommissa varsinkin uusi tuttavuus koko Ounin pohja, mutta on sinne jo ehtinyt muistoja tulla. Samoin tuossa FRC:ssä, kun ajettiin toiseen suuntaan pikkutiellä, menetin takasiiven samassa mutkassa, minkä nuotista oltiin itse asiassa Teemu Sunisen kanssa keskustellut vähän ennen sitä kilpailua, niin tiesi sitten hämäskö se mua, että tuliko mulle ne keskustelut päähän vai mitä, niin menetin takasiiven siinä. Aika alkuvaiheessa sitten tultiin semmoinen 30 kilsaa Aunin pohjaa ilman takasiipeä Fabialla. Mutta olisiko sitten, on meinaa nyt taas aika paljon, niin Pyskin top 5 listan siellä 2. Joo, sija 2, sija 1, en oikein tiedä, että... Mikään olisi paremmuusjärjestys, mutta mennään nyt tällä. Kakkosella Sarvana. Oikeastaan sen takia tykkään pätkästä, että mä ajan hyvää ajan siihen. Se on hyvä perustelu. Ei kyllä se ole oikeasti hyvä pätkä siinä, kun saa hyvän luoton päälle. Niin. Mun mielestä niin kun nämä suomalaiset B2B-pätkät, mitä on tehty, niin ne on niin kun silleen aidon olosia, että siinä on se rytmi, mihin pitää päästä ja mihin niin kuin Irnissäkin pitää päästä, niin jostain syystä siitä Sarvanasta on vaan tykännyt. Mieli sanoa, että Sarvana on toiseksi itselleni ehkä vähän kuin tämmöinen niin kuin PTP-pätkien Sirdonheadi. Siinä on aika paljon samaa jollain tapaa, miten mä näen sen pätken. Se on koko ajan sellaista aika tasalevystä, leveätä tietä. On pari nypyylitystä, sitten siellä löytyy se risteys. Sitten kuitenkin pääasiassa tosi vauhikasta ja sellaista, mistä niinku oikeasti nauttii ja saa hyvää fiilistä. Joo, ja mun mielestä siellä on pari tosi makeata mutkaa. Yksi on siihen Alamäki-Vasuriin tuleva mutkayhdistelmä. Siinä menee aina leveäksi, koska kollit mahdollista voi mennä leveäksi. Sitten se ottaa Vasurista ehkä selviä, että sitten on semmoinen nypyyli tiukka oikea. Niin tässä aiemmin mainitussa Skapassa Joonaksen kanssa niin tuli kyllä ulosajan jälkeen vedettyä sitä loppupätkä niin järkyttävällä riskillä, että siihen mutkaan tuli ehkä että yksi parhaimmista RPR-mutkasuorituksista koskaan. Et, tämä niin se liinamies mutka. Niin kuin täydestä kaadusta yli sen mutkan. Että se on tosi hieno se mutka. Mä tykkään myös siitä, niin tuleeko siinä nyt ykkösplitti sitten täyteen? Muista, miten splitsillä joo, siinä talonpihassa tulee se vase oikein, niin sen kun saa osumaan, siihen saa niin paljon kyytiä kanssa. Vähän niin kuin se, mistä puhuttiin Lohardissa, se yksi oikein, missä voi käyttää ojaa. Toikaan sitten, sä ajat sen eka kertaa, teet nuottia ja siinä ajattelet, että okei, tää menee varmaan tälleen ja tolleen. Sitten kun sä alat hotläppää sitä, niin se menee aivan törkeen kovaa. Jos ne saa yhdellä mutkalla tehtyä, niin se niin, menee tosi kovaa. Nimenomaan, mutta se on todella vaikea tehdä silleen, että se menee törkeen kovaa. Kyllä. On kyllä. Haastava, mutta todella palkitseva paikka ajaa. Siinä on aika haastava spotti se, kun tullaan vähän ennen kuin tullaan siihen, onko se nyt joku lampi siinä, tullaan alamäkeen, sitten käännytään oikealle, tullaan siihen pellon laitaan. Se on jotenkin ollut tosi haastava, mutta itselle siinä on joku latoa tai joku vastaava, niin siitä, sinne vasuuriin kun taitetaan, jotenkin se on ollut itselle tosi haastava. Mä etsin tikkaa kyllä kanssa, varmaan siellä parhaimpien listauksessa olisi niin se tiukka vasuri. Joo, semmoinen melkein 90. Niin, just ennen sitä liinamies oikeeta ylinypy. Joo. Ne oli Sulbergilläkin vähän vaikeuksia, kun se striimaili Sarvana. Niin, hänellähän ei koskaan mene yhden pätkän hinkkaan.
ei. Se ei ikinä mene sen RPR-ajaminen siihen pätkähinkkaamiseen, että hän malttaa silleen niin kuin hyvin tutustua koko peliin laajalla kirjolla. Kyllä, varsinkin niin kuin semmoinen Oolla alkava pätkä, sitten semmoinen M-llä alkava pätkä, niin ne on niin kuin hyvin tuttuja hänelle. No, tuttuja ja tuttuja, jos ne ei pääse kummankaan maaliin. Että... Se on paha, kun se toinen pätkä kestää sen 2 minuuttia, niin se vähän paha, jos sitäkään ei pääse. Asiaan. Mutta se hinkkasi aika kauan sinne striimistä sarvanaan, että ei päästy kuin 5 sekunnin päähän meidän. Totta, siinä tuli kyllä hyvin esille tämä jo asiaan liittyvä asia, eli sinun aikasi sarvanassa Hyundai i20R5, niin on kyllä ja kova veto. Patri toivottavasti ei ole paikalla, ei näytä olevan paikalla. Sillä jo patterissa hiljaisuus vai missä ikinä onkaan. Toivottavasti ei näy koko sarvanaa ajaamaan, se on vielä hyvä aika. On se, mutta kyllä siihen saa yrittää. No, mä en tiedä. Minä voin kymmenen sanoa ihan rehellisesti. Siis se on eri asia, kenen kukin saa murrosta siitä oman mielipiteensä, onko minä minkälainen mittari vai en, mutta ihan oikeasti se on mun mielestä todella, todella kova aika. Pynskin sarvana, mikä se on, 3.06, kun se nyt oli. Ihan hetki pieni. Oli 3.061. Käykää yrittää. Maalattuna seinään kotona tai jotain, on niin kuva saavutus. Ihan pikku hetki, mukavasti klikkailee siellä jotain. Jep. Olisiko sitten, oliko Jannella jotain sanottavaa vielä sarvanan erikoiskokeesta? No, ei oikein, en ole ihan hirveästi kerännyt sitä ajamaan itse. Niin paha lähtee mollaamaan, kun ei tiedä, onko mitään totuuspohjaa. Niin peitän chatti iloisena tällä kertaa. No niin, sitten ei muuta kuin Pynskiltä viimeistä pöytää. Joo, tämän valitsin oikeastaan siksi, että mun mielestä tämä pätkä on tehty todella hyvin. Siinä on se rytmin muutos, mistä äsken just pohdittiin, että onko lyhkäisessä pätkässä hyvä olla niinkin monta rytmin muutosta. Mun mielestä tässä pätkässä toimii tosi hyvin, eli tie, jätetään vielä pikkusen vellomaan tämä, että mikähän pätkä on kyseessä. Ehkä chatista joku aavistaa tämän, mutta alkaa isolla tiellä semmoista kääntyvää, mutta tosi kovaa vauhtista, pikku sisäänpäin kallistukset pystyy ajaa yllättävän kovaa. Sitten käännytään ensimmäisen kerran pikkutielle, semmoisen suht haastavan oikean jälkeen, että siihen saa sen siihen vasempaan risteykseen hyvän lähestymisen. Pikkutiessä muutama aika tekninen paikka ja hyvä saada hyvät linjat. Sitten parin kilsen päästä palataan takaisin isolle tielle. Pikkusen menee aika haastavammaksi iso tie. Siinä kohdalla muutama tosi terävä nyppy, ei voi ihan vetää nostamatta. Ja sitten siellä on yksi semmoinen aika kirjaava oikee, missä on orkkisnuotit ihan päin helvettiä, niin siitä on runnittu aivan saatana monta kertaa, jonka jälkeen mennään viimeisen kerran pikkutielle. Ja tässä vaiheessa voinkin sanoa, että chatissa epäilys Vesalasta on nyt täysin pielessä, koska mennään toistamiseen. Ehkä myös tuohon hyppyyn sitoamiseen. Karis kaikki Vesala. Hyppyyn sitoamiseen Karis kaikki Vesala epäilyt. No sekin on totta, täydet, että mennään toistamiseen pikkutielle. Siihen viimeistään. Ja no, Vesalasta voi nopeasti sanoa, että mun mielestä on tosi estetetty pätkä, mutta itse pätkänä se ei ole silleen ainutlaatuinen. Ihan jopa irdissä. Se on vaan vähän semmoinen Shapeshow-tyyppinen pätkä. Mutta se on tosi hienosti tehty Estolta. Ja aasinsiltana, eikö tämäkin olisiko tehtyä pätkä, mitä mä tästä huon tiedän selittää. Niin, kyseessä on siis Tavulompi. Jo kerran mainittu, vai oli, ei Jannella tämä ei ollut. Ei hei, sillä näin hyviä pätkiä. Näin 5 minuutissa tehdään näin hyvät pätkät. Joo, siitä tulikin Savulammesta aika paljon silloin Ontsan kanssa puhuttua. Mä en tiedä, onko siitä hirveästi lisättävä. Siinä on, olisiko pätkän toiseksi viimeinen mutka, siinä on semmoinen vasuri, niin siitä kun leikkaa tarpeeksi sisältä, niin rupeaa jäähytin huohottaa. Niin se nyt saa ohjaavat siimattakaan. Niin, just se. Ja siis jo se ennen sitä, kun käännytään ensimmäiselle pikkutielle, ja sitä ennen tulee se vaikea oikee, ja sitä vaikeita oikeita ennen on puottava vasen, niin sama se puottava vasen, jossa siinä leikkaat ajat sisälinjalta ja puotat silleen sinne notkon pohjalla, että sun sisärenkaat on ojassa, niin saa kyllä auton rikki just jäähyttimiä ja savuja
konepeli alta nousemaan. Savulampi. Niin, totta, jostain se nimi sillekin on tullut. Pönskillähän on etu tällä pätkällä, kun se on ajanut 3 kilsaa tuota pätkää Irlissä, vaikka se ei tiennyt siitä ennen. Chatiltä tuli hyvä maininta, juomapullo, ei siitä se enempää, mutta ne tietää, ketkä tietää, ja se on kyllä toteutuu tuolla pätkällä aika täydellisesti. Pitäisikö mun nyt tietää jotain? Ei. Mä voin kertoa sulle chatin jälkeen, kyllä säkin tämän jutun tiedät, ei kun tämän podcastin jälkeen. Mutta joo. Ehkä se oli siinä Pynskin lista osalta. No, viisi pätkää pyydettiin, viisi sanoin, että voihan mä tästä lähteä tykittämään. Vaikka ei, kyllä me nyt ei tykitetä yhtään enempää, koska tähän taas jostain syystä aika rientää, niin sitten on jäljellä vielä mun lista, ja mä yritän mennä tämän tästä aika nopeasti, koska aika. Ja mä en osannut laittaa näitä järjestykseen, koska mä mietin, että millä tapaa mä laittaisin ne järjestykseen. Laitaanko mä ne niin kuin yleisesti paras ikinä vai jotenkin paras ajettavuudelta. Mun oli tosi vaikea niin kuin verrata näitä pätkiä keskenään. Niin nämä nyt tulee täältä ihan satunnaisessa järjestyksessä, mutta kyllä mä aloitan tavallaan sillä ainoalla, minkä mä tiesin, että tämä on mulle ykkönen. Ihan ehdottomasti, jos kysytään paras pätkä RPR:ssä, niin tämä on yksinkertaisesti legenda, ja siis pätkä, jonka mä muistan ensimmäisenä, mitä mä oon RPR:ää ajanut, ja myös ensimmäinen pätkä, missä mä muistan tehneeni itselleni niin kovin rakkaita säätöjä ja testailuasioita. Ja se on yhä todella kovassa käytössä testitienä. Ja mä katson siellä myös tosi paljon videoita, replay-videoita, että miten auto käyttäytyy. Osittain sen takia, että mä oon tehnyt sitä sille niin pitkään, niin mulla on tavallaan hyvä semmoinen referenssi. Ja on tämä myös tosi usein rallien tiekirjassa. En mä tiedä. Ja siis tien luonne, minkälaisia paikkoja siellä ajaa, minkä hyvän fiiliksen sä saat tästä pätkästä. Kaikki nämä yhdessä vaikutti siihen, että Sirron Head on mun mielestä paras RPR:n yhdettömästi paras suora pätkä. Se on ollut täällä jo, oliko kenen listassa on Jannen listassa ollut. Ja sekin on tullut tässä puhuttua ja läpi aika hyvin. Ja onko jollain jotain lisättävää vielä Sirron Headiin? No kyllä mun pitää Jannea kehua, kun se teki siihen meidän joku Bank 1000 Fakes rallin hienot tekstuurit sille pätkälle, niin onhan ne nyt niinku ihan parha. No, hirmu kiva olisi ottaa kunnia tästä näin, mutta rehellisyyden nimissä sanotaan se, että pohjana käytettiin Brno Racingin enkkupätkistä Suomen pätkät tekstuurimodia, mihin mä teen vaan itse kyltit, että kunnia menee kyllä sinne tämän Jordan Headin osalta. Mutta hienot tekstuurit he on kyllä tehnyt, ei siitä mitään. Tulee paljon jotenkin siistimpi fiilis vielä Jordan Headin omasta mielestä siitä. Se on tommonen asia, mikä voi olla mahdollista vaan heille, ketkä ei ole pelannut RPR:ää tosi kauan. Mun mielestä ihan sama, mitä sä muutat Jordan Headistä, niin sit se ei ole enää Jordan Head. Se on semmosena kuin se on, niin se on parasta. Ja siis pystyn luettelemaan joka ikisen mutkan linjan jarrutuksen ja vaihteen tästä ulkoa, jos lähettäisiin menemään. Käykää tosiaan katsomaan siitä opetusvideo, jos haluatte katsoa. Tai oppia siis sitä ajamaan kovaa. Olisi hauska testata, jos kysyt vaihtaa se yhden pikselin Jordan Headistä, jos sun pitäisi sanoa, että mikä se on. No ehkä ihan niin tarkasti, mutta aika. Vähänkin vaikka jonkun esim. Sen hypyn kulmaa, mikä on se vasen oikea ja siitä oikeasta hyppää, niin sitä jos vähän korottaisi tai laskisi, niin ei tarvii montaa senttiä, niin huomaisi kyllä ihan varmasti. Eihän tekstuurit sitä muuta ollenkaan. Ei, mutta jos niin kuin jotain siitä pätkästä, niin ne pystyy suomaan, mutta tekstuureista jotain pieniä pikseleitä kyllä ei pysty suomaan. Sitten, nyt lähtee sitten ihan satunnaisessa järjestyksessä. Seuraavana pätkä, jonka profiilista mä tykkään todella paljon. Tämä on vähän kaksiosainen pätkä, tai periaatteessa jopa kolmeosainen. Sieltämättä kuitenkaan ainuttakaan risteystä. Varsinkin sen alkuosan profiili, se on todella nautittava. Ja kun setti toimii ja nuotti on kunnossa tai osaa sen tien ulkoa, niin lähtee siellä hyökkäämään. Niin se on ehkä paras
ehkä parhaimman fiiliksen ja nautinnon pystyy antaa, mitä RPR:n pätkistä tiin. Se ei ole mahdottoman leveä, mutta tien reunoilla on kuitenkin tilaa sekä sisällä että ulkona, niin voi harrastaa mulle kovin rakasta linjan hakemista ja saa olla luova ja ajaa siten, miten tykkää. Ja voisi sanoa jopa, että autolla tanssimista pystyy harrastamaan sen pätkän alkuosuuksilla, jossa mennään enempi pellolla ennen kuin sitten sukelletaan metsän siimeksiin. Ja ollut myös tosi usein pätkä, missä mä pystyn vähän niistään muita. Ja pätkähän on Japanin Sipirkakim, eli kuten Sirdonheit, niin myös Sipirkakim on orkkispätkä, eli RPR:n alkuperäinen pätkä. Tässä huomaa hyvin, jos vertailee nyt ainakin näitä mun kahta ensimmäistä pätkää Pynskin pätkiä, että toinen on ajanut RPR:ää 10 vuotta ja toinen 2 vuotta. Tämä oli pätkiä, josta mäkään en vielä pari vuotta sitten tiennyt mitään. Tuntuu, että mulla on tällaisia, jotka on ollut RPR:ssä vuodesta 2004. No ehkä sä et tiedä, kun ei nuo ollut edes vielä 2 vuotta valtaosa RPR:ssä. Niin, mutta se huomaa hyvin näistä meidän listasta. Tavallaan nää ei edes... Tai niin, sulla ei ole ollut voinut tulla esim. Just Sirdonheidistäkään sellaista legendaa, mitä se monelle on. No just kun sä... Sun ajamistakin on katsonut siitä pätkästä, niin se on niin loppuun asti hiottu, että jotenkin ei niin kuin huvitaisi lähteä enää hakemaan sitä samaa hinkkausta siitä. Että ennemmin katsoa jonkun uuden pätkän ja sitten vaan yrittää oppia mahdollisimman nopeasti siihen. Toi on siis. Se on. Kyllä mä sanoisin, että jos pitäisi sanoa pätkä, jolta saa parhaimmin niin kuin ihan... Mä tiedän semmoisen tanssivisfiiliksen, kun autolla tanssii ja pystyy semmoisella soljuvalla ja flowta. Ehkä se flow on se oikea sana. Kyllä se Sipirkakim on. Sipirkakimin alkuosa. Sitten siellä mennään lopussa metsään. Se vähän kuolee se flow. Siellä tulee enempi semmoisia ahtaita mutkia, ei ole enää sitä tilaa. Ja niihin pitää vähän katsoa, mihin ajaa. Itse yksi tosi vaikea semmoinen oikea ylinypyn. Ei saa leikata yhtään ja loppu tullaan sitten alamäkeen, mutta se on enempi niin kuin on-off, että on suoraan ja sitten on lähes 90 mutkia. Mutta se alkuosa on varsinkin todella hieno. Aliarvostettu pätkä mun mielestä. Siis niin kuin ei tuu sillä niin kuin esiin kovin monesti. Ei tuu ja niin siis monihan ei tykkää noista Japanin pätkistä ollenkaan, kun on niin liukkaita. Ja luulen, että sen takia ne on myös aika vähän käytettyjä rallien tiekirjoissa. Siinä on just mitä sä mainit, että on niin kuin siinä on sitä korkeusvaihtelua ja mutkat on niin kuin kamperilla. Mulla on niin kuin itselle jäänyt henkilökohtaisesti mieleen, siinä on, mennään siinä semmoisella peltomaisella osuudella, tulee semmoinen niin kuin, onko se nypy yli oikea sitten, mikä tulee. Siellä on semmoisia muutama semmoinen tosi siisti paikka ja niin kuin mennään niin kuin kohtuu kovaa niihin. Joo, mutkia. Vauhtia on. Ja on tietysti sitten niitä linjahakumahdollisuuksiakin, kuten yksi MJ-nimikirjaimet omistava henkilö, niin hän tykkää varmaan siitä. Joo, kyllä siis se on semmoinen pätkä, missä pitää myös rallin järjestäjän olla hereillä, että katsoo sieltä törkeydet kuntoon. Mutta yksi, mikä tuli tuosta Onsemanista, mä nyppy oikeasta mieleen, niin ehkä parhaita paikkoja ikinä RPR:ssä. Yksi ehdottomasti suosikin paikka ainakin on tämmöinen, ollaan siellä pelto-osuuden lopussa, lähempänä jostain metsää, niin tulee pitkä vasen, se on varmaan jokaisen nuotila vasen täys, tai sitten vasen helppo tai vasen 5, mutta se kuitenkin tosi nopea vasee, jonka jälkeen on ihan takana peltoa, et näe yhtään mitään, ei ole mitään kiitopistettä, ja sen vasemman jälkeen on heti aika tiukka, mutta lyhyt oikea yli hypyn, mistä voi leikata, niin kesken sen pitkän vasurin, joka tulee ihan lappulastiassa, ja siinä on vauhti jo, mennään kutosella mun mielestä, niin kesken sen mutkan, sä vaan aivan sokeana käännät jonnekin sinne puskaan, koska sä voit leikata. Sitten sä liusut poikittain yli sen nypyn ja laskeudut sinne pellon laitaan. Se on todella siisti saada kohilleen. Ja siinä just kun sinne se pieni leikkausvara, niin sä voit kääntää sinne tavallaan turvallisesti liian aikaisen, niin ei tarvitse pelätä, että siinä rallissakaan mokaa, vaan sen paikan pystyy ajan täysin ja nautiskelle myös rallissa. Vaan no, kääntää riittävän ajan. Se on niinku semmoinen pätkä, että siellä niinku, sitä lopun mettäasuutta lukuun ottamatta, niin harvoin tulee semmoisia niinku virheitä tai semmoisia, niinku, että siellä ei ole sitä riskiä niinku siihen ulosajoon välttämättä. Se siellä on niinku yksi niin silta, mutta siihenkin Joo. siltaan
tähän suuntaan, kun ajetaan ykkössuuntaan, niin jos yhtään nuottia kuuntelee, niin vauhti on kyllä pois. Et sit muuten ei ole juuri oikein mitään mihin osua. Pari siellä vähän sellaista mutkaa, mihin pitää kääntää aika aikaiseen sisään, mutta ei saa kuitenkaan leikata. Ja sitten kun sä käännät sinne, sä et kuitenkaan näe sinne apeksiin, missä on puu, mutta muuten se on aika niinku turvallinen pätkä tällä. Kyllä, sitten jos puhutaan toiseen suuntaan, niin sitten se luonne muuttuu niinku ihan täysin, ainakin omasta mielestä. Että on, ja se, siihen ei saa sitä hyvää fiilistä, kun se alkaa sieltä toisesta siellä, suunnasta. Siellä on tosi vaikeita pätkiä, tai se kun tullaan mettä osuutta alamäkeen sitten, se on niinku tosi hankalaa siihen suuntaan, mutta hyvä veto, siis niinku semmoinen, mitä ei monelle välttämättä tulisi mieleen. Mä oon tämmöisen RPR-veteraanin nostin, josta päästäänkin kyllä ihan rikkinäisellä surkealla sillalla sitten seuraavaa, eli Savulampeen. Tämä oli kyllä. Savulampi nyt on ollut. Tämä nyt oli neljä äijää teki lista ja oliko kolmella Savulampi, että ei se nyt niinku ihan tyhjästä yhteistä tänne. Ei ole hirveästi lisättävää. Siis yksi, mistä mä tykkään kanssa tossa, että siinä on se isotie plus pikkutiet, niin se on realismia nykypäivästä, kun pitää ajattaa näitä ketunpolkuja, ettei FIA ala itkeen keskinopeuksista. Se on realistinen pätkä siinäkin mielessä. Ja se on loistava testipätkä, siis PTP-pätkän seteille, koska siinä tulee, mitä mä nyt sanoisin, 3 minuuttia ajettua isotie monipuolisesti hyppyneen kaikkineen, sekä pikkutie monipuolisesti hyppyneen kaikkineen. Niin sä saat 3 minuutin ajoilla testattua periaatteessa kaiken, mitä tommonen niin kuin smooth gravel PTP-pätkä voi sulle tarjota. Ja ei ole mitään bugeja tai tämmöisiä oikeastaan vastaan, mikä liittyisi vaan ja ainoastaan siihen pätkään. Että olisi tavallaan siinä pätkässä itsessään vikana. Ei ole moitittavaa, ja siis se iso tie on todella siisti. Varsinkin ennen sitä risteystä oleva ison tien osuus, niin mä tykkään todella paljon. Ei siinä loppujen lopuksi ihan hirveästi mutkia ole, mutta ne vähätkin mutkat, mitä on, niin siinä saa just sitä edellä mainittua linjan hakemista harrastaa kyllä ihan niin kuin olan takaa. Pystyy vähän leikkaamaan. Mun pitää käydä kuvaamassa se pätkä. Ehdottomasti. Niin, saa nähdä sitten. Se on oikeasti, mä voin kertoa, että se on oikeasti aika. Mäkin pystyn, niin kuin, mä oon sitä pätkää ehkä 10 kertaa siviiliautolla kyydissä istunut tai itse ajanut, niin mä pystyn tunnistamaan sieltä ne spotit, että missä niin kuin ollaan. Mistä pätkässä se on Irlannissa ollut se osuus? Mä voin tästä kaivaa. Itäralli 2020 ja EK3, olisiko jostain 5,5 kilsan jälkeen mennä. Käännytään sille tieosuudelle. Mun pitää tehdä semmoinen video, missä sä ajat samaa vauhtia RPR:ssä sen pätkän läpi, mitä sä jät Irlissä ja pistät ne rinnakkain. Teet semmoisen vertailu. Sitten pitää ottaa joku hidas auto, kun ei ehkä viitit noita liikennesääntöjä sen suuremmin rikko. Mutta videon pointti, jos vertailla pätkiä ei aja kovaa. Sitten, no se ei tietysti. Niin jos oli tuo helvetin pitkä pätkä. No juuri se. Se oli kyllä kova vauhtinen tie. Mä en hävinnyt kuin 2 sekkaa kilossa sillä pitkällä. Kevyesti. Neljäntenä listalla. Tää oli tosi vaikea, että jos olisi pitänyt laittaa oikeasti nää jokin järjestykset, että mihin mä tämän laittaisin, koska tää näyttää surkealta, mutta tässä on aivan mahtava profiili taas kerran. En mä tiedä, kuulostaako enää mitään, kun mä nyt korostin tuossa paria muutakin jo, mutta tää on silti erilainen. Tää on vähän kääntyilevämpi, tää on paljon teknisempi, mitä vaikka Sirdonheadi on, saati Savulamme isotie. Mut silti tää on kovavauhtinen. Ja tässä on tosi mukavia. Mä lähtökohtaisesti on itse lyhyiden mutkien mies, mutta tässä on pitempiä mutkia myös joitain, mutta nämä on monessa pieni pluskamper ja ne on 2-osaisia, niin sä voit paiskata siihen eka osaa, liusua tavallaan sen 2-osaisen mutkan suoraosuuden, jolloin se auto imee suoraan sen jälkimmäisen osa apeksi ja sä pääset sitten suoralla autolla ulos. Maistuu todella hyvältä. Ja sitten on paljon nopeita mutkia, joissa saa miettiä ja hakea linjaa ja vaikka niiden mutkien välillä on pieni väli, ei ole ihan sellaista niin kuin mutkatykitystä, niin kuin vaikka hyppyjulma, niin on niin nopea vauhti se, että sun on pakko miettiä, että pidät se sisällä tämän mutkaan, jotta sä saat hyvän linjan seuraavaa ja kaikkea. Niin
mulle mielestä hommaa pari ylitystä, pari hyppyä, pari rytkyä oikein. Ja se oli varmaan 2019, veikkaisin, kun mä testasin täällä VRC:tä varten. Ja siitä se mun rakkaus oikeastaan syntyi tähän. Ja on ehdottomasti semmoinen pätkä, missä pystyy tekemään isoja eroja, koska täällä ei niin sanotusti näe mutkien läpi. Pitää luottaa nuottiin ja pitää mielellään osata ulkoa tai ainakin tietää, missä voi hyödyntää leikkauksia, koska pikkuleikkauksilla voittaa täällä tosi paljon aikaa. Ja on myös sellainen pätkä, missä mä itse olen onnistunut tekemään monesti, en aina, mutta monesti, aika hyvin eroa. Ja tossa jossain tuli esiin se, että joku pätkä on hyvä, kun se tarjoaa monipuolisesti niin kuin vaihtelua. Sulla on isoa tietä, pikkutietä. Vähän niin kuin vaikka savulampi, mitä mä sanoin itsekin tuossa. Mutta tää on jotenkin sellainen pätkä, että en mä kaipaa tähän mitään vaihtelua. Tää vaan saisi jatkuu, varsin pätkän alkuosa. Loppu on vähän liian tekninen mummaku, mutta alkuosa. Tää vaan saisi jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Tää ei kaipaa vaihtelua. Eli kyseessä on joukkovaara 2. Alkuperäis pätkästä taas herra Mato 22 kääntämä pätkä, eli alkuperäinen pätkä RPR:ssä on ollut sikakama vai sikakämä, miten se siinä sanotaan, eli sikakama, eli ja se on taas käännetty tai jotenkin imitoitu, matkittu Arctic Lapland rallin pätkästä, sikakämästä. Ja niin, siinä tuli oikeastaan kaikki kerrottua lyhykäisyydessään kyseistä erikoiskuvista, ja olen testannut ekalla sektorilla todella paljon. Siis, jos aikanaan tuli Lohaarissa testattua paljon, niin tämä on ollut nykyään semmoinen, että mä luulen, että savulammesta on tulossa vähän samanlainen, mutta se niin kuin aika nopeasti tällä pätkällä pystyy vääntämään perussetapin kuntoon, ja sitten aika nopeasti myös pystyy sanoa tällä pätkällä, sanotaanko, että 3 ekaa mutkaa. Okei, 5 ekaa mutkaa. Jos mä en tykkää siitä setupista, tai että mikä siinä setupissa pielessä. Tää ei varmaan hirveitä rakkauden tunnustuksia herätä muilta, koska näyttää huonolta. Sama homma kuin Jannen mainitsemassa hyppyjulmassa, eli lumihanki on korvattu tiheellä monotulisella mäntymetsällä. Ja no, tässä se erona, että ajetaan melkein tasaisessa maastossa ja puissa ei ole niitä aukkoja samalla tavalla ees kuin siellä hyppyjulmassa, että siinä on niinku hyppyjulmassa jotakin korkeusvaihtelua. Käypä kahtomassa minun kanavalta Hotlap-video kyseisestä pätkästä ja laske monta kertaa lyö rajoittimille sen takia, kun auto käy ilmassa. Niin ei se ihan tasasta ole. Mutta joka tapauksessa hyvin monotonisen näköinen ja ruman näköinen pätkä, ja voisin kuvitella, että nuotitkin on mitä sattuu, ja taas kun et näe niiden mutkien läpi, kiitos sen monotonisen tien vieressä olevan mäntymetsän ihan tiessä olevan mäntymetsän, niin nuotit on todella tärkeitä. Siis täytyy sanoa kyllä, että tämä on etenkin nyt Old Rallissa, kun etsii uutta Seilantia, vedin tätä välikoppa-eskortilla, niin aloin taas ymmärtää niin kuin pikkasen enemmän, että minkä takia sä Joonas tykkää tästä pätkästä niin paljon. Et etenkin just takavetusella, kun saa mennä pitkää sladia, mistä jotkut syttyy, niin kun saa linkitetty just niitä vähän semmoisia tupla-apeksin mutkia yhteen, tai saa vettyä niitä pitkiä kamperimutkia pitkässä sladissa, niin aivan mahtava tunne kyllä. Tieprofiililta ihan viimeisen päälle. Taisi, jos miettii jotain autosuosituksia ja pätkiä, niin oikeastaan mikä tahansa takaveto, kunhan ottaa tämän märällä pidolla, että on riittävästi tehoa suhteessa pitoon, tai sitten riittävän tehokas takaveto. Mitä on kyllä ehdottomasti takaveton autiskelupätkä. Jep. Ja sitten jos on semmoinen hyvin kääntyvä nelivetosetti, se on toinen, että saa justi jatkettua sitä rotaatioa läpi sen pitkän mutkan, että se ei ole puskea ja sitten joutuu sitoa ja näin poispäin. Sport Quattro, yksi esimerkki autosta, mikä on aika siisti täällä. Se vaan vaatii sen, että sä tiedät sen pätkän ja uskallat laittaa sen luisuun ilman, että sä jarrutat, koska ne on niin nopeita ne mutkat, että jos niihin jarruttaa liikaa, niin se luisu vaan tökkää ja ei sitten ole yhtään mitään. Tää on. Jotta tästä pystyy nauttimaan, niin tämä niin kuin nelivetoisella tai autolla, missä on paljon pitoa, niin tämä pitää osata. Mutta mä luulen, että jos vaan yhtään on nuotti sinne päin, niin takavedolla pystyy kyllä nauttimaan sellainenkin kuski, kuka ei tätä ehkä ihan ulkoa osaa. Tämä on asfalttipinnalla hyvä pätkä, etuvetoisella tykittää. Nyt. Voidaanko antaa potkut podcastista? Voi, mä otan. Kik on se.
Siitä ensiksi täällä kerrotaan, että joku joukkovaara on hyvää ja hyppyjulma on hyvää ja nyt puhutaan jo asfalttimerkiästä ja kaikesta. Saanko mä antaa itselleni potkut? Jos joku haluaa meidän podcast-tiimiin liittyä, niin täällä alkaa katoa käymään sen verran, että voi lähetyksen jälkeen... Ei täällä ole kuin Joonas. Niin, voi pistää mulle vaikka hakemusta menemään Joonakselle Discordissa DM. Joo. Nimeksi voi vahtaa varmaan joku joukkovaara-podcast sen jälkeen. Kyllä tänne kaikki nimet kelpaa, onhan täällä muun muassa teidänkin nimet hyväksytti. Sitten, minkä mä valitsin viimeiseksi tähän, ei viimeiseksi sen takia, että näistä taas jossain paremmuusjärjestyksessä, mutta viimeiseksi oli vaikea valita tähän listaa ylipäätään, koska mulla oli kaksi vaihtoehtoa, mitä mä mietin. Toinen olisi ollut pätkä, mistä mä nautin todella paljon. Semmoinen pätkä, missä mä nautin todella paljon kilpailemisesta. Vähän niin kuin Loh Ark. Mä oon ollut siellä varsinkin aikanaan, kun mä ajoin sitä paljon enempi, niin omasta mielestäni niin todella hyvä. Mä pystyin aina voittamaan siinä. Mä saatoin ihan rauhassa ottaa turpaa, vaikka jos oli neljän pätkän lenkki, niin ei mulla ole mikään hätää ottaa 20 sekkaa niillä kolmella ekalla turpaan, kun mä ajoin täällä 30 sekunnin pohjat. Tai siellä, koska se nyt ei ole mun vaihtoehto. Eli se olisi ollut Noiker Japanista. Miksi mä en valinnut sitä pätkää, on se, että mä halusin ajatella tätä listaa kuitenkin jonkunnäköisenä kokonaisuutena. Ja koska RPR kuitenkin realistisuuteen pyrkivänä tarjoaa myös röykkysoraa näiden sileiden pätkien lisäksi, mitä mullakin tässä kaikki oli, niin mä halusin ottaa jonkun röykkysorapätkän. Ja mä otin tämmöisen pätkän, missä on sitten aika paljon röykkyä ja pattia ja uraa ja on pätkän tosi nopea, mutta ei ole oikeastaan missään juurikaan tilaa virheille. Ja voisi sanoa, että se on sitä samaa tietyyppiä koko ajan, mutta se on silti aika vaihteleva, koska on peltoosuuksia, on metsää ja mennään kylän läpikäyvää asfaltilla. Ja no niin, on myös... käydään. Ja on myös erilaisia sorapintoja. Moneen nuottiin saa laittaa, itse laitan maybe, joka tarkoittaa mulla liukasta. Ja erittäin hyvä pätkä myös. Se pätkä, millä mä oikeastaan teen röykkysorasetapit. Ja pätkähän on Puolasta Kormoran. Ja nimenomaan Kormoran 1, eli siihen suuntaan, mikä nyt ilmeisesti lähtee asfaltilta. Mä sekoitan aina ne. Kummin päin ne on, mutta siihen suuntaan, sanotaanko toiseen suuntaan, jotkut mutkat on semmoisia, mitkä on mulle vähän niin kuin semmoisia hankalia, niin siksi mä valitsin tämän suunnan, mutta molemmat suunnat kyllä menee, ja jopa Kormoran triosta sitten löytyvä Kormoran Shakedown, niin en nyt voi sanoa, että mukava pätkä sinällään, mä en tavallaan tykkää itse, mutta mä tykkään tosi paljon, että tämmöinen pätkä on RPR:ssä, niin siksi mä halusin nostaa tämän tähän listaan. Löytyy myös ristiriitaisia, mutta kuitenkin todella hyviä muistoja VRC:stä, eli Virtua Rally Championshipista, jo monesti mainitulta 2020 kaudelta. Mä olin kipeä silloin, niin kuin nytkin, ja oli se myös jo edellä mainittu mestaruustaistelu päällä, ja oli Puolan ralli. Kyllä se varmaan Puolan ralli oli, missä muussa tätä nyt olisi ajettu. Tai on kyllä monesti, mutta mä luulin, että se oli Puolan ralli, ja ei ollut hyvä olo. Hikoillut ihan hulluna, kun piti kipeänä ajaa, ja mä vaan tiesin, että tämmönen nopea soraralli, niin mun on pakko voittaa täällä. Et jos en mä voita täällä, niin en mä voi voittaa mestaruutta, enkä mä oo ansainnutkaan mestaruutta, jos en mä voita niitä mun omia hyviä ralleja. Ja tuli Kormorani, silloin muistaakseni oli siihen toiseen suuntaan, ja mä keskityin vaan siihen, että mikä on seuraava nuotti, ja miten mä sen ajan. Mulla oli ihan hirveästi ajatuksia päässä jotenkin, että miksi mä taas oon kipeä ja mikä tää tuuri on ja nyt mä hävin tämän, kun mä oon kipeä. Kaikkea tollaista yritti tulla mun päähän, mutta mä keskityin vaan, että mikä on seuraava nuotti ja miten mä se ajan. Seuraava nuotti, miten mä se ajan. Etäisyys, milloin mun pitää jarruttaa, kun etäisyys on tommonen. Koitin vaan miettiä sitä nuottia ja tuli eka splitti, se oli hyvä. Toinen splitti, se oli hyvä. Ja sitten mä tulin maaliin ja mä en jäänyt juuri mitään siitä harjoitusajasta. Sekin meni itse asiassa silleen, että mä olin harjoitellut ennen kuin mä lähdin mökille jonkun verran. Jannen kanssa tehtiin silloin paljon yhteistyötä ja oli Jannelle ilmoittanut sen mun ajan ja katsoitliin, että se on varmaan ihan ok aika. Ja Jannekin rupesi sitä koittaa ja
olisiko se ajanut vähän nopeampaa tai hiljempaa, en muista. Ja ajattelin, että no, tuo on ihan ok, kun me ajettiin silloin kärjessä ne edeltävät rallit yhdessä Samin kanssa. Ja sitten se alkoi se ralli, olisiko ollut niin, ja joku kävi ajamassa sinne jo aikaiseen. Ja se veti joku 10 sekkaa kovempaa kuin se meidän aika. Mä olin siellä mökillä, en mä päässyt koneelle tekemään säätöjä tai hinkkaamaan lisää. Mä mietin, mitä tästä nyt tulee. Sitten mä tulin jo kipeäksi, niin mä kipeänä reenasin sen silleen, että mä pääsen nopeampaa kuin se äijä. Mä en nyt muista, kuka se oli. Mä vielä kipeänä pystyin ajamaan sen reenatun ajan toistamaan siinä rallissa. Niin on kyllä tosi, tosi niin kuin hyvät muistot kyseiseltä pätkältä. Siinä mun tarinat Cormoranista. Joo, Cormoran. Kivoja tukkipinoja, mihin osuu. On, siellä on kaiken näköistä, mihin osuu. Kiviä, paaleja, tukkeja, keppejä, ihmisiä. Roskiksia, roskiksiakin siinä kylän läpi, kun mennään. Se on kyllä hieno pätkä. On siinä kyllä jonkun verran, kyllä mä sanoin, että siellä on kuitenkin rytminvaihtelu. Siinä on niitä hitaampia metsäosuuksia siinä vähän alussa. Se alku on vähän hitaampaa. Siinä on muutama semmoinen tosi paha paikka. Ja sen jälkeen se nopeutuu sitten pelloille mentäessä vähän. Mm. Jep. Ja sitten siellä on tosi makkeisen yksi mutka. Mä en yhtään muista, missä kohti se on. Semmoinen nypy yli puottava vasen, mikä on kuitenkin niin kuin pluskamperina. Ja siihen voi ladata yllättävän lujaa. Ja sitten kun sen saa osumaan, niin ai että, siitä tulee niin kuin höpöolo. Selkeästi pluskamper-mutkia tilauksessa nyt pätkentekijöille, jos haluatte tuottaa hyvää oloa. Kormalla niin on niin kuin tosi hieno pätkä, niin kuin, mitä se on tehty, mutta on se kyllä kuskin näkökulmasta aivan paska. En mä tykkää sitä yhtä. Se vaatii hyvää setiä, siitä voi tykätä. Se vaatii todella paljon se hyvää setiä. Eli ymmärtää, miksi Joonas siitä tykkää. Mutta siis on Villekin mun mielestä mun setupilla niin. Sitä ajanut kyllä. Niin. Ei toimi tämä teoria. Mutta siis itse asiassa Marttinisin kanssa puhuin tästäkin pätkästä, että se mietti, että olisiko siihen mennyt ehkä ripaus liikaa kyllä röykkyä siihen pätkään. Niin, on siis... No en mä tiedä, ei se nyt niinku paha, se ei ole semmoinen... Ei se nyt niinku paha ole, mutta ei on se. Joo, mutta... En mä tiedä. Mä mietin vaan itse sitä, koska silloin kun VRC:ssä, siis ei puhuta nyt Virtua Rally Championshipista, vaan World Rally Championshipista ajettiin ihan oikeassa elämässä Puolan ralliin, niin mulle jäi mieleen, että se on semmoinen niin kuin aika smooth gravel. Pehmeitä soraa, mennään siellä peltojen keskellä, tosi isot urat tulee, että autot on tavallaan niin kuin isolle tielle säädetty, mutta niissä on tosi pitkät joustot, koska se on niin pehmeä se sora, se vaatii pehmeä alusta. Ja sitten mä ajattelin, että okei, Puolan pätkä RPR:ssä, että tää on kivaa, smooth gravelia. Niin se oli kuin Kreikkaa se pinta, että suhteessa siihen näkemykseen, mikä mulla on IRL-Puolasta, toki on siellä varmaan sitten erilaisia teitä, mitä siinä rallissa käytettiin, mitä minä seurasin, mutta siihen näkemykseen, mikä mulle tuli siitä rallista, niin eihän tuo Cormoran ole niin kuin pinnaltaan kyllä sinne päinkään. Ylivoimaisesti paras varmaan niistä niin kuin röykkysorapätkistä, mutta ei se tosiaan sitä Puolaa. Niin kuin, oikeasti jos mietitään niin kuin Puolan RPR-pätkiä, mitä niitä on, eli Rally Poland, Shakedown ja Cormoran sorapintaisista, niin eihän ne nyt sitten vastaa niin kuin sitä Puolan rallia oikeastaan. Juuri Rally Poland Shakedown on jo lähempänä, koska siitä puuttuu se jatkuva röykytys, että siellä on niin kuin patteja, missä on vissi ero röykkyyn. Mm. Joo, se ei ole ihan kokonaan Aittajärveä kuitenkaan se pätkä, että se on silleen ihan kiva. Mutta vaikeahan sekin on tavallaan se Puolan olosuhde, mikä oli silloin, kun siellä VRS:ssä ajettiin tuommoinen pehmeä, tosi pehmeä sora, niin se on aika vaikea simuloida varmasti. Se oikein Jeep. Saa sellaista. Mutta ei siihen silti tarvitsisi tehdä mitään niin Akropolis-pintaa kuitenkaan. Joo, mun mielestä se olisi parempi pätkä. Siinä olisi niin kuin 10-20% vähemmän röykkyä. Tai niin kuin pienemmät röykkyä tai jotain. Siis silleen, jos ihan puhtaasti sliderilla säädettäisiin, niin 10-20% vähemmän röykkyy. Röykyn intensiivisyyden suhteen ja sitten myös niin yleisesti röykyn esiintyvyyden suhteen. Niin sitten se olisi aika viimeisen päälle loistava eko kyllä. Se on toisaalta se on semmoisen niin kuin nautiskeluajamisenkin ihan silleen suhteellisen hauska pätkä. Sitten jos haluaa oikeasti hyökätä, niin kyllä sillä pystyy niin kuin tyrkkäämään aivan järkyttävän kovaa, mutta jollain niin kuin tyyliin ladalla tai jollain vastaavalla, niin onhan se on nautinnollista ainakin minun mielestä. Mm. Se on vähän sama kuin tietyllä tapaa, kun se
hyppyjulma, että siinä pätkällä se ei itsessään semmoinen flown tuottaja, niin kuin sit voi olla esimerkiksi Sipirkakin. Sinne tarvii sen flown, että sä pystyt vetämään. Ja oikeastaan nelivedollakin ei siellä juuri tilaa mennä poikittain. Niin semmoinen, että sä luotat siihen autoon, että se kääntyy. Meet keulaajalla, kuuntelet nuotti nuotilta. Luotat vaan, että se auto imee ne rytkyt. Tavallaan auto tekee työn sinä, et annat mennä vaan. Tärkeä. Niin... on siinä oma juttunsa. Niin kuin kuskinkin näkökulmalta, vaikka en mä itsekään siitä varsinaisesti nauti. Se ei ollut tässä listassa sen takia, että se antaisi mulle... Plussa on myös siitä, että se on se pituus on päälle 10 kilsaa. Toiseen suuntaanhan se on 12 kilsaa, kun siihen on se ketunlenkki tehty, josta mä en tykkää kyllä yhtään sitä ketunlenkistä, mikä sinne on tehty, mutta ei siitä se enempää. Mut joo, siinä olisi ollut meidän 4 näkemys RPR:n top 5 pätkistä. Soralla, huomsami soralla. Niin. Soralla. Varmasti tehdään jossain vaiheessa myös asfaltilta, ja kai se on lumeltakin tehtävä, vaikka lumella niitä pätkiä on huomattavasti vähemmän. Tehdään varmaan superspesiaalisia top 5 paskat pätkätkin vaikka. Niin, ja miksei top 5 yleisöpätkät, ja katsellaan mitä me keksitään, mutta vedetään tästä nyt todella vauhilla sitten, tässä taas tulee aika paljon tätä tarinaa, niin tuonne ajankohtaisiin kilpailuihin. Elikkä tässä nyt oli aika iso riski sillä, että meillä tuli yli kuukauden tauko, että tästä seuraavasta osiosta olisi tullut tosi pitkä. Onneksi kesätaukoa oli myös sarjoissa, niin loppujen lopuksi olisi sitten, kun onko meillä 7 rallia läpikäytävänä plus lyhyesti sprintkappia. Joka tapauksessa koitetaan jälleen kerran mennä tämä aika nopeasti läpi ja aloitetaan FRC:stä. Finnish Rally Championshipista, joka päättyi jo aikoja sitten, mutta ei ollut päättynyt kuitenkaan silloin, kun edellisen kerran oltiin podcastissa, jotenka sieltä on viimeinen ralli, Oulu Final, käymättä läpi, ja Ontsa ottaa päävastuun siitä tulosten läpikäymisestä, ja me muut sitten täällä seuraillaan ja kommentoidaan, mutta ei todellakaan aleta tekemään pitkästi analyysejä. Joo, sanotaanhan nyt alakuun tietysti, että reittihän oli varsin mielenkiintoinen, kun ralli alkaa ensin 20,7 kilometrin Krastatsalla ja sitten on 34,7 kilometrin Ounipohja ja sen jälkeen pääsee huoltoon, että ei mikään helpoin alku, sitten oli ehkä vähän helpompaa pätkää jo sen jälkeen, mutta siis varsin mielenkiintoinen koosteita odotellessa, mutta tämäkin ralli saatiin ajettu ja tämäkin ralli päättyi yllätys asepalvelusta suorittamassa oleva Patrick Åkerfeltin voittoon R5-luokassa. Siis puhdas sarja, ei kai siinä hän oli paras tällä kertaa, että siinä ei jäänyt jossiteltavaa kenellekään. Että kukaan ei voi jositella millään. Ei ollut mitään näyttöä, että joku olisi ollut nopeampi, mutta... kun ei vaan ollut. Pate ajoiko, jos ajatellaan, että oli jo 100 pätkää, niin ajoiko se 98 pohjat tai jotain vastaavaa? Miten voisi mennä tunne, että se on kaikkein pohjalta? Varmasti on kyllä joku pätkä ollut, missä ei ole pohjaa. Mun mielestä ekassa kilpailussa, olisiko Riku ajanut jollekin pätkälle kovemmin. Mutta joka tapauksessa ei sillä nyt ole mitään väliä. Se on joka tapauksessa dominointihan oli parempaa pahempaa kuin lööpi. Yhtä vaelle kuulemma. Joo, kerran jäi 10. No. Eli ei Pateilla ehkä voi olla itsellään jossiteltavaa tuon suhteen, jos se nyt oikeasti kiinnostaa, mutta niin kuin muilla ei mitään selittelemistä, ketkä kävi näyttäytymässä. Jos joku inisee, että olisi ollut vauhtia, mutta ei ollut ajamassa, niin se on aina tuo tilanne. Niin, saa tulla kokeilemaan. Se on niin kuin, aina ollaan paras paikalla olijoista ja todella, todella vahva epäilys, että ei kyllä ole kellään piilossa RPR, kuka haluaisi tulla, niin kuin, että kuka voisi sanoa, että hän olisi ajanut Patrikkia nopeammin. On, siis niin kuin, kyllähän tämä nyt kertoo kaiken, että katsotaan nyt vaikka tästä nopsaan. Krastatsa 20 kilsaa, niin Sekka kilsalle muita kovempaa, ja sitten Ounissa semmoinen minuutin pohja siihen paikkaan, että mikähän se ei niin kuin kuvasta hänen ylivoimansa, että tosiaan Åkerfeldt voitti, pääluokan R5, Antti Erkkilä 2, Esko Kytömäki 3,
Sitten jotain uusia nimiä, Jari Nurmi ja näköjään Lönn Joonas siellä 9, että siellä on käyty paukuttelemassa puita sitten. Mm. Se oli se, tässä rallissa oli se, mistä jossain mainitsinkin, että lähti spoileri Ounin pohjassa ja sitten muutenkin lähti kyllä. Tuli tehtyä aika hölmöjä virheitä sitten lopussa. Oliko tuolla muuta? Eipä oikeastaan se. Yllättävää, siinä jos tota nyt voi yllätyksessä sanoa, että minä. No on aikaerot on vähän tuossa safariluokkaa, niin ei noita nyt kovin monta yllätystä tuosta nyt oikein. Okay. No sitten tuota keskimmäinen luokka, eli N-ryhmä, Roni Lötjönen voitto, Petri Helmikkala toinen ja Aleksi Marttila kolmas, tuota, hänelle hyvä tulos. Ja kun oli vielä tuplapisteet, niin tuota, varsin mainio tulos tuota. Mielenkiintoinen kausi oli tuossa luokassa. Ehkä ne asetelmat, mitkä oli kauteen lähettäessä, niin ne vähän muuttuivat. Siitä tuli aika lailla Fisurallitiimin keskinäistä kamppailua siitä, että siihen oli ennen kautta kyllä kaavailtu muitakin kamppailemaan. Ja tuota, sitten etuvetoluokka, siellä on vähän vähemmän näköjään. Maali on ilman superrallia, siellä oli 4 kuljettajaa. Että tuota, kato kävi, tämä oli kesäkuun puolta väliä, niin ei yhtään ihmekään, että ihmisiä ei kiinnosta pelaaminen, kun elämässä on kaikkea muutakin ehkä välillä. Mutta tuota, Aleksi Paakkinen klaarasi itselleen voiton, Miki Laasonen toinen, Miro Siivonen kolmas, Marko Vastamäki neljäs, ja siinäpä ne oikeastaan olikin sitten, että varsin paljon keskeyttäneitä tietysti. Mä nyt vähän voisin kritisoida noita kahta ensimmäistä pätkää, että ennen se ollut niin kuin tuommoista rallia ajatellen niin kuin mitään järkeä laittaa tuommoisia pätkiä ralli alkuun. Se vähän niin kuin ehkä pilaa sen tavallaan se idean siitä. Niin, voihan sen ajatella moneen suuntaan, mutta ainakin jos haluaisi joku niin kuin semmoisen jännän huipennuksen mestaruustaistoihin niihin heidän, tai niiden kuljettajien välillä, kellä se oli vielä auki, tai ylipäätään pistetaistosarjatilanteesta, niin se, että laittaa tuollaiset pätkät alkuun, niin kyllä se niin kuin hyvin todennäköisesti on niiden jälkeen se jännittävyys siinä mennyt lopuille pätkille. Kyllä, ja sitten loput pätkät oli kuitenkin suhteellisen helppoja pätkiä, siellä ei semmoista mitään erityisen haastavaa ollut. Mutta nyt on tuota ralli käsitelty ja käsitellään tuloksetkin sitten, lopputulokset luokittain. R5:ssa Patrick Åkerfeldt, maksimipisteet, 140 pistettä. Mainitaan siis vielä muuten pistetaulukosta, tuli mieleen, että viimeisessä kilpailussa oli siis tuplapisteet. Eli 40 pistettä, kun normaalisti voitosta sai 20. Mutta tuota, se ei jättänyt selittelyä. Se on, niin kuin, se on täydellinen sarja. Tuota, ei tuota parempaa voi oikeastaan ajaa. Että. Ja Antti Erkkilä toinen, minun mielestä jopa yllättävänkin hyvä. Yllätys. Siis ei pysty voittamaan Lönnin ja tuota, kaikki muut. Kyllä täytyy sanoa, koska siis mä en itse muista Antin nimeä, että mä en tiedä mikä on maailman paras nimien muistaja, mutta ei ole ainakaan minua vastaan ajanut minkään sarjan kärjessä muistaakseni, pahoittelut jos asia on toisin. Ja sitten tulee ja pystyy ajan niin kuin ehjän sarjan kuitenkin pitkiä ralleja, uusia pätkiä varmasti kaikille kuljettajille ihan senkin takia, ne monen julkaistiin ralli alla. Pystyy aina niin kuin luotettavasti tuomaan auton maaliin hyvää vauhtia. Se on mun mielestä hieno suoritus Antilta. Kyllä, niin kuin ehdottoman plusmerkkinen kaasi, kun katsoo, että joka kilpailussa maaliin ja pisteet on niin kuin tasasta saldoa. Ja tietysti kaiken kruunassa tuo vikan kilpailun kakkospaikka, niin not bad. Sitten kolmas sija, Joonas Lönn, tasainen suorittaminen, siis niin kuin pisteiden valossa, että ei oikeastaan minkäänlaista niin kuin semmoista piikkiä tullut siihen suorittamiseen, että kakkoskisan keskeytys ja vikaan kisan töhöilyt sitten jätti Joonaksen tuota kolmanneksi sarjataulukossa. Sitten nuori rallilupas Esko Kytömäki nousi neljänneksi ja Toni Harsia oli sitten viides ja tuota 40 kuljettaja sai R5-luokassa pisteet. Joo, ihan hyvä määrä Suomi-sarjille. Kyllä, 15 parasta kuskia tosiaan sai pisteitä per kilpailu. Niin tuota, varsin hyvä suoritus minusta. Täällä esimerkiksi siellä 34 Teemu Suninen.
siellä muiden mukana. Kyllä, kyllä. Ja no siinä oli R5-luokka. Siis tästä ei ole niin kuin paljon sanottavaa just sen takia, koska tämä oli niin kuin aivan tässä Åkerfeldtin sweepi. Että... Mennään luokkiin, mistä on ehkä enemmän sanottavaa. Kyllä, täällähän on ollut tiukka, mä kun avaan tämä. N-ryhmä, mestari Petri Helmikkala, nyt myös rallimestari virtuaalipuolelta, aikaisemmin Historic Rally Tropin puolelta kartturina useampi mestaruus. Nyt sitten N-ryhmän mestaruus 110 pisteellä on ollut melko tiukkakin kamppailu. Roni Lötjönen sarjan kakkonen, 108.2 pistettä jäi herrojen välille, eli ehkä Roni vauhdillisesti ehkä niinku nopeampi kuljettaja, että on ajanut neljässä kilpailussa voittoon kuudesta, mutta sitten on tullut kaksi huonoa kilpailua, että mistä on vain 8 pistettä kertynyt, ja Petri on kerännyt sitten yhtä kisaa lukuun ottamatta tosi tasaisesti pisteet, ja se ratkaisi niinku hänelle ton homma. Ja sitten kolmas paikka, Aleksi Marttila, jälleen kerran tuo viimeisen kilpailun onnistuminen nosti hänet hyville sijoille. Hänhän oli muutaman sijaan alempana, kun lähdettiin tähän viimeisen osakilpailuun, mutta hyvin nousi noiden 30 pisteen kautta. Sitten Ville se täällä neljäs ja Mika Anttonen viides, siinäkin suhteellisen tiukka kuitenkin, 8 pistettä kolmos sijaan vitospaikalta. Ja jos nyt täältä otetaan jotain, niin sieltä 18-19 järjestäjät Niko Valkonen, Eetu Majoinen, ainakin Niko Valkosta povaattiin, niin kuin, että pystyisi taistelemaan jopa ihan koko homman voitosta, mutta taisi loppua omat ajohalut aika äkkiä sarjan alun jälkeen. Tuli niitä virheitä melko paljon ja ei niitä pisteitä tullut sitten kuin yhden kisan voiton verran. Ja eräs kyseenalainen keskeytys, mikä tuli kabinetin päätöksellä. Kyllä, sekin vielä tietysti mainittavaa, että siinä oli vähän kalapaliikkiä niin sanotusti. Ollaan onneksi käsitelty tässäkin podcastissa, jo ei tarvitse siihen enempää mennä. Väkisin herättää ajattelemaan tämä, miten tiukka tämä luokka on ollut, että saataisiin kaikki kuskit jollain, miten mä sanoisin, neutraalilla autolla ajamaan kilpaa keskenään, niin suomalaistenkin kesken me saataisiin aivan valtavan tiukka sarja jokaisen niin kuin sekä kärkeen että keski tonne niin kastiin, että myös tonne sitten viimeisille sijoille. Niin. Kyllä on niin kuin, hyvin helppoja autoja ovat niin kuin ajaa silleen. Tämä niin kuin Suomessa muhii potentiaali sellaiseen niin kuin todella tasokkaaseen ja tiukkaan sarjaan. Kyllä. No sitten etuveto luokka R2 kautta ralli 4 mestari Heinolan mies Aleksi Paakkinen 131 pistettä. No siinä ei oikeastaan ollut sen suurempaa ihmeteltävää. Taisi joutua viimeisen kisan ajamaan, että ei ollut varmistanut mestaruutta ennen sitä. Ja Miki Laasonen toinen, Jyrki Niemelä kolmas. Jyrki Niemelä vikakisa vähän epäonnistunut, niin tippu kolmanneksi. Kärki kolmikko oikeastaan. Tai kärki omilla luvuilla ja sitten kakkosi kolmos sieltä omilla, mutta sitten on vähän ero. Miro Siivonen neljäs ja Marko Vastamäki viides, mutta täällä alkaa huomata, että tulee jo hajontaa näihin pisteisiin paljon enemmän, että paljon vähemmän, tai on tullut enemmän noita nollakisoja tähän, että on selkeästi sitä hajontaa enemmän. No, pitää nyt itsenikin mainita, mä oon näköjään siellä 29.7 pistettä kerännyt, että ei siinä ole kuin 124 pistettä matkaa kärkeä, että ihan realistista olisi voinut. Olisi sitten kerännyt tuon 7 joka rallista, mutta kun vaan yhdestä, niin ei se. Niin. Mutta joka tapauksessa. Ensi vuosi on sun vuosi. Niin. Saa nähdä, saako Finnish Rally Championship jatkoa. Mutta joka tapauksessa mä uskon, että tämä sarja toi lisää kuljettajia suomalaisia RPR-skeneen, ja toivottavasti heidät nähdään myös muissa sarjoissa, varsinkin jos tämä FRC ei saa jatkoa. Ja onnittelut kaikille menestyjille. Mainitaan nyt vielä sekin, että
tiiminä, niin Visurally-tiim, joka luokasta mestaruus. Ja muitakin hyviä asioita, niin. Yhteismitaalimäärä, niin tuota, joka luokasta vähintään 2 ukkoa mitalilla. Jos Pate ei jättänyt kyseltävää, niin ei jättänyt kyllä Visurallia ihan hirveästi. Joo, eihän Suomessa oikeastaan ole tämän tasosta tiimiä, että siellä on paikallinen Andrea Adamo käynyt haalimassa tuota, kyllä niin kuin ne tähtimiehet yhteen poppoossa. Ja tuota, onneksi meillä on parempi setupit tekijä kuin Hyundailla iskari-insinööri. Mutta tuota, mitä Joonas sanoo, että tuota, toivottavasti tulee niin kuin, ja on ollut huomattavissa se, että kuskit on löytänyt myöskin kaikki muut kommunityt, että toivottavasti ehdottomasti tulee niin kuin lisää kuljettajia sarjoihin tämä FRC:n myötä, jos se FRC ei jatku. Toivottavasti jatkuisi toisaalta, että olisi niin kuin mukava saada jatkoa, että se ei olisi vain yhden kauden juttu. Ja kehittyy se kasvaisi. Aina sitä toivoa, että sarjat kehittyy se kasvaisi. On hirveästi on aina ideoita, miten voisi tehdä asioita myös paremmin, mutta ei siihen mennä enää nytten. Mä luulen, että se on kiitos FRC:lle ja toivottavasti näkemiin. No en ihan lopullisesti näkemiin kuitenkaan, mutta tuota. Onni bändi. Sitten. Saanko mä nyt olla hetken hiljaa, kun mä tässä höpisin aika. Saat olla. Haluuko Janne kertoa toisesta kotimaisesta sarjasta, joka tällä hetkellä pyörii, eli ITR Sprint Cupista silleen todella lyhyesti. Sanotaanko, että jos menee yli 5 minuuttia, niin mä en yhtään häpeillä laittaa sua mutelle ja jatkaa itse kertomalla kansainvälisistä kilpailutuloksista. No, ei tässä nyt silleen mitään suurempaa, hirveän syvällistä kerrottavaa ole. Me ollaan nyt kolme osakilpailua ajettu ITR Sprint Cupia. Ja ensimmäisen osakilpailun, mikä ajettiin Clio Williamsilla asfalttiteillä, niin siellä voitto ajo Tommi Mäkinen ja toiseksi ajo Roni Lötjönen ja kolmanneksi ajo Kim Eriksson. Ja sitten, koska sarjassa vaihtuu aina auto ja erikoiskokeet joka kisa, no erikoiskokeet yleensäkin vaihtuu joka kisa, mutta auto vaihtuu myös meille joka kisa, niin sitten toisessa rallissa ajettiin Ladalla soraa erikoiskokeita, niin siellä taas voitto ajo Tommi Mäkinen. Yllättävää. Ja sitten toiseksi ajo Aleksi Hallia ja kolmanneksi juurikin FRC-osalta kehuttu Antti Erkkilä. Et täällä on vähän niin kuin ITR:n kannalta uutta nimeä taas podiumilla, mikä on hieno nähdä, että tulee lisää jengiä ajamaan. Ja just toimii tämä niin kuin toinen sarja hyödyttää myös toista sarjaa. Jep. Ja sitten nyt viime viikolla ajettiin kolmas osakilpailu kauden puoliväliin päästiin ITR Sprint Cupissa. Siellä ajettiin Ford Focus RSVR. Siellä vuosimalli 2006 ajettiin jälleen asfaltteerikoiskokeita. Niin siellä voittoon kiilas Roni Lötjönen, toiseksi ajo Tomi Mäkinen ja kolmanneksi allekirjoittanut Janne Laahanen. Ja sarjataulukosta sen verran, että Tomi Mäkinen johtaa, Roni Lötjönen toisena, Antti Erkkilä kolmantena, Aleksi Hallia neljäntenä ja Kim Eriksson viidentenä. Ja jos nyt joku ei tiedä, että mikä on ITR Sprint Cup, niin ihan tavallisen rallisarjan järjestävä minisarja, missä ajetaan erilaisilla autoilla, erilaisilla pinnoilla, että jotta ei takerruta siihen yhteen autoon tai yhteen pinnotteeseen, vaan ajetaan rohkeasti, kokeillaan semmoisella rennolla meiningillä erilaisia pinnotteita erilaisilla autoilla, erilaisilla vetotavoilla. Mun täytyy sanoa, että toi, miten Janne kertoi nuo tulokset, niin toi pitää leikata tästä erikseen ja mun pitää kuunnella sitä ja pyrkiä tuohon. Tolle, jos me onnistutaan käymään nämä tulokset läpi, se on lyhyttä selkeästä ytimekällistä ja kaiken puolin toimivaa. Toi oli hyvä suoritus. Kiitos, lasku tulee postissa. Joo, mistään sellaisesta ei ole ollut puhetta, mutta en sitä nyt ala sen enempää tässä murehtimaan, vaan siirryn kansainvälisiin RPR-sarjoihin ja aloitetaan VRC:stä Virtual Rally Championshipista, josta on ajettu 2 rallia nytten tämän podcast-kauden aikana, josta ensimmäinen Rally de Portugal, eli Portugali ralli soralla, ja VRC:ssähän nyt on ollut tämä RC1-luokka, mitä on ollut, ei aivan kauhean laajaa tasoa, mutta täällä on ollut kuitenkin suht tiukkaa heti kärjen takana. Kubowski Petr, tsekkiläinen kaveri, on voittanut lähes 3 minuutin erolla, mutta sen jälkeen on ollut paljon tiukempaa.
itselle tosi tuntematon nimi kuin Vikhos John Kreikasta, ajanut toiseksi, ja Dolezal Jakub kolmanneksi. Dolezali on jo sitten paljon tutumpi nimi. Jos tästä jotain yllättävää hakee, niin tähän puuttuu esimerkiksi tämä, kukas tämä nyt on, nyt ei tule enää päähän, sarjanjohtava Klimas Adrian ei ole ajanut. En tiedä, mikä hänellä on sitten ollut, onko runkinut vai muuta, mutta ei ruveta sitä käymään tässä ajan puutteen takia läpi. Portugalissa RC2-luokassa R5-sillä Piotr Sajdak, puolalainen todellakuvakuljettaja, voittanut ruotsalaisen todellakuvan kuljettaman Tobias Hultin 0,05 sekunnin erolla. 20 pätkää ajettu rallia ja eroa 0,05 sekuntia. Se tulee ihan vaikka jo niin kuin lähdöistä starttiviivalle. Harmittisesti jäänyt Hultti. Pitääpä katsoa, onko Hultti laittanut toi jonkun... So close, but it was not enough. Ei ollut sen katkerampaa kommenttia kuitenkaan. Valtsak Pietor ollut kolmonen puolesta hänkin. Täällä luokassahan on ollut myös suomalaisia. Lönn Joonas jäänyt vasta sijalle 9. Ei hyvä. RC3-luokkaa, en muista ollaanko me käyty edes läpi, aika kuollutta menoa, käydään nopeasti. Valkoski Adam, voittanut siellä Misalchuk Kasper toisena ja Sadyksta Daniel kolmantena, kaikki puolalaisia. Puolalaiset ottanut 7 voittoa, mutta täällä ei ole tosiaan tullut kuin 11 maalia. RC4-luokassa 11 on siis todella vähän tämmöiselle kansainväliselle sarille minun mielestä, mutta yhtä vähän on myös tullut oikeastaan. Aina oikeastaan. Tuossa puukassa aina oikeastaan ollut mutta ei se RC1-sessäkään nyt kuitenkaan 20 tullut maaliin. Vähän väki vähenee, toivottavasti siirtyy RSF-pluginin pariin. Sitten käydään vielä RC4-luokka ja tuo rikki tai miksi sitä tässä sarjassa kutsutaankaan. Takrera Enzo, voittanut 1,5 minuutin eurolla Ungehauer Mihailin puolalaiseen kaveriin. Sakrekaa siis Argentiinasta ilmeisesti kotoisin. Kiva saada tuommoisia NS-eksoottisia maita myös RPR:n kärkisijoille. Ja Damian Skupien ollut sitten kolmantena. Sitten katsotaan vielä luokka HA, eli A-ryhmällä ajetaan täällä. Se ihan sen takia, koska täällä on suomalaisia ollut myös ajamassa. Ja Karimaa Joona, jälleen kerran Fisu Rallitiimiä edustava kuljettaja, ottanut voiton. Vajaalla 4 sekunnin erolla Marjoa Juani espanjalaiseen. Todella hyvään ja ennen kaikkea luotettavaa kuljettajaa. Molemmat ajanut A-ryhmän Subaru Impresalla. Ei kai siinä Portugalin osalta sen enempää. Oliko jollain jotain nostoja, yllätyksiä, puutteita? Mikä se on ollut aika lailla? Aika lailla siinä. Mennään ralli Polandiin, eli Portugalin jälkeen jäätiin Puolan ralli. Ennen sitten pitkää koittavaa kesätaukoa, jollainen myös VRC:ssä on tällä hetkellä käynnissä. Täällä on sitten Tome Kvak, tässäkin lähetyksessä monta kertaa mainittu, ottanut voiton reilulla 8 sekunnin erolla Kubowski Peteriin, Portugalin voittajaan, ja Vikhos John ajanut sitten kolmanneksi. Ei oikeastaan yllätyksiä muuta kuin se, että Adrian Klimas puuttuu taas. Hänellä on toki ollut turvallinen johto ennen tätä, jos muistatte edellisestä lähetyksestä, ollut aika ylivoimainen siellä, mutta täytyy sanoa, että Kubowski saavuttaa kyllä tällä menolla, jos ei Klimas rupea ajamaan, niin jo ei seuraavassa rallissa. En tiedä, mikä miehellä on. RC2-luokassa Hultti ottanut sitten ihan kunnon revassin Sajdakista, 40 sekunnilla lyönyt hänet ja kolmanneksi 5 sekunnin erolla Sajdakkiin ajanut Pavel Stener ja Tön Joonas ollut kuudentena täällä, että ei vieläkään pysty palaamaan sinne kärkisijoille, missä viime vuonna ajo. Ei vaan. Ei ole miehestä tänä vuonna mihinkään. Yrittäisit ees. Niin, kun vaan tietäisit, kuinka täällä joskus yritetään ja hikoilla. RC3-luokkaa on Mikael Lopes voittanut. Rutsievetus Rafal ajanut toiseksi ja Vekloski Adam sitten kolmanneksi. RC4:ssä käydään katsomassa Lukaski Mihail ajanut voittoon yli 2 minuutin eurolla Guantanacionaa ja Castro Jorge sitten kolmantena. Siinä on 3 espanjalaista, se on 2, 3 ja 4. Siellä on muuten yllättävän paljon, jos rupeaa miettimään, niin Espanjasta
RPR-kuljettajia. Sitten oli vielä jäljellä OA, eli Historic A-ryhmä, jossa Majoa Juan on ottanut tällä kertaa voiton, ja hänen ja Karimaan väli on tällä kertaa kiilannut vielä Jagutsik Darjuts. Karimaa jäänyt sitten kärjistä 43 sekkaa ja toisesta sijasta 7 sekuntia, mutta joka tapauksessa kaksi podiumia, josta toinen voitto Karimaalle kahdesta edellisestä VRC-rallista, niin siellä on Karimalla mennyt hyvin. Sitten jos katsoo aivan nopea sarjatilannetta vielä, niin tosiaan Klimas johtaa RC1-luokkaa, mutta edellistä kolmea kisaa ei ole ajanut tai on runkinut. On Kybowski Peter sitten toisena 85 pistettä ja Dolezal Jakub kolmantena RC2-luokkaa. Täällä on huomattavasti tiukempi kärkitaisto ollut ainakin tähän mennessä. Ja tulee ehkä olemaan, mitä eli Pietor tuosta vähän skarppaa, nimittäin Hult Topias johtaa 137 pistettä ja 104 pistettä Pietor Seidegillä. On tossakin toki eroa nyt, kun rupeaa enempi laskeen, mutta se millainen meno täällä on ollut koko kauden ajan kuitenkin ollut vähän kunnioitettavampi kuin tuolla RC1-luokassa. Sadovski Adrian kolmantena, Korjan neljäntenä, Benittes Ehedei mahtuu siihen vielä kolmanneksi ja Tommi Mäkinen Visurallitiimistä. Siellä viisi nostetaan sitä vesiin, mutta Tommilla puuttuu pisteet neljästä kilpailusta, kun seitsemän ajettu. Siitä voi jokainen päätellä, että jos hän olisi ajanut enempi, niin olisi kyllä tuolla mestaruustaistelussa. Tommi on yrittänyt sitä VRC-rallistar-paikkaa havitella, mutta ei ole onnistunut. Katsotaan vielä nuo A-ryhmän pisteet tuosta, koska siellä suomalaisia oli. Täällä on sinällään aika surullisen iso ero jo Marjoa Juanin eduksi, hänellä on 133 pistettä, mutta sitten käydään tiukka kamppailu lopuista podiumsijoista. Tällä hetkellä Joona Karima on toisena 67 pistettä, Roni Lötjönen hänen perässään kolmantena 61 pistettä, ja Ronista vain pisteen perässä on sitten Jakub Darjus. Ei mitään hajua, miten hänen nimi sanotaan, mutta puolalainen hyvä RPR-kuljettaja. Hänkin. Sitten me ollaan seurattu myös klassikkappia, ja kun jostain ihmeestä kaivun mennä klassikkapin tulokset tästä näin. Klassikkapia ollaan ajettu tämän meidän tauon aikana periaatteessa kaksi kisaa, mutta koska niistä toinen päättyy juuri, siitä ei ole tullut vielä virallisia tuloksia, joten me ei niitä käydä läpi. Eli klassikkapista on vain osakilpailu kuusi Akropolis Rally Histo. En tiedä, kuuluisiko sen olla Rick, mutta Histo siinä lukee, niin läpikäytävänä. Tämä on, jos ette ole ollut ennen mukana, niin hyvin sekava sarja pisteiden ja myös tulosten osalta käydä läpi. Ollaan täältä lähillä nostettu suomalaisia esiin, eli Lönn Joonas ajanut siellä kuusi omassa luokassaan, äkkiä katsottuna siellä kolme. Karimaa Joona löytyy yleiskilpailusta sieltä 9, hänen edellä on 1, 2 oman luokan autoa, eli kolmantena ilmeisesti hänkin. Ja myös Roni Lötjönen ollut sitten nelosryhmässä voittajana, kyllä vaan. Eli sieltä kolme podiumia ainakin suomalaisille, ja tässä sarjassahan mainitaan pistetilanteesta, nostetaan se tässä lähetyksessä esiin, eli Ronin ja Joonaksen muodostama Visu Rally Team johtaa klassikkapin, sanoisinko aika tiukkaa ja haastavaakin tiimikilpailua, koska tässä tiimin muodostaa tasan kaksi kuljettajaa. Se riittää, että siellä on kaksi hyvää kuljettajaa, niin se ei ole ihan helppo homma voittaa. Mutta siinä olisi meidän nämä tavallaan tunnetut kansainväliset sarjat. Sitten meillä on vielä yksi, mitä me ollaan tänä vuonna seurattu sen takia, että se sai ryppään suomalaisia kilpailijoita, eli Old Rally-sarja, jota on ajettu kaksi kilpailua meidän tauon aikana, ja Janne kertoo siitä teille lisää. Janne lähti nukkumaan, tai siis hän joutui lopettamaan, niin mä hoidan tämän tällä kertaa. Eli Australia ja Uusi-Seelanti ajettu, kerrotaan nyt suomalaiset tulokset täältä. B-ryhmässä John Lönäs. No niin, nyt lopetellaan mekin tässä ihan tämän jälkeen.
Joonas Lönn molemmissa kisoissa kolmas, eli ei pystynyt voittamaan Martsoa Juania. Sitten neliveto A-ryhmä, Joona Karima Australiassa voitto, Uusi-Seelanti kakkonen. Ja joo, sinne oli enimmät tulokset. Sitten kaksi veto A-ryhmässä, no Sami Peltola jo näköjään ajanut, ja sitten klassikkiryhmässä, niin Janne Lahanen tietysti voittanut molemmat kilpailut, eli aika suvereeni, 170 pistettä näköjään siellä, ja tiimipuolella näköjään RSH eSport on nyt sitten toisena 312 pistettä, mutta vaan 7 pistettä HB-tiimiä jäljessä, ja sitten toinen Fisurallitiimin joukkue Grim VFX on siellä 7 jo melkein 100, yli 100 pistettä kärkeä jäljessä. Mainitaan RSH:sta sen verran, että se on siis periaatteessa Fisurallitiimin ykköstiimi, joka tuossa sarjassa tiimeihin ilmoittautuu 3 kuljettajaa, ja valitettavasti meillä on tällä kaudella ajanut periaatteessa vain 2 kuljettajaa, minä ja Janne, niin on ollut vähän tekemistä tuon tiimikilpailun kanssa, mutta kyllä me ei me anneta periksi. Me taistellaan 2 miehen voimin ja toivottavasti saadaan vähän myös tämä kolmaskin kuljettaja joskus sinne vieraanomaan, että saataisiin pikkasen sieltä apua heitä vastaan, ketkä 3 miehellä ajavat. Mut joo. En tosiaan huomannut meidän omaa chattiemme täällä, että Janne on joutunut lähtemään. Pahoittelut siitä, mutta onneksi meillä on täällä erittäin hyviä muitakin kanssajuontajia, ketkä nohevasti paikkasit tilanteen. Ja aina paikalla. Niin. Mä luulin, että nytten, niin, kerro vaan, mitä sulle oli vielä sanottavana. No, tässä olisi tietysti tuttuun tapaan loppuun ollut ajankohtaiset modit, mutta Unkariplugin ei ole päivittynyt viime lähetyksen jälkeen esimerkiksi erikoiskokeiden osalta mitenkään, ja muutama skini on tullut sitten autoihin. Siellä oli Vataasen eskorttia, ja sitten mä luulen, että voidaan ottaa tosiaan modeja sitten ensi kerralla. Ihan senkin takia, että nämä skinitkin, niin iso osahan niistä on Jannen tekemiä. Niin joo, saa Janne sitten itse kertoa. Laitetaan vaikka linkki deskriptioon, niin sieltä voi uusimmat skinit käydä katsomassa. Olisiko 2 tai 3 skiniä? Mainitaan nyt sitten, että Aleksi Paakkisen skinit on. Niitäkin on tainnut 3 kappaletta edellisen jälkeen tullut. Hienoja skinejä nekin. Joo. Laitellaan linkki sinne, jos muistetaan unohdet. Mun pitää se videokin vielä ladata jonnekin. Ja sitten ensi jaksossa puhutaan siitä lisää. Ja kyllä tähän aina menee aikaa tosi paljon, mutta on silti aika siisti huomata, että jotkut tämän jaksaa suorana kuunnella 3 tuntia putkeen, ja kiva määrä oli myös kuuntelukertoja YouTubessa. En mä nyt tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä, jotenkin jakaa tämä konsepti eri lailla, että me saataisiin lyhyempiä jaksoja, mutta toisaalta jotain voi kuunnella sitten jälkeen myös osissa, niin en mä tiedä, onko tämä mahdoton ongelma, ja jos ja kun me saadaan seuraava jakso vähän aikaisemmin pihalle, ettei tule näin pitkää taukoa, niin se toivottavasti on lyhyempi, ainakin tuon kilpailuosion kannalta taas. Joo, pyritään semmoiseen kompaktiin pakettiin, ehkä noiden kisoja osalta ensi kerralla. Se suomalaispainotteinen. Mutta ei tässä nyt onneksi silleen. Niin. Hyvä asia tuli tälläkin kertaa, ainakin toivottavasti. Niin, no ainakin tämä on sellaista, mitä niin kuin idean jonkinlaisena isänä tai ainakin osasynnyttäjänä on halunnut tuottaa. Että kyllä tämä niin kuin ihan menee jokakunkin silleen, mitä mä oon halunnut, ja mä itse näen sen nimenomaan silleen, että ei se ole ongelma, että tämä on pitkä, koska hetkekkään jaksa kuunnella suorana, voi kuunnella jälkikäteen, ja hekin ketkä jälkikäteen kuuntelee ja voi kuunnella osassa, niin se on periaatteessa sama asia. Kuuntelet sä 3 tunnin jaksoa vai 3 osassa 3 tunnin jakson? Niin, eihän meillä siis nythän meillä ei mennyt näihin kisoihin välttämättä niin paljon aikaa. Ei meillä mennyt kuin, olisiko 20 minuuttia, 1,5 tuntia about suurin piirtein. Ja sitä, että nyt oli, tämä aihe oli ehkä vähän semmoinen, mä luulen, että välillä. Jätetään tämä spekulointikin ehkä tämän lähetyksen ulkopuolelle. Sitä ei tarvitse tehdä tässä nytten. Ja kiitellään. Hän oli tänään periaatteessa meidän vieraana.
ja tulee jatkossakin täällä esiintymään mahdollisesti useammin kuin vieraat. Kiitos, Pynski. Kiitos. Hän on vielä hereillä ja kiitos myös Onnille, että olit tänään taas kanssani tekemässä tätä, ja kiitoksia Jannelle, joka joutui jo lopettamaan. Tosiaan ei ollut taaskaan suunniteltu, että tehdään näin pitkään, mutta... Kiitoksia, Jon Löönas. Ei mitään, tätä on ilo tehdä ja on ylpeä itsestäni, että näinkin hyvin suoriudun, vaikka tässä flunssa on päällä ja vähän mennään välillä puskee aivoihin sellaista jonkinnäköistä tilttiä. Ei pääse yli. Ei muuta kuin... Olikaa kyllä vähän. Mä lyön tästä kaverit mutelle ja soittelen tuohon vähän tunnaria ja lopetellaan sitten. Kiitos ja kuulemiin. Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Helppo oikein tuppu. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan!